Espoon kaupunginvaltuuston kokous alkaa. Fullmäktiges sammanträde börjar. Suoritetaan nimenhuuto. Sihteeri, ole hyvä. Eli pykälässä yksi äänestys taas normaalisti. Jaa, läsnä. Mä käyn äänestämässä. Joo. Mä just merkkasin, että sä oot paikalla. Noin, päivää. 52. Okei. Eli normaaliin tapaan niin äänestetään ja ilmoittaudutaan läsnä olevaksi. Tällä hetkellä 60 on näin onnistuneesti tehnyt. Tässä samalla kerron, että kokouksesta on ilmoitettu kaupungin verkkosivuilla ja kaupungin valtuutetuille on toimitettu kutsu valtuuston kokoukseen kuntalain 94 pykälän ja hallintosäännön määräysten ja määräaikojen mukaisesti. Kutsussa on ilmoitettu aika ja paikka kokoukselle ja käsiteltävät asiat. Silmänmääräisesti pystyn sanoa, että se kaksi on salissa, se tiedän, että Raffa on alakerrassa, mutta meitä on siis 72 tällä hetkellä, niin 3 puuttuu. Ja siis siinä ei ole mukana, Laukkanen puuttuu toki myös, mutta hän on just tulossa, Antero tulee. Joo. Eli 72. Ja paikalla on tällä hetkellä 72 valtuutettua. Voidaan todeta, että ollaan laillisesti koolle kutsuttuja ja päätösvaltaisia. Siirrytään asialistan kohtaan 2, pöytäkirjan tarkastajien valinta. Ja tässä esityksenä on, että pöytäkirjan tarkastajina toimivat valtuutetut Juri Aaltonen ja he valtuutettu Henna Kajava. Tämä sopinee. Päätetty. Sitten arvoisat valtuutetut, tässä vaiheessa keskeytän kokouksen. Täällä on iloisia uutisia, joihin, tai paremminkin palkitsemisia, jotka on vuorossa seuraavaksi. Laitat sä sen mun kiinni? Joo. Siitä. No niin. Arvoisat valtuutetut, arvoisa virkahenkilöstö, hyvät espoolaiset, hyvät naiset ja herrat. Voisin sanoa, että me teemme tänään täällä historiaa. Me olemme palkitsemassa henkilöä, jonka verkkosivuilla ylimpänä lukee seuraavat sanat. Puoli vuosisataa vaikuttajana ja se tuntuu hyvältä alulta. Kuten tiedätte, meidän rakas Espoon kaupunki on ollut
reilu 50 vuotta kaupunkina virallisesti. Ja koko Espoon kaupungin olemassaolon ajan täällä on ollut yksi valtuutettu päättämässä espoolaisten asioista. Jo siis yli 50 vuoden ajan. Valtuutettu Partasen kanssa tuossa neuvottelutoimikunnassa todettiin, että on meillä vielä aika pitkä matka. Ja tämän johdosta niin valtuutettu Jouni J. Särkijärvi halutaan lämpimästi onnitella ja samalla vielä myöskin muistuttaa kaikkia, että tasavallan presidentti on myöntänyt valtuutettu Jouni J. Särkijärvelle yliarkkitehdin arvonimen. Pyydän Jouni sinua tänne eteen. Joo, yleensä kun tulen tänne pönttöön puhumaan, niin tarkoituksena on ollut se, että olen eri mieltä jonkun aikaisemman puhujan kanssa, mutta nyt joudun tekemään poikkeuksen ja kiittämään näistä kauniista sanoista. Et sinänsähän se, että puolivuosistaan menee jossain hommassa, niin eihän se ole muuta kuin aikaa ja vuodet on vähän niin kuin peräpukamat, että niitä tulee ja niitä menee eikä niihin voi mitenkään vaikuttaa. Mutta se itse asiassa on tärkeää huomata, että me olemme täällä ollaksemme eri mieltä toistemme kanssa ja tiedäksemme sitten sovun niissä asioissa, jotta asiat pääsevät eteenpäin. Et jos emme olisi koskaan eri mieltä, niin meidän paikkammehan voitaisiin antaa vaikkapa puutarhatontulle, koska sillä olisi yhtä paljon merkitystä lopputuloksen kannalta. Jokaisella meillä on varmaankin jonkinlainen paradigma siitä, että miksi me olemme täällä ja mitä me olemme tekemässä. Ja mä itse ajattelen asiasta sillä tavalla, että ihan noin yksinkertaisesti, että on parempi yrittää olla enemmän hyödyksi kuin haitaksi tälle planeetalle. Sitä paitsi pidän ongelmien ratkaisemisesta ja täällä niitä ongelmia on ihan riittämiin. Ja onneksi olen pystynyt myöskin ohjautumaan sellaisiin tehtäviin, joissa voi keskittyä nimenomaan juuri niihin ongelmiin. Täällä on paljon epäkiitollisempia tehtäviä, joissa joutuu jähnäämään toisten kanssa. Ja silloin kun on kaksi yhtä vahvaa kädenkääntäjää, niin silloin eihän siitä hirveästi tule lopputulokseen eroa. Ja sitten on vielä tämä kaikkein vaikein tuomio, että joutuu vuoden istumaan tuolla keskellä pulpettia ja ei pääse koskaan osallistumaan keskusteluun, mutta joutuu sitä seuraamaan. Et voi sanoa, että kyllä täällä on ihmisiä, jotka ovat pitkän aikaa olleet mukana ja olleet itse asiassa siinä mielessä vaativammissa tehtävissä, että ovat joutuneet kärsimään siitä, että ne eivät ole niin miellyttäviä tehtäviä kuin ne, mihinkään itse olen päässyt. Ja toivottavasti nyt, kun tämäkin tulppa on tässä poistettu, niin voidaan ryhtyä sitten palkitsemaan heitä. Kiitoksia. Arvon valtuutetut, arvoisa virkahenkilöstö, hyvät naiset ja herrat, hyvät espoolaiset, jatketaan iloisia uutisia ja palkitsemisia ja lisätään 10 vuotta tuohon äskeiseen lisää. Mutta ehkä tässä tapauksessa, jos sallit, niin sanon, että sekin tuntuu hyvältä alulta. Eli seuraavaksi haluamme valtuuston puolesta muistaa meidän valtuuston erittäin asiantuntevaa, positiivista ja rakentavaa valtuutettu Nina af Hellströmiä, joka on tullut kunnioitettavaan 60 vuoden ikään. Nina on ollut kaupungin valtuutettuna meillä Espoossa vuodesta 2015 alkaen,
sitä ennen jo varavaltuutettuna, ollut kaupunginhallituksen jäsenenä ja aktiivisesti myös hyvinvointialueella. Ja nyt siis kunniakkaat 60 vuotta hiljattain, ja sen johdosta Niina, Espoon kaupunginvaltuusto, me halutaan sinua muistaa kukilla ja standardilla. Saanko pyytää tänne eteen? Arvoisa puheenjohtaja, hyvät virkamiehet ja arvoisat valtuustokollegat. Kiitos todella paljon tästä huomionosoituksesta. Mun täytyy sanoa, että silloin joskus kun mä aloitin täällä, niin mä aina ihailin tätä. Ja mä ajattelin, että onpa se hienoa, että kun täyttää vuosia, niin saa tällaisen. Ja nyt mä oon itse tullut tähän tilanteeseen, että mä saan tämän, että aivan mahtavaa. Kiitos oikein paljon tästä. Ja sitten tietysti niin se, että mä oon täällä, niin se on espoolaisten äänestäjien ansiota. He on äänestänyt mua, mutta sitten mä haluan myöskin sanoa sen, että mä arvostan todella paljon teitä täällä. Ja yhteistyö on ollut todella antoisaa ja opettavaista, ja se on ollut mulle elämän suola myöskin. Tack till alla för den här utmärkelsen. Det känns jättefint. Fast jag nu har fyllt 60 år som är en ganska hög ålder. Men sen så tänkte jag just här då Särkijärvi talat. Jag måste sen ännu sitta här då jag är 100 år gammal. Så jag har ganska mycket kvar. Vi får se hur det går. Men jag tänker att det är jättefint att samarbeta med alla. Ja on joitakin asioita, jotka on jäänyt mieleen näistä valtuuston kokouksista, niin eräänlaiset äänestykset metrosta, kaupungin talon purkamisesta. Ja muistaakseni täällä kerran käsiteltiin valtuutettujen pukukoodejakin. Eli ihan laidasta laitaan. Mutta johtotähtenä kuitenkin täällä meille kaikille varmaankin on, tai ainakin mulle se, että täällä ollaan espoolaisten hyväksi. Ja se on hyvä, että me tehdään tätä työtä kaikki yhdessä, niin virkamiehet, poliitikot ja kaikki muut. Kiitos vielä kerran tästä kunnia- tai osoituksesta, syntymäpäivätoivotuksesta. Kiitoksia. Ja jatketaan kokousta. Siirrytään asialistan kohtaan 3. Kaupunginvaltuuston puheenjohtajan ja varapuheenjohtajan vaali. Ja saadaanko me tässä päätösehdotus näkyviin? Kiitos. Tässä päätösehdotuksena on, että valtuusto valitsee ajalle 12.6.2023-31.5.2024 valtuuston puheenjohtajaksi Inka Hopsun Vihreät, valtuuston ensimmäiseksi varapuheenjohtajaksi Jarno Limnellin Kokoomus, valtuuston toiseksi varapuheenjohtajaksi Markku Sistosen Sosiaalidemokraatit ja valtuuston kolmanneksi puheenjohtajaksi Arja Juvosen Perussuomalaiset. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja. Päätän keskustelun ja päätetään yksimielisesti päätösehdotuksen mukaisesti ja pyydän valittuja tulemaan tänne eteen.
hyvät valtuutetut, kiitos luottamuksesta tähän tuttuun, mutta mielenkiintoiseen ja vastuulliseen tehtävään, joka kyllä pitää sisällään tuon, mitä Särkijärvikin mainitsi, että välillä sitä tekisi mieli puhua tuolta nuijan varresta vähän enemmän kuin aikataulu sallii. Mulle kyllä kerrottiin, että sieltä saa myös käyttää puheenvuoroja, mutta meillä ei ole tavaksi muodostunut se, että valtuuston puheenjohtajat ottaisi kauheasti kantaa, niin nyt muutama sitten kannanotto tähän alkuun. Ja kiitokset myös Jarnolle siitä edeltäjälle, että valtuustokauden alku on mennyt hienosti. Täällä on mun mielestä sellainen hyvä luottamuksen ilmapiiri, semmoinen hyvän toisia kunnioittavan arvostavan puhumisen kulttuuri ehkä vähän mennyt eteenpäin ja toivon, että sitä pidetään yllä vahvasti. Etäajan seurauksena voi olla, että ihan kaikkia valtuutettuja en vielä nimeltä tunne ja sanoinkin tuolla neuvottelutoimikunnassa, että toivon, että me saadaan myös sellaisia vähän vapaamuotoisempia kokoontumisia myös tämän valtuuston kanssa, jossa valtuutettu oppii tuntemaan toisiaan paremmin ja kuulin, että sellainen on jo syksylle seminaari myös suunnitteilla. Ja onnittelut Särkijärvelle. Meinasin sanoa, että et ehkä ole aina se henkilö, joka on valtuustoryhmän puheenjohtajalle se helpoin napinpainaja siellä ryhmässä, mutta teet juuri sitä, mitä valtuutetun pitää tehdä. Kysyt, kyseenalaistat, uskallat olla eri mieltä ja toivon, että kaikki valtuutetut uskaltaa tehdä näin ja toimia näin jo ennen kuin se 50 vuotta valtuustosalissa istumista tulee täyteen. Se nimittäin niin kuin kysymällä ja kyseenalaistamalla täällä myös oppii. Ja se on se, mitä varten meidät on tänne valittu espoolaisten valitsemana, kuulemaan niitä espoolaisten viestejä, tuomaan niitä tänne, toisaalta kertomaan, mitä kaupungilla on suunnitteilla ja kertomaan niitä viestimään kuntalaisille, johtamaan strategisesti tätä kaupunkia yhteistyössä virkamiesten kanssa. Eli viranhaltijoiden kanssa, anteeksi, kun kunnassa ollaan. Eli tämä on meidän tehtävämme. Hyvät valtuutetut, tänään iloitsen siitä, että ollaan saatu päätös arkkitehtuurikilpailusta liittyen tähän meidän Espoon keskuksen alueeseen. Kohtaamisia ehdotus on valittu espoolaisten talon arkkitehtuurikilpailun voittoon. Ja mä ajattelen, että meidän pitää valtuustossa tehdä pitkäjänteistä työtä ja julkisessa rakentamisessa me pystytään jättämään meidän pitkän aikavälin puumerkki. Ja haluan ja toivon, että me tehdään kaunista jälkeen laadukasta ja kestävää ja tämän kestävyyden kannalta puurakennuskohde on mitä mainioin. Tätä kaupunkikehitystyötä meidän pitää tehdä koko kaupungissa, kaupungin osien ja aluekeskusten välillä tasa-arvoisesti. Ja esimerkiksi juuri Espoon keskuksen kehittyminen tarvitsee tänään täällä listalla myöhemmin käsittelyssä olevaa kaupunkirataa ja ne työpaikat, joita tämä uusi espoolaisten talo voi sitten tuoda tänne alueelle takaisin. Emme saa päästää meidän alueita Espoossa eriytymään. Kestävyyttä on suojella ja säästää tuleville sukupolville kaunista luontoa ja korjata luonnolle aiemmin tehtyä haittaa, esimerkiksi vesistöjen osalta. Kestävyyttä on huolehtia talouden tasapainosta. Se ei kuitenkaan saa olla ainoa määrittäjä, vaan suurta velkaa saatamme tehdä myös, jos emme huolehdi nuortemme hyvinvoinnista ja laadukkaiden oppimistulosten saavuttamisesta. Olen tästä huolissani nuorista, sillä mittarit, joita seuraamme, ja väkivaltainen käytös, jota kaduilla jonkun verran esiintyy, kertovat, että osa meidän nuorista ei voi hyvin. Olen tähän puheen loppuun poiminut jonkun verran joitain nuorten itse päättäjille esittämiä toivomuksia. Nämä on Punaisen Ristin keräämiä nuorten turvataloissa kohdatuilta nuorilta. On tärkeää, ettei nuorille anneta puheenvuoroa vain silloin, kun ajatellaan aiheen koskevan meidän elämää. Sillä on vaikea kuvitella asiaa, joka ei koskisi meidän nuorten tulevaisuutta. Nuorten äänen kuuleminen auttaa kuulemaan meidän kohtaamia haasteita ja tekemään kestäviä, yhdenvertaisia ratkaisuja. Tämä pätee mielestäni kyllä muidenkin kuin nuorten kuulemiseen. Me nuoret haluamme kaikkien hyvinvointia. Haluamme nostaa esille, kuinka tärkeitä vähemmistöryhmien oikeudet ovat.
Teemme havaintoja eriarvoisista mahdollisuuksista saada tukea tai saada työtä. Ja esimerkiksi syrjintä tunnistetaan toisissa oppilaitoksissa ja toisissa paikoissa paremmin kuin toisissa. Ja vielä, apua hakeneiden nuorten luottamus yhteiskuntaan on heikompi kuin muilla nuorilla, ja yksinäisyyden kokemukset ovat nuorilla yleisiä. Nuorilla on tarve kohdata toisia nuoria. Tarvitsemme paikkoja, jossa tämä on sallittua, normaalia, eikä aina niin sanotusti häiriöksi. Nuoret tarvitsevat rauhaa löytää oman polkunsa, paineita on liikaa ja tukea liian vähän. Nuoret toivovat mahdollisuutta tulla kohdatuksi yhteiskunnassa, palveluissa ja lähiyhteisössä kokonaisina ihmisinä, joilla on oikeus ja mahdollisuus onnistua elämässään taustasta ja elämäntilanteesta riippumatta. Jokaiselle nuorelle kuuluu oikeus turvalliseen elämään ja huolenpitoon. Nämä on nuorten itsensä kirjoittamia, mun mielestä aika hienoja sitaatteja. Toki nyt kun meillä on hyvinvointialueet, niin me emme voi tätä yksin toteuttaa. Ja meidät on valittu myös tekemään yhteistyötä. Tässä kohtaa voi ehkä sanoa, että yhteistyötä myös alueellisesti ja toivottaa sinne Helsingin naapurikaupungin valtuutetuille hyvää Helsinki-päivää täältä meidän Espoon valtuuston puolesta. Luulen, että kovin moni valtuutettu ei heidän juhlallisuuksiin nyt ehtinyt, mutta syy on ainoastaan tämä meidän kokouksemme täällä. Mielellään tehdään hyvää yhteistyötä ja myös kansainvälisesti Ukrainan tilanne on ollut meidän neuvottelutoimikunnan ja ryhmien pöydällä. Mutta lämmin kiitos luottamuksesta ja jatketaan yhteistyötä. Niin, sitten mennään asiakohtaan 4. Mä ehkä luovun. Kiitos. Eli asia 4, kaupunginhallituksen jaostojen vaalit. Avataan asiakohta. Siellä oli ilmeisesti kaikki nimet valmiiksi esityslistassa. Avataan keskustelu. Ei puheenvuoroja, päätetään päätösesityksen mukaisesti. Ja tässä kohtaa jälleen keskeytetään kokous lyhyeksi aikaa ja kaupunginhallituksen jatkava puheenjohtaja Henrik Vuornos, tervetuloa puhumaan. Arvoisa puheenjohtaja, ihan lyhyesti olisin halunnut kiittää kuluneesta 2 vuodesta. Mun mielestä kaupunginhallituksessa on ollut hyvä henki. On haettu ratkaisuja asiallisesti. Jos meillä on ollut erimielisyyksiä, on äänestetty, menty eteenpäin, oltu aika lailla kiinni asioissa ja kokousten jälkeen hymyillään, vaikka oltaisiin äänestetty eri asioista. Se on myös minusta terve piirre, että ei ole mitään vakiintuneita jakoja, vaan silloin kun äänestellään, niin usein äänestellään ihan ristiin rastiin joskus. Kokoomus näkee hyviä tavoitteita vaikkapa SDPn kanssa, joskus perussuomalaisten kanssa, ja on tainnut yksi äänestys olla, missä puheenjohtajan esitys on jopa hävinnyt. Että näinkin voi käydä. Edelliset 2 vuotta ylivoimaisesti isoin asia on tietysti ollut tämä hyvinvointialueuudistus, ja siitä olemme nyt toistaiseksi selvinneet kunnialla, että edelleen Espoossa päiväkodit toimii ja koulut toimii, ja ulkokuntosaleille pääsee näin kesähelteillä. Pari isoa asiaa edellisten valtuustokausien asioita, isoja investointeja, joiden hedelmiä päästään nyt keräämään. Viime syksynä juhlittiin metron jatkon avajaisia ja toivottavasti ensi syksynä juhlitaan Raidejokerin avajaisia. Ja näin se on, että vuosia sitten tehdyt päätökset, niin jonain päivänä ne realisoituu ja meillä on nyt ollut sitten ilo seurata sitä, kun nämä hankkeet menee maaliin. Jos ihan lyhyesti ennakoi seuraavaa 2 vuotta, niin varmaan yksi erittäin iso asia on nyt tämä soten jälkeiseen elämään sopeutuminen.
tiedetään kaikki, että tänä vuonna tämä kaupungin rahoitus on ollut vielä pikkusen parempi. Siellä on pieniä verohäntiä menneestä, mutta ensi syksynä on sitten se paikka, kun mitoitetaan esimerkiksi investointiohjelma tähän tulevan kaupungin talouden kokoon. Ja siitä ei tule aivan helppo harjoitus, se on erittäin haastava kaikille meille. Toinen iso uudistus, jota voimalla nyt syksyn mittaan valmistellaan, on TE-uudistus. Työllisyyspalvelut siirtyy suurelta osin kaupunkeihin ja Espoo saa niissä aivan uudenlaista vastuuta. Ja kolmas erittäin merkittävä uudistus tai asia on yleiskaavan valmistelu, jonka valmistelutyö nyt sitten värittää seuraavaa 2 vuotta ja siinä tehdään pitkäkestoisia linjauksia siitä, miltä Espoo näyttää vielä vuosikymmenienkin päästä. Kiitos kaikille kuluneesta 2 vuodesta ja toivottavasti myös seuraavat 2 vuotta on rakentavaa ja hyvähenkistä aikaa kaupunginhallituksessa. Kiitos. Kiitos myös muut valitut, eli varapuheenjohtajat Partanen ja Guzenina. No niin, onnittelut vielä kaikille ja sitten jatketaan asia kohta 5, R&FM. Oliko siellä esitykset valmiina? Se pitää sen ottaa siihen kohti 1 ja 3, niin Noora Koposta. Eli puheenjohtaja ehdottaa kohtaan 1 ja 3 Noora Koposta ja henkilövalinta ei vaadi kannatusta. Diskussion avslutat ja tämä puheenjohtajan ehdotus hyväksytty yksimielisesti. Sitten siirrytään asiakohtaan 6. Diskussion. Siellä on esitys valmiiksi. Diskussionen avslutat. Keskustelu päättynyt ja mennään kaupunginhallituksen ehdotuksen mukaisesti. Ehdotus hyväksytty yksimielisesti. Ja sitten asia 7, R&SY. Tähän meille oli luvattu esittely. Marja Jyrkkä, ole hyvä. Se oli se neuvottelutoimikunnan puhe oli semmoinen. Arvoisat valtuutetut, todellakin osavuosikatsaus 1, eli meidän talouden ja toiminnan keskeisimmät tiedot huhtikuun lopun tilanteesta on jaettu teille. Asia on myöskin käsitelty kaupunginhallituksessa viikko sitten. Teen teille nyt tässä oikeastaan keskeisimmät nostot tästä itse raportista. Me olemme lähteneet kehittämään tätä osavuosikatsausraporttia ja myöskin kuukausiraporttien sisältöä. Osavuosikatsaushan on ollut perinteisesti hyvinkin laaja ja mittava pakettitietoa, mutta siitä on ollut ehkä aika haasteellista välillä löytää ne kaikista keskeisimmät asiat ja nostot, joihin kannattaisi kiinnittää huomiota. Ja sen takia me olemme nyt sitten päätyneet tiivistämään tätä osavuosikatsauksen tai raportin muotoa. Mutta ihan ensimmäisellä slaidilla on tosiaankin näitä avainlukuja. Tästä voisi nostaa esille sen, että tämän hetken näkymän mukaan meidän toimintatuotot ovat hieman alittamassa talousarvion noin 1 miljoonalla eurolla,
ja sitten vastaavasti meidän menot ovat jonkin verran ylittymässä, eli noin 3 miljoonalla eurolla. Mutta kuten tästä näkyy, niin verorahoituksessa tilanne näyttää hieman suotuisammalta. Käydään kohta tuolla jäljempinä slaideissa läpi, mitä se käytännössä tarkoittaa. Mutta tilikauden tulosennuste olisi päätymässä tuonne noin 191 miljoonaan euroon. Lisäksi tässä osavuosikatsauksen yhteydessä me raportoimme aina tulostavoitteiden toteumatietoja ja tilanne myöskin sen osalta näkyy tässä. Mutta sitten oikeastaan muutama sananen ihan meidän toimintaympäristöstä, jolla on tietysti merkittävät vaikutukset siihen, että miten meidän talous kehittyy. Väestön kasvu jatkuu lähes edellisvuoden tasolla, mikä tarkoittaa, että meille arviolta tulee noin 8000 uutta henkilöä tai henkeä tänne Espooseen. Väestön kasvu on todellakin siis aika merkittävää vielä tänä vuonnakin, mutta kun me katsomme siitä, että ketkä meille muuttavat tai mistä tämä väestön muutos koostuu, mihin ikäryhmiin se kohdistuu, niin näemme, että muutos kohdistuu aika lailla kaikkiin ikäryhmiin, mutta erityisesti sieltä painottuvat nämä 30-49-vuotiaat. Tästä voisi päätellä myöskin sen, että Espoo on perheiden keskuudessa vetovoimainen kaupunki. No sitten kun mietitään meidän asuntotuotantoa, joka kulkee hyvin pitkälle käsi kädessä tämän meidän väestönmuutoksen ja väestönkehityksen kanssa, niin nähdään, että meidän asuntotuotannosta valmistuu huomattavasti enemmän asuntoja, mitä vuosi sitten. Ne näkyvät tässä tummalla palkilla. Anteeksi, mä en ollut huomannutkaan tuolta näyttää teille seuraavaa slaidia. No niin, nyt näkyy paremmin. Niin, nähdään se, että meidän asuntotuotanto tosiaankin niin tämän vuoden osalta, niin meillä on aika paljon enempi valmistuneita asuntoja, mitä viime vuonna. Mutta sitten kun me katsomme tuolla, mitkä näkyvät vaaleansinisellä ja tummansinisellä viivalla näitä meidän alkaneita asuntoja ja toisaalta myöskin sitten näitä meidän myönnettyjä rakennuslupia, niin nähdään, että niiden käyrät menevät huomattavasti alemmalla tasolla kuin nämä meidän valmistuneet. Ja tämä varmastikin on sellainen seikka, mikä kertoo tästä talouden epävarmuudesta. Eli asuntotuotanto on iso investointi sekä luonnollisesti niille yrityksille, jotka sitä tekevät, mutta myöskin yksityisille henkilöille. Ja tämä taloustilanne, mikä tässä on ollut meidän ympärillä, muun muassa inflaation ja korkojen osalta, niin heijastuu myöskin tänne. Ja tämä varmastikin on sellainen asia, mitä me seuraamme tarkasti. No sitten myöskin muutama sana työttömyydestä. Kuten nähdään, niin koronavuosi nosti hyvin paljon meidän työttömien määrää, ja palkit ovat lähteneet tulemaan siitä pikkuhiljaa myöskin alaspäin, mutta ovat edelleen aika paljon korkeammalla tasolla kuin ennen sitä korona-aikaa. Mutta se, mikä tässä on erityisen merkille pantavaa, on myöskin se, että tämä meidän työttömyyden kehityksen hyvä suhde siihen, että se on lähtenyt vähentymään, niin on nyt pysähtynyt, ja itse asiassa huhtikuun luvut näyttävät myöskin siltä, että se olisi jopa hienoisessa kasvussa. Ja tämä on varmastikin sellainen asia, mikä myöskin haastaa meitä. Eli kuten sanottu, meidän asukasmäärä kasvaa todella paljon. Se haastaa meidän palvelutuotantoa, mutta myöskin se, että miten työttömyys kehittyy, niin kietoutuu monellakin tavalla kaupungin toimintaan ja talouteen. Yksi niistä selkeä esimerkki on myöskin työmarkkinatuen kehitys, joka näyttää tänä vuonna hieman myöskin ylittyvän. Sitten muutama sananen myöskin meidän henkilöstöstä. Ehkä tässä oikeastaan se, mihin kannattaa katsoa tai kiinnittää huomiota, on se, että minkälainen meidän, miten meidän henkilöstö jakautuu meidän toimialojen kesken. Me ollaan kehittämässä näitä henkilöstömäärään ja henkilöstökustannuksiin liittyviä graafeja, mutta ehkä tässä kuvaavin tässä kohtaa on se, että melkein se vajaa 80% henkilöstöstä toimii tällä hetkellä kasvun ja oppimisen toimialalla. Sitten täältä tulopuolelta, eli verorahoituksesta. Tässä jo Henrik Vuorenos viittasikin puheenvuorossaan siihen, että meidän verotulojen kehityksessä tämä positiivinen käänne, mikä tässä nyt näyttää, että meidän verotuloarvio on noin 27 miljoonaa euroa ylittämässä meidän talousarvion, johtuu hyvin pitkälle näiden edellisvuosien verohännistä. Verotushan valmistuu aina hieman viiveellä, niin kuin tiedämme, ja kun meillä aikaisempina vuosina verotulojen kehitys on ollut ennakoitu aika paljonkin parempaa ja suotuisampaa, niin ne hännät ovat myöskin niitä, mitkä
meille nyt sitten tuloutuvat tämän vuoden puolella, koska ne ovat ne korkeammat verotuloasteet ja prosentit, millä niitä meille tuloutetaan. Mehän olemme laatineet meidän verotuloarviot sen mukaan, miten valtiovarainministeriö näkee talouden kehityksen ja toisaalta miten Kuntaliiton kehikot myöskin ne näyttävät. Ja on aika linjakastakin, että me muodostamme sen käsityksen sen mukaan, miten valtiovarainministeriö näkee talouden kehittyvän. Nyt kun me katsomme, että miltä tämä vuosi näyttää, niin me luonnollisesti saimme nämä verohänät tiedoksi. Me katsomme myöskin sitä, että miten nämä verotilitykset ovat alkuvuoden osalta kehittyneet, mutta koko ajan seuraamme myöskin sitä, miten valtiovarainministeriö näkee tämän vuoden verokehityksen. Näiden verohäntien lisäksi tietysti tätä meidän kunnallisveron pottia kasvattaa palkkasumman yleinen kehitys, mikä on palkkaratkaisut olleet aika isoja. Mutta sitten toisaalta se tieto, mikä meille on tullut nimenomaan yhteisöveron osalta, on se, että yritykset pitävät näkymiä vielä aika maltillisena. Ja sen takia sitä kehitystä samassa suhteessa kuin tuloveropuolella, kunnallisveropuolella, niin ei tällä hetkellä ole nähtävillä. Ja sitten oikeastaan meidän tuloslaskelma. Kun siinä ensimmäisellä sivulla sanoin, että meidän toimintatuotot ovat hieman alittumassa ja toimintamenot ylittymässä, niin on aika karkea kuva siitä, että mitä tapahtuu näiden meidän eri esimerkiksi tulolajien sisällä. Ja tässä nyt tämä epävarmuus ja oikeastaan sekin, että kuinka meidän täytyy katsoa näitä lukuja tarkemmin, niin paljastuu. Eli meidän maanmyyntituottojen ennustetta on itse asiassa alennettu yli 18 miljoonalla eurolla tämän vuoden osalta. Ja se on hyvin merkittävä poikkeama meidän tulopuolella. Ja kuten tuossa aikaisemmin jo sanoinkin, että meillä on taloudessa tosi paljon epävarmuuksia, niin tämä on varmasti yksi erittäin keskeinen signaali siitä, kuinka herkkyydellä ja toisaalta varovaisuudenkin periaatteella meidän kannattaa näihin lukuihin suhtautua. Toisaalta meillä toki on esimerkiksi maankäyttömaksuja, jotka ovat siellä ylittymässä, mutta silti niin kokonaisuus heilahtelee aika paljonkin näiden, voisi sanoa, tulolajien sisällä. Menopuolella meillä on tosiaan tuo reilu 4 miljoonan euron ylityspaine. Sieltä ehkä suurin osa kohdistuu tänne perusopetukseen, valmistavaan opetukseen, ja sitten siellä on joitakin pienempiä eriä. Kuten sanottu, verotuloarvio on tällä hetkellä tuo 27 miljoonaa euroa, ja sitä tietysti tässä tarkkaillaan ja seurataan, kuten näitä muitakin lajeja. Yksi asia, mikä ehkä sitten tuolla alemmilla riveillä näkyy, rahoitustuotot ja kulut, eli tuolla vuosikatteen yläpuolella, niin näyttää tuota reilua 9 miljoonaa euroa ennustetta parempana. Ja se liittyy erityisesti siihen, että meillä on investointirahastoissa tehty tiettyjä myyntejä tai vaihdettu ehkä voisi sanoa omaisuuslajeja, ja sen takia se on kirjautunut tuonne sitten positiivisena poikkeamana. Mutta kaiken kaikkiaan näiden lukujen valossa niin tämä meidän tilikauden tulos näyttäisi tällä hetkellä olevan se noin 35 miljoonaa euroa talousarviota parempi. Mutta kuten sanottu, jos näyttää jo näin, että alkuvuoden osalta on näin paljon heilahteluja, niin tämä on aika haastavaa tämä ennustaminen tällä hetkellä. Ja sitten vielä viimeisenä asiana meidän tulostavoitteet, jotka näkyvät tässä. Me olemme tuomassa tuohon seuraavaan osavuosikatsaukseen myöskin sitten tarkemmat tiedot näiden toteutumista, mutta tässä hetkellä nyt lähinnä tieto siitä, että näyttävätkö ne siltä, että ne ovat toteutumassa suunnitelmien mukaisesti. Meillä on tosiaan 26 kaupunkitasoista tulostavoitetta, ja niistä vähän reilu puolet, eli 13 näyttää tällä hetkellä vihreää. Meillä on aika moni tavoite sellainen, jonka toteutumisesta pystytään raportoimaan vasta myöhemmin tämän vuoden aikana, mutta niihin toivottavasti saadaan jo sitten osavuosikatsaus kakkosen yhteydessä tarkempaa tietoa. Ja sitten kahden tulostavoitteen osalta on havaittavissa poikkeamia. Mutta puheenjohtaja, tässä olisi katsaus osavuosikatsauksesta. Kiitos. Kiitos, ja keskustelu jatkuu. Diskussioon. Ei näy puheenvuoropyyntöjä. Keskustelu on päättynyt ja kaupunginhallituksen ehdotus on hyväksytty yksimielisesti. Statsstyrelsen förslag godkänns enhälligt. Ja sitten mennään
eteenpäin asiakohtaan 8 R&D Otta, ja tässä on ollut neuvottelut taustalla. Avataan keskustelu, diskussioon. Tähän ei sovittu ryhmäpuheenvuoroja, mutta muutama on pyytänyt hieman pidempiä puheenvuoroja näistä neuvottelijoista, niin ne sallin. Kaupunginhallituksen puheenjohtaja Vuornos, ole hyvä. Niin, kiitos arvoisa puheenjohtaja. Meillä on käsittelyssä asumisen ja maankäytön periaatteet, jotka aikaisemmin ollut kaksi erillistä ohjelmaa, ja nyt siis asunto-ohjelma ja maankäytön periaatteet yhdistyvät yhdeksi dokumentiksi. Tästä aiheesta käytiin ryhmien väliset neuvottelut, ja niissäkin neuvotteluissa oli hyvä henki, ja oikeastaan me ei ihan hirveän erimielisiä olla asuntopolitiikasta. Sävyeroja on jonkin verran, ja tämäkin käsiteltävä kompromissi on sellainen, että jos jokainen puolue olisi yksin saanut tehdä, niin varmaan olisi näyttänyt erilaiselta, mutta minusta tässä näkyy aika hyvin semmoista valtuuston yleiset painopisteet. Perustilanne asuntorakentamisen osalta on se, että Espoo on kasvanut viimeiset pari vuotta erittäin voimakkaasti, historiallisen voimakkaasti, osin sen takia, että koronasta tuli pientä tulppaa, ja osin sen takia, että on ylipäänsä rakennettu erittäin paljon. No just tällä hetkellä tilanne näyttää siltä, että rakentaminen on hyytynyt voimakkaasti, ja pari vuoden päästä niin kasvu hidastuu tämän takia merkittävästi, ja asuntopuoli on selkeästi tämmöistä syklistä. Ehkä kaksi semmoista huolta, jotka nousi eri puolueilta aika laajasti, on se, että Espoon tulee jatkossakin olla paikka, jossa on monipuolista asumista, niin kerrostaloja, rivitaloja, omakotitaloja, kuin sitten näiden välimuotojakin. Ja toinen huoli oli se, että meillä on ehkä semmoisia orastavia merkkejä segregaatiosta, asuinalueiden välisestä eriytymisestä, ja nyt on hyvä aika puuttua niihin. Tämä monipuoliseen asuntorakentamiseen, niin ohjelmassa on minusta hyviä linjauksia. Siellä esimerkiksi halutaan nostaa merkittävästi nykytasosta omatoimiseen rakentamiseen luovutettavien tonttien määrää ja vauhdittaa erityisesti pientaloalueilla maankäyttösopimusten syntymistä. Sitten taas toisaalta segregaatiopuolella on otettu hyviä linjauksia siinä, että esimerkiksi tuetun asumisen osalta niin käytetään erityistä harkintaa silloin, jos sitä haluttaisiin sijoittaa segregaatioriskissä oleville alueille. Tai vaikkapa, että Espoon asunnoille annetaan ohjeeksi aikaistaa julkisivuja, piharemontteja tämmöisillä alueilla, missä on segregaatioriskiä. Konkreettisia toimia, jotka toivottavasti johtaa siihen, että saadaan tämä alueiden eriytyminen pysäytettyä ja Espoota jatkossakin kehitettyä tasapainoisesti. Haluan vielä kiittää kaikki valtuustoryhmiä, että tämmöinen sopu on syntynyt, ja minusta tämä on varsin tasapainoinen ja Espoon valtuuston näköinen ohjelma. Kiitos, ja kaupunginhallituksen varapuheenjohtaja Partanen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Espoo tosiaan kasvaa kovempaa vauhtia kuin koskaan ennen. On tärkeää, että me huolehditaan siitä, että uudet asuinalueet rakentuvat viihtyisiksi ja tasapainoisiksi, ja että vanhojakin alueita kehitetään niiden vahvuuksia ja omaleimaisuutta kunnioittain. Vihreän ryhmän puolesta haluan kiittää erityisesti kaupunginhallituksen puheenjohtaja Vuornosta hyvin vedetyistä neuvotteluista sekä ryhmien neuvottelijoita aidosta halusta löytää kompromisseja vaikeisiin asioihin. Yksi asia, josta tunnuimme tosiaan olevan aika yksimielisiä, on tarve linjata uusista keinoista torjua alueiden välistä segregaatiota. Vihreälle ryhmälle oli tärkeää, että Espoossa on tarjolla erilaisia asuntoja erilaisiin elämäntilanteisiin, niin perheille, yksin asuville ikäihmisille kuin opiskelijoillekin. Myös riittävästä kohtuuhintaisten asuntojen tuotannosta on pidettävä kiinni. Kuitenkaan se ei saa johtaa liian yksipuolisten alueiden syntymiseen. Tässä ohjelmassa linjaamme, ettei uusia korkeutettuja vuokra-asuntoja rakenneta pääsääntöisesti alueille, jotka ovat erityisessä segregaatioriskissä. Linjaamme myös, että kortteleihin osoitetaan sekä vapaarahoitteisia että valtion tukemaa asuntotuotantoa, ja varmistetaan, että uudis- ja korjausrakentaminen nostaa
alueiden arvostusta. Uutena keinona Espoon kaupunki ohjaa tarvittaessa myös asuntojen hallintamuotoja huoneistotyyppi jakaumaa alueiden monipuolisuuden turvaamiseksi. Kaupungin kehittyessä on tärkeää, että myös asukkaat pysyvät muutoksessa mukana ja kokevat omistajuutta kotinsa ympäristöön. Linjaamme ohjelmassa, että kaupunki edistää naapuristoyhteistyön toimintamallia energiatehokkuustoimien käynnistämiseksi sekä asukkaiden osallisuuden kokemusten lisäämiseksi. Myös maankäytön muutosalueiden ja joutomaiden väliaikaiskäyttöä tehostetaan tarjoamalla asukkaille ja yhteisöille mahdollisuuksia hyödyntää alueita yhteisöllisyyttä lisääviin tilapäisiin hankkeisiin ja tapahtumiin. Tänään linjamme myös maankäyttömaksujen määräytymisen periaatteista. On tärkeää, että pientalotonttien omistajille maksuehdot ovat kohtuulliset. Kuitenkin kompromissina valtuusto on hyväksymässä tänään mallia, jossa kaupungille aiheutuvaa maankäyttömaksusta saatava tulonmenetys on jopa 4-7 miljoonaa euroa vuodessa. Asemakaavoituksen myötä kaupungilla on velvoite toteuttaa alueelle tarvittava infra, kuten tieverkosto. Nyt rahaa sen rakentamiseen saadaan siis vähemmän. Vihreälle ryhmälle on oleellista, ettei puuttuvia rahoja oteta päiväkoti- ja kouluinvestoinneista, eikä heikentämällä kaupungin palveluja. Teenkin ryhmämme puolesta valtuustotoivomuksen, että maankäyttömaksuihin tehtävän muutoksen vaikutuksia kaupungin talouteen, investointien toteuttamisen edellytyksiin sekä erilaisten asemakaavojen hyväksymisnopeuteen seurataan ja raportoidaan seurannan tulokset luottamushenkilöille vuosittain. Tähän tuntui olevan aika hyvä kannatus myös muilta puolueilta. Kiitos siitä. Toivomus löytyy järjestelmästä numerolla 8.3. Kiitos. Kiitos. Valtuutettu Gestrin. Ordförande, bästa fullmäktige. Espoo stads principer för boende och markanvändning som vi nu behandlar är ett viktigt dokument för både stadens tjänsteinnehavare och invånare. Päätösehdotus sisältää monta merkittävää linjausta. Asumisen ja maapolitiikan periaatteet vievät Espoon tarinan tavoitteet konkretian tasolle. Periaatteissa on sekä yleisiä tavoitteita että tarkkoja tavoitelukuja, jotka tulevat ohjaamaan kaupungin virkamiesten valmistelutyötä asumisen ja maapolitiikan osalta tulevina vuosina. Tähän sisältyy sekä taloudellisesti merkittäviä asioita että yhteiskunnan arvopohjan kehityksen kannalta tärkeitä päätöksiä. Principerna för boende och markanvändning är ett av de viktigaste besluten som tas under pågående fullmäktigeperiod. Markpolitik och boende berör oss alla som bor i Esbo, nu och i framtiden. En lyckad markpolitik handlar inte om att maximera stadens markintäkter, utan det är en helhet som handlar om att förena ekonomi, sociala aspekter och hänsyn till en ekologisk hållbarhet. I dokumentet ingår bland annat riktlinjer för hur Esbo med hjälp av markpolitiska metoder ska motverka segregering och bostadslöshet i en starkt växande stad, hur mycket socialt boende staden ska bygga och upprätthålla årligen, hur staden ska förhålla sig till markägande och markägare och hur klimatmålsättningarna ska beaktas i markpolitiken i framtiden. Eftersom största delen av marken i Esbo är privatägd och då staden på grund av den snabba tillväxten behöver mark för att kunna bygga bostäder för den ökande befolkningen, så är det viktigt att stadens förhandlingskultur med markägare är öppen, rejäl och samarbetsvillig. En god förhandlingskultur kan försnabba processer och i det långa loppet också spara kostnader för staden. On erittäin tärkeää, että kaupunki pyrkii toiminnassaan kehittämään ja ylläpitämään hyviä suhteita maanomistajiin. Se on erityisen tärkeää juuri siksi, että yksityiset maanomistajat omistavat suurimman osan Espoon maa-alueista ja Espoo tarvitsee sopivia alueita kaupungin kasvua varten. Maanomistajia tulisi siksi nähdä yhteistyötahoina. Hyvät suhteet maanomistajien ja kaupungin välillä nopeuttavat kaavoituksen ja maankäytön suunnittelun etenemistä. Neuvotteluissa lisättiin muun muassa seuraava teksti.
Espoo toimii avoimesti ja oikeudenmukaisesti myös suhteissaan maanomistajiin. Espoon maa- ja asuntopolitiikka on vastuullista ja pitkäjänteistä. Espoo toteuttaa rakentavaa ja reilua yhteistyötä maanomistajien kanssa, kunnioittain samalla yksityistä maanomistamista. On myös hyvä, että tekstiin lisättiin toteamus siitä, että lunastusta voidaan käyttää vain viimeisenä keinona, ja toivonkin itse, että lunastuskäytäntöä ei käytetä. Ett av SFP:s mål var att höja markanvändningsavdraget som varit på samma nivå sedan år 2016. Och avdraget höjdes nu från 250 000 euro till 450 000 euro. Och det här har en betydelse för många Esbobor som bor på småhusområden och som önskar bygga till på sin egen tomt. Och det här är också ett sätt att befrämja en tätare struktur, stadsstruktur på redan bebyggda områden. Markanvändningsavgiften räknas bara för värdeökningen som överskrider 450 000 euro. Slutligen vill jag tacka Henrik Vuornos som ledde förhandlingarna mellan grupperna och alla andra som deltog, både tjänsteinnehavare och fullmäktige gruppernas representanter. Det här är i allra högsta grad ett politiskt papper och det var skickligt av Henrik att lyckas sammanföra allas målsättningar. Lopputulos on hyvä kompromissi. Och jag önskar också att principerna så snabbt som möjligt översätts till svenska och läggs ut på stadens webbsida. Kiitos. Kiitoksia ja kaupunginhallituksen varapuheenjohtaja Guzenina. Kiitoksia arvoisa puheenjohtaja. Minäkin tähän alkuun kiitän kaupunginhallituksen puheenjohtaja Henrik Vuornosta erittäin hyvin vedetyistä neuvotteluista. Ei ollut helppo rasti millään muotoa, ei kenenkään kannata ajatella, että tämä olisi yhdellekään neuvottelijalle ollut helppo ja itsensä selvä kokonaisuus, mutta me päästiin hyvään kompromissiesitykseen, jonka kanssa uskon, että kaikki voivat olla kuitenkin tyytyväisiä. Ja aivan erityisesti pidän hyvänä sitä, että tässä ajateltiin mahdollisimman laajasti kaikkia espoolaisia. Tämä ohjelma tehtiin siis espoolaisten hyväksi. Tässä on nostettu jo tämä segregaation poistamisen pyrkimys, joka löytyy useasta kohdasta tästä ohjelmasta. Mä nostaisin vielä kaksi kohtaa, jotka mun mielestä on hyvin merkityksellisiä. Espoon kaupunki varmistaa vammaisten, huonokuntoisten ja muistisairaiden vanhusten, päihde- ja mielenterveyskuntoutujien sekä muiden erityisryhmien asuntojen rakentumisen tarvelähtöisesti. Tämä on erittäin tärkeä kohta. Meidän pitää kohdella Espoossa myös niitä kaikkein heikoimmassa asemassa olevia, kunnioittain kunniallisesti ja heidän hyvä elämänsä, pyrkiä siihen, että heidän elämänsä on hyvä niin pitkälle, kun me pystymme siihen vaikuttamaan. Sitten täällä on kohta 7. Espoon kaupunki vähentää asunnottomuutta huomioiden erityisesti asunnottomat lapsiperheet ja tavoittelee pitkäaikaisasunnottomuuden poistoa vuoteen 2027 mennessä. Tämä oli mun mielestä aivan erityisen hieno asia. Helsingissä ollaan pidemmällä tässä asiassa. Ja nyt on aika, että Espoo ottaa tässä sen niin kuin johtajaliidin, eli että me pääsemme tähän tavoitteeseen. Ja sen jälkeen pidämme huolta siitä, että asunnottomuus ei koskaan enää pääse juurtumaan tähän kaupunkiin. Sitten vielä ennen kuin lopetan, arvoisa puheenjohtaja, niin tuen Henna Partasen erittäin hyvää toivomusta, jossa nimenomaan halutaan pitää huolta siitä, että espoolaisten veronmaksajien rahat tulevat hyvin käytetyksi. Kiitos. Kiitos, valtuutettu Markkula. Puheenjohtaja, toivottavasti pitää täältä, kun on pieni liikuntarajoitteisuus. Ole hyvä. Kiitoksia. Kokoomuksen valtuustoryhmän puolesta vielä haluan painottaa muutamaa asiaa. Eli ensinnäkin se, että koko tätä ohjelmaa, sen toteuttamista ja toteutumista on tietenkin seurattava, ei pelkästään tätä yhtä asiaa, joka Henna Partasen toivomuksessa tuossa on, vaan meillä on erittäin suuri huoli, että meidän pitää päästä eteenpäin kaikilla tähän nyt yhteisesti kirjatuilla tavoitteilla. Haluan kokoomuksen puolesta nostaa vielä esille tuota 4 erityistä asiaa. Ensinnäkin pientaloalueita on jo pitkään vaadittu kaavoitettavaksi valtuuston päätöksillä, kaupunginhallituksen päätöksillä ja erityisesti kokoomus on näitä pitänyt jatkuvasti esillä. Näin ei kuitenkaan riittävästi ole tapahtunut. Nythän meillä on
kaupunginvaltuuston ja tässä ohjelmassa myös uudistama tavoite, että joka vuosi pitäisi olla 200 pientalotonttia luovutettavana pientalon rakentamiseen kaupunginmailta. Ja tämä on kuitenkin vain osa. Sen lisäksi on edistettävä tietenkin kaikkia muuta pientalon rakentamista. Ja tässä viittaan erityisesti POKE-alueeseen ja siitä jo aiemmin tehtyihin kaupunginhallitustason selkeisiin päätöksiin. Toinen laaja kokonaisuus on, että yritystarpeisiin meillä ei ole riittävästi soveltuvia tontteja, ja tämä erityisesti nyt käynnistyneessä yleiskaavatyössä pitää uudelleen avata ja löytää niitä, koska me tarvitsemme kaupunkirakenteen sisälle myös erilaisia palveluja, ne vaativat tontteja. Myös erilaista ja kaupungin omien sivistyksen ja varhaiskasvatuksen ja niin edelleen tontteja. Kolmas kokonaisuus, että meille on syntynyt viime vuosina liikaa tasapaksuja, tiiviisti rakennettuja kerrostaloalueita, johon on syytä kiinnittää enemmän huomiota, tarvitaan korkeampaa laatua ja asemakaavoituksen suuntaamista siten, että monipuoliset, erilaiset, vahvat, laadultaan korkeatasoiset alueet edistyvät. Ja vielä neljäntenä yhteenvetona, että tämän ohjelman täytäntöönpano, linjausten täytäntöönpano erityisesti edellyttää nyt kaavoituksen puolelta toimenpiteitä, ja tässä katsomme sekä luottamushenkilöitä että virkamiehiä. Kiitoksia. Kiitos, valtuutettu Kerola. Joo, kiitos, puheenjohtaja. Arvoisat valtuutetut, keskityn puheenvuorossani kahteen asiaan. Omakotiasujaan POKE-alueella ja Espoon asunnot Oyn tuotantoon. Puolet Espoon pinta-alasta on Kehä kolmosen ulkopuolella. Nuuksion suunnalle on saatu vähän asemakaavoja, mutta POKEn myötä paineet lisärakentamiseen ovat kovat. Moni meistä asuu vanhassa omakotitalossa, eikä lisärakentaminen kallioissa maastossa ole aina mahdollista. Niissä harvoissa maankäyttömaksua koskevissa neuvotteluissa, joita tähän mennessä on käyty, omakotiasuja on kokenut tilanteen hankalaksi. Vastassa ovat olleet kaupungin virkamiehet, jotka ovat nähneet korkeita arvonnousuja siinä, missä maanomistaja on nähnyt vain lapsille rakennettavan tontin osan. Tilannetta helpottaa merkittävästi se, että hyödyn alaraja nostetaan nyt 450 000 €. Sitä vastoin periaate 31 on jossain määrin epäselvä ainakin minulle. Mitä ovat ne toteutettavat projektihankkeet pientalokyläprojektista ja kaupunkipientaloprojektista, jotka johtavat pientalokylien ja kaupunkipientaloalueiden kaavoittamiseen ja toteuttamiseen? Espoo-tarinassa on tämä sama epäselvä kirjaus, mutta lisäksi siinä kerrotaan, että nämä projektit ovat POKE-alueella tarkoitus toteuttaa uuden tyyppisinä yhteistyöhankkeina. En ymmärrä, minne tällaisia uusia pientalokyliä voidaan perustaa. Ainakin Nuuksion suunnalla pitäisi tiivistää vanhoja omakotialueita, siis saada sellaisia asemakaavoja, jotka antavat mahdollisuuden rakentaa omalle kiinteistölle yhden tai kaksi taloa. Tätä kehitystä ei sen enempää Espoo-tarina kuin nyt hyväksyttävät periaatteet edistä. Espoossa tarvittaisiinkin periaatteita, joilla oikeasti kehitetään asumista POKE-alueella Kehä kolmosen ulkopuolella. Lopuksi lyhyesti Espoon asunnot Oy:stä. Kompromissi siitä, että uusien asuntojen määrä lasketaan 400–300, ei omasta mielestäni ole välttämättä paras mahdollinen, koska pääkaupunkiseudulla tarvitaan kohtuuhintaisia vuokra-asuntoja. Viime vuoden lopussa Espoon asuntojen jonossa oli yli 8000 hakijaa, mutta asunnon saajia vain reilut 2000. Espoo on kasvava kaupunki ja tänne tarvitaan monenlaisia työntekijöitä, ja Espoon asunnot rakentaa heille asuntoja kustannustehokkaasti. Asuntotavoitteen alentaminen ja rajoituksesta vapautuneiden asuntojen myyminen voi viedä kehitystä tässä mielessä väärään suuntaan. Kiitos. Kiitos. Sitten on repliikki, valtuutettu Markkula. Arvoisa puheenjohtaja, kun valtuutettu Kerola hyvin puolusti pientalorakentamista ja pientaloalueiden kehittämistarpeita, niin tämä, mitä hän totesi, että ei ymmärrä, niin ehkä perehtymällä kestävä Espoo-ohjelman tavoitteisiin, niin hyötytavoitteisiin, mitä kaupunginvaltuusto ja kaupunginhallitus ovat linjanneet, niin sieltä löytyy lisää selityksiä tähän, että me tarvitsemme tällaisia tiiviitä pientaloalueita. Ne voivat olla tosin olemassa olevien pientaloalueiden täydentämisessä. Ne tarvitaan ne toteuttajat mukaan, kuntalaiset, yhteisöt, erilaiset
palvelujen tuottajat ja niin edelleen. Se kokonaisuus pitää suunnitella kerralla, eikä tehdä ensin vain asemakaava ja sitten alkaa ihmettelemään, miten kauniit hyvät tavoitteet kestävän kehityksen periaatteiden mukaisesti saataisiin toteutumaan. Ja puhujalistaan valtuutettu Ruoho. Arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. Mä tein valtuustoaloitteen syyskuussa 2021 Espoon maankäyttösopimuskorvausten määräytymisperusteiden muuttamiseksi. Eli siitä on nyt reilu puolitoista vuotta. Se piti olla tänään käsittelyssä. Viivästymistähän on perusteltu sillä, että tämä maapoliittinen ohjelma, että siinä yhteydessä tämä käsitellään. Mutta jostain syystä se nyt ei ole ollut, vaikka se oli tuolla KH-listalla kyllä peräjälkeen. Mutta mä joka tapauksessa käytän tietysti puheenvuoron tästä asiasta ja keskityn näihin maankäyttösopimusasioihin. Samoin kuin tuossa valtuutettu Kerollakin, niin kiitteli jo sitä, että tässä ollaan päästy siihen, että alaraja nostetaan 250 000 eurosta sinne 450 000 euroa. Tässä matkan varrella, kun tein sen aloitteen, olen saanut harvinaisen paljon niin kuin espoolaisilta palautetta siitä. Ja he ovat olleet erittäin kiitollisia siitä, että asiaa yritetään tehdä muutosta. Ja näitähän maapoliittisia ohjelmia yleensä tehdään valtuustokauden alussa. Nyt tässä on nyt viivästys, mistä on ollut pitkän matkaa ennen kuin ollaan lopulta päästy, mutta hyvä, että lopulta päästiin kuitenkin siihen tällaiseenkin lopputulokseen, että kiitos siitä kaikille valtuustoryhmille. Palautteet ja kysymykset ja kokemukset, yritän tiivistää niitä lyhyesti, niin ihmisillä on ollut kokemuksia epäoikeudenmukaisuudesta, epäjohdonmukaisuudesta ja yhdenvertaisuuden kaipuu verrokkikuntiimme nähden. Ja siinä aloitteessamme kunnioitin Espoon strategiassakin viitattua tiedolla johtamista. Siksi lainasin tuolloin tuoretta Aalto-yliopiston insinööritieteiden korkeakoulusta Riina Rantosen silloin uunituoretta 2021 tekemää tutkimusta maankäyttömaksujen määräytymisen perusteiden vertailu Suomen suurimmissa kaupungeissa. Se on paljon, mulla on vielä aikaa. Tässä ei näky sitä kelloa ole, että vai meneekö aika jo? Miten on? No semmoinen minuutti on vielä jäljellä. Joo. Mutta suuri kiitos on tosiaan, mä haluan esittää, mulla oli pitkä lista vielä näitä, mitä ihmiset on kertonut niitä joko kirjoittamalla tai puheluissaan, tässä työssä siihen, että ollaan saatu neuvotteluissa eteenpäin näitä asioita, tuotu muille valtuutetuille tiedoksi näitä kokemuksia. Ja hyvä osoitus siitä, että olemme asukaslähtöisiä siinä, että kuunnellaan niitä ihmisiä ja tehdään sen mukaisia päätöksiä. Kiitos. Kiitos. Ja valtuutettu Kajava. Joo, kiitos. Eli me ollaan siis kyllä tässä sovussa mukana, mutta itse olin niin kun pidän yleensä tätä tähän asti toteutettua asuntopolitiikkaa epäonnistuneena, koska Länsiväyläkin tässä kirjoitti ansiakkaasti 1.6. kuinka Espoossa vain 6% uusista yksiöistä on omistusasuntoja ja myös Vantaalla sama osuus. Helsingissä on vähän paremmin onnistuttu, eli uusista yksiöistä 9% sentään omistusasuntoja. Tämä on mun nähdäkseni tämmöistä uuden kaupunkiköyhällistön tahallista synnyttämistä, koska kaikki tietää, että ne juoksevat menot on paljon pienemmät, sit kun sen omistusasunnon on saanut maksettua ja kun on vanhempi ja tarvitsee ehkä lääkekuluihin menoja ja muuta, niin se hyväksi, että siellä vuokraa ja asumiseen menee vuokralla asumiseen hirveästi kuluja. Ja nuoret tutkimusten mukaan Espoossakin toivoo ennen kaikkea omistusasuntoa ja niiden hinnathan sitten nousee, jos rakennetaan lähinnä vuokra-asuntoja, että vuonna 2020, niin joo, senhän mä sanoinkin jo. Eli mun mielestä meidän pitäisi nyt näihin
tontinluovutusehtoihin ja sitten näihin tontinvarausehtoihin, niin laittaa tuolla elinkeino- ja kilpailukykyjaostossa myös niin kuin tavan takaa semmoinen ehto, että kuin suuri osuus näistä uusista pienistä asunnoista pitäisi myydä niin kuin suoraan omistusasujille, että nyt tähän noin 90% menee asuntosijoitusyrityksille, jotka saattaa suoraan niin kuin ostaa puoletkin kerrostalon asunnoista sitten sijoitustarkoitukseen, niin kyllähän tämä nostaa pienten asuntojen hintoja. Ja tosiaan segregoitu, sitten suurpeltohan oli se Espoon alueesta, jos ei saa maalittaa, mutta se nyt on fakta. Niin siellä on eniten asutuista asunnoista vuokra-asuntoja, eli vain 15% on omistusasuntoja. Niin onhan tämä tietenkin epäonnistunutta alueellisesti tämä politiikka ollut, ja se on tietenkin meidän vastuulla. Kiitos. Ja valtuutettu Järvenpää. Arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat. Valitettavasti meidän ryhmä ei päässyt osallistumaan siihen seminaariin syystä, että Mika Poutalan kanssa oltiin hallitusneuvotteluissa ja Anterolla oli muita ongelmia, mutta kiitos kaikille, jotka ovat olleet neuvotteluissa ja olivat tehneet ja ohjelman olen lukenut ja sitä ihmetellyt ja jotakin sanomistakin ehkä olisi siitä, mutta ennen kaikkea se, mitä haluaisin nostaa esille, on se ihan hyvä, että on pantu se, minusta hyvä, että se 300 on näistä, kun pudotettu sitä tässä vaiheessa, koska vuokra-asuntoja edellä puhui Henna Kajava vuokra-asunnoista, ja nyt nimenomaan viimeisinä vuosina on rakennettu vain pieniä yksiöitä ja kaksioita. Ohjelmassa luki, että vuonna 2021 uusien asuntojen keskimääräinen neliömäärä oli 48 neliöä, kun se 6 vuotta aikaisemmin 15 oli 58 neliöä keskimäärin. Ja se on 10 neliöllä. Jos mietitään Espoossa lapsiperheitä tai että me pitäisi olla lapsimyönteinen kaupunki, niin kyllä perheasunnon yksiössä on varsinkin useamman lapsen kanssa hiukan tukalaa olla. Kaksiossa voi, itsekin olen lapsiperheenä asunut kaksiossa, mutta myös perheasunnoista on todella iso pula nyt tällä hetkellä. Ja siinä mielessä suunnan kääntäminen. Ne yksiöt on rakennettu, kaksiot on rakennettu. Olarilaisena siihen Olarin ja Suurpelon väliin on rakennettu todella isoja kolosseja, lisää nousee. Siinä on se alue siinä risteyksessä, niin siinä on just valmistumassa uusia korkeita kerrostaloja, joissa suurin osa on pieniä asuntoja. Ja se suurimmat asunnot siinä isossa, mikä on tämä tämmöinen liukumäki, tyyppinen, niin oli 54 neliöä muistaakseni silloin, kun se rakennettiin, niin oli suurin asuntokoko siinä koko isossa talossa. Toinen ongelma, joka tästä seuraa, on se, että semmoisista pienistä asunnoista, niissä asutaan vuosi, kaksi, kolme, eli semmoinen yhteisöllisyys tai niin kuin naapuruus, se kärsii, niin kuin, tai sitä ei pääse oikein kunnolla muodostumaan, jolloin niin kuin se asumisviihtyvyys kärsii nähdäkseni siitä. Tässä Kerolla puhuu pientaloasumisesta ja meidän Markkula puhuu myöskin ja pientaloasumista myös nimenomaan lapsiperheille ajattelisin, että olisi todella hyvä ja kun pokealueita rakennetaan, niin sinne olla mahdollisuus saada sitten siihen kaavoja ja tontteja. Nämä lähinnä nyt se segregaation estämisestä tuossa puhuttiinkin ja siinä mielessä monipuolinen asuminen eri puolilla Espoota on todella tärkeää. Ja se, että Espoo on kasvanut yli 8000 henkeä viime vuonna, ja jos se kasvu jatkuu, niin meidän koulu ja muut palvelut, päiväkodit ja koulutilat loppuu kesken, jos sama tahti jatkuu. Et me ei pystytä tarjoamaan sille asukkaille tulevaisuudessa palveluja. Et jotenkin niin kuin hallitummaksi saada tämä kasvu, niin sitä toivoisin. Niittykumpu on yksi esimerkki myöskin, missä on vähän liian tiiviiksi mun mielestä niin kuin rakennettu. Osin se on viihtyisäksikin saatu, mutta kiitos kaikille, jotka ovat olleet enemmän sen kanssa puhastelemassa kuin mitä meidän ryhmä pääsi tällä kertaa. Kiitos. Kiitos valtuutettu Uotila. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, itsekin osallistuin neuvotteluihin
istunnon verran ja tietysti myöskin vasemmiston valtuustoryhmän puolesta kiitän neuvottelijoita ja neuvotteluja vetänyttä Henrik Vuorosta hyvästä työstä ja kompromissi saatiin aikaa. En tätä lopputulosta analysoisi sen tarkemmin, mutta tuossa valtuutettu Kajavan puheenvuoron jälkeen tuli vaan tarve ihan muutama periaatteellinen juttu todeta. Se, että onko jossakin kaupungissa tai jossain kaupungissa paljon vuokra-asuntoja, niin se ei ratkaise sen kaupungin viihtyvyyttä, turvallisuutta tai elinvoimaisuutta. Ei edes suurpelto, vaikka siellä on paljon vuokra-asuntoja. Suurpelto on erittäin viihtyisä ja hieno kaupunginosa, kun sinne sisälle menee kävelemään. Minusta on turha leimata Suurpeltoa melkeinpä slummiksi sen vuoksi, että siellä on paljon vuokra-asuntoja ja pieniä vuokra-asuntoja. Olen täällä aiemminkin tässä valtuustossa sanonut monta kertaa, että sellainen kaupunki, joka ainakin muutaman kerran on äänestetty Euroopan hienommaksi ja viihtyisemmäksi kaupungiksi, Viini. Viinissä ei ole käytännössä omistusasuntoja ollenkaan. Ja se on saanut Euroopan hienomman kaupungin tittelin. No toinen asia on se, että pienet ja isot asunnot. Se on vähän niin kuin auto, että kaikki haluaisi ajaa kyllä hienolla Audilla, mieluummin hybridillä tai jollain. Mutta se on myös rahakysymys tuo asuminen. Puhutaan sitten vuokra-asumista tai omistusasumisesta, niin kaikilla ei ole samanlaisia edellytyksiä maksaa korkeita vuokria isoista asunnoista tai korkeita hintoja isojen asuntojen ostamisesta. Meillä on paljon pienipalkkaisia työntekijöitä niin julkisella puolella kuin yksityiselläkin palvelupuolella. Ei sieltä Alepan kassalta kerätä kovin herkästi sellaisia tuloja, joilla niitä isoja hulppeita mieluummin pientaloja ostettaisiin mieluummin mahdollisimman läheltä vielä keskustaa. Eikä niillä palkoilla myöskään kovin herkästi makseta kovin kovia vuokria. Lähdetään, hyvät ystävät, siitä, että arvostetaan kaikkia asumisen muotoja, kaikkia asuntojen hallitsemistapoja ja kaikkia asuinalueita. Yleensä ihmisillä on se taipumus, että kun niitä mennään kysyä, että tykkäätkö asua tällä alueella, niin kyllä ihmiset yleensä löytävät enemmän hyviä puolia kuin huonoja puolia siitä omasta asualueesta, ja kunnioitetaan sitä. Repliikki, valtuutettu Kajava. Joo, kiitos. Eli lähdetään taas faktoista liikelle. Eli tutkimusten mukaan uusille alueille täällä Espoossa, jotka on tällaisia vuokratalovaltaisia, niin hakeutuu vähemmän koulutettuja, pienempituloisia ja maahanmuuttajia selvästi enemmän kuin kaupunkien muille alueille. Eli kyllä sillä asunnon omistusmuodolla, tai siis onko se vuokrava omistus, niin se profiloi sitten erilaiseksi sitä aluetta. Kiitos. Repliikki, valtuutettu Hyrkkö. Kiitos, puheenjohtaja. Halusin vain kiittää valtuutettu Uotilaa minusta tärkeästä puheenvuorosta. On olennaista minun mielestä, että me valtuutut täällä emme ikään kuin ala asettaa espoolaisia jotenkin jonoon paremmiksi ja huonommiksi tai erottelemaan heitä tulotason tai asumismuodon perusteella sanoen, että joillain se on hieman parempaa kuin toisilla. Ne pienituloiset, vähemmän koulutetut espoolaiset ovat aivan yhtä lailla espoolaisia kuin kuka tahansa muukin. Ja meidän tehtävä on tietenkin pyrkiä varmistamaan, että me rakennamme ihan kaikille hyvää kaupunkia ja hyvää asumista, riippumatta siitä, että onko mahdollisuuksia tai myöskään halukkuutta esimerkiksi omistusasumiseen. Toivon, että me emme täällä maalaisi sellaista kuvaa, että vuokra-asuminen olisi jotain ihan kamalaa. Vuokra-asuminen voi olla vallan viihtyisää, se usein sitä onkin. Ja tietenkin me täällä teemme kaikkemme, jotta kaikki espoolaiset asuinalueet voisivat olla hyviä ja mukavia paikkoja asua. Ja puhujalistalle valtuutettu Vehmanen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. En ollut alun perin ajatellut puhua tästä asiasta, vaikka kyseessä onkin yksi lempiteemoistani, koska tämä neuvotteluratkaisu oli mielestäni niin hyvä, mutta halusin nyt kuitenkin tulla puhumaan, kun tämäkin keskustelu kääntyy tähän pienten asuntojen kritiikkiin ja vuokra-asuntojen kritiikkiin, mitä valitettavasti Espoossa tosi usein nähdään. Ja halusin tulla puolustamaan erityisesti pieniä asuntoja. Kiitos myös valtuutetuille Uotila ja Hyrkkö hyvistä puheenvuoroista äsken. Ne olivat tärkeät ja on samaa mieltä.
Mutta haluaisin muistuttaa meitä kaikkia, että asumisen tarpeet ja asumiseen käytettävissä oleva rahamäärä vaihtelee tosi paljon eri elämäntilanteissa. Se metron varteen kompaktiin asuntoon muuttanut sinkku, vaikka minä itse muutama vuosi sitten, voi aika nopeasti löytää itsensä erilaisesta elämäntilanteesta, missä katsellaan vaikka sitä espoolaista pientaloa. Ja siksi meidän pitää huolehtia siitä, että Espoossa on kaikenlaisiin elämäntilanteisiin sopivia asuntoja riittävä määrä, eikä niin, että joihinkin elämäntilanteisiin sopivien asuntojen rakentamista rajoitetaan. Siksi olen itse tosi tyytyväinen, että tässä neuvotteluratkaisussa torjuttiin tämä kaavatasoinen asuntojen koon ja huoneistojakauman ja vastaava sääntely, koska se olisi ollut erittäin huono asia. Monelle ihmiselle pienehkö asunto hyvällä sijainnilla on ehdottomasti järkevin asumisen tapa. Tähän kuuluu opiskelijat, työuraa aloittelevat nuoret tai sellaiset, joilla on kakkosasunto työn takia pääkaupunkiseudulla, mutta lisäksi tällaisista hyvien kulkuyhteyksien varrella olevista esteettömistä asunnoista on paljon kysyntää esimerkiksi ikäihmisten parissa tai tällaisten vaikkapa sinkkujen, joiden lapset on muuttanut pois kotoa eikä kodilta tarvita paljon neliöitä, kun aikaa vietetään paljon vaikkapa kesäasunnolla. Yksiöt ja kaksiöt on erityisen tärkeitä nuorille ensiasunnon ostajille, joiden budjetti harvoin taipuu suureen neliömäärään. Ensiasuntojen ostajien keski-ikä on jatkuvasti noussut ja nykyajan parikolmekymppisillä harvoin on varaa ostaa ensimmäiseksi omistusasunnoksi mitään suurta perheasuntoa, vaan ensimmäinen kämppä saattaa olla yksiö tai kaksio ja sitä sitten päivitetään suurempaa siinä vaiheessa, kun tulot kasvaa ja parisuhde ja perhetilanne muuttuu. Ensiasunnon ostaminen on koko ajan vaikeampaa ja siitä ei pidä tehdä entistä vaikeampaa siten, että pienten asuntojen saatavuutta rajoitetaan. Meillä jokaisella on omanlaiset asumisen unelmat ja mun mielestä on tärkeää, että Espoo mahdollistaa mahdollisimman monenlaisten asumisen unelmien toteutumisen. Tässä samassa yhteydessä mainitsen vielä, mä olin tehnyt valtuustoaloitteen tästä ARA-tuotannon vuokratukien avaamisesta ja se on täällä myöhemmin listalla ja haluan kiittää hyvästä vastauksesta ja kiinnittää huomiota siihen, että sen vastauksen mukaan valtion tukeman vuokra-asuntotuotantoon osoitettujen tonttien ja vastaavien markkinahintaisten tonttien välinen ero vuokratuloissa on noin 4,5 miljoonaa euroa vuonna 2023 ja suurin osa tästä muodostuu Espoon asuntojen kohteista. Tämä on tosi hyvä, että me saatiin tämä tieto, arvostan tätä selkeää vastausta ja nyt pystytään tämänkin tiedon myötä tekemään entistä faktapohjaisempaa asuntopolitiikkaa Espoossa. Kiitos. Kiitos ja keskustelu on päättynyt diskussionen avslutat. Ja under diskussionen har ledamot Partanen understött av ledamot Kusenina framställt en hemställan med nummer 8,1. Keskustelu kuluessa valtuutettu Partanen valtuutettu Kuseninan kannattamana tehnyt toivomusehdotuksen, joka on jaettu numerolla 8,1. Onko selostus oikein? Eredo Jörösen Ritti. Näin. Voidaanko toivomus hyväksyä yksimielisesti? Hyväksytään se ja muuten esitys hyväksytään neuvottelutuloksen kaupunginhallituksen esityksen mukaisesti. Sitten asia 9, Turvesuon ristiasemakaavan muutoksen hyväksyminen. Avataan keskustelu. Näkyykö siellä puheenvuoropyyntö? Valtuutettu Katainen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, halusin tulla kannattamaan tämän asemakaavan muutoksen hyväksymistä. Huomasin, että siellä on järjestelmään jätetty hyvin erilainenkin kannanotto, niin siihen liittyen. Ensinnäkin tähänhän kaavamuutoksen taustalla on hanke rakentaa lisää mailapelikapasiteettia Espooseen, jota olemme täällä valtuustossakin kovasti toivoneet. Teimme valtuustokysymyksen lokakuussa 2021 muun muassa valtuutettu Löyttöniemen kanssa ja 28 muutakin valtuutettua oli siinä tukemassa. Todettiin silloin, että Espoossa on kovasti mailapeliharrastajia ja muutenkin pääkaupunkiseudulla suosio suurta ja kenttävuoroja vaikea saada. Ja tähän niitä nyt sitten on
rakentumassa tämän hankkeen myötä, ja on hienoa, että saadaan lisää kenttäkapasiteettia ja muutenkin liikuntatiloja Espooseen. Tämä on hyvä hanke, tässä on myös useita seuraajia mukana, ja tiedän, että siellä ainakin yhdessä ryhmässä on vähän tähän sijaintiin liittyviä huolenaiheita, niin siihen muutama ajatus. Tämä uusi hankehan sijoittuu tähän Tapiolan golfkeskuksen viereen ja toimivat yhteistoiminnassa ja on monenlaisia synergiaetuja siinä saatavissa. Tästä on myöskin tehty tästä alueesta luontoselvitys vuonna 2013 ja sitä on täydennetty lausunnolla 2021 ja siellä on todettu, että ekologiset yhteydet eivät katkea ja muutenkin nämä selvitykset ja niissä tehdyt havainnot on huomioitu suunnittelussa ja erityisesti kiinnitetty huomioon hulevesien hallintaan, mikä on tällä alueella tämmöinen erityistä huomioon vaativa asia. Ja todetaan vielä sekin, että ei vaaranna Muolaan suota, joka siinä lähellä on. Ja jos ajattelee, mitä tällä alueella on aikaisemmin ollut, niin siellä on muuntamoja, varastotiloja ynnä muuta, joka ei niin silmää hivele. Eli tässä kyllä alueen ilme kohenee ja virkistysmahdollisuudet laajenee entisestään. Eli hyväksytään tämä kaavamuutos, niin pääsee hanke eteenpäin ja saadaan espoolaiset liikkumaan. Kiitos. Kiitos, valtuutettu Nevanlinna. Kiitos, puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut. Tämä asemakaavan muutoksen takana oleva hanke on hyvä ja kannatettava. En itse usko, että kukaan täällä erityisesti haluaisi vastustaa urheiluhallien rakentamista Espooseen, kun tiedetään, että niille on tarvetta ja käyttäjiä. Kuitenkin tässä asemakaavaehdotuksessa on monia ongelmia, joiden vuoksi vihreät on vastustanut sen hyväksymistä kaupunkisuunnittelulautakunnassa ja kaupungin hallituksessa ja esittänyt, että hankkeelle osoitettaisiin kiireellisesti rakentamiselle paremmin soveltuva paikka. Semmoinen voisi löytyä esimerkiksi Tapiolan urheilupuiston pohjoisosasta. Tästä kaavasta annetuista hyvin kriittisistä lausunnoista ilmenee, että rakentaminen sijoittuisi maakunnallisesti tärkeän Kräsänojan uomasta alkavan ja Pohjois-Leppävaaraan päättyvän ekologisen yhteyden ja sen katkoskohdan päälle. Espoon ympäristönsuojelu pitää lausunnossaan tämän yhteyden heikentämistä vakavana asiana ja toteaa, lainaus, uudella rakentamisella ei saa entisestään heikentää ekologisia yhteyksiä, vaan on pyrittävä korjaamaan aikaisemmin tehtyjä toimimattomia maankäytön ratkaisuja. Ja nyt me olemme tekemässä, jos tämä kaava hyväksytään, juuri päinvastoin. Rakentamisen myötä tältä alueelta poistuisi aika laajasti ennallistamiskelpoista kosteikko- ja suoelinympäristöä. Eli tässä olisi siis niillä valtuutetuilla, jotka ovat huolestuneita Espoon soiden tilasta, hyvä paikka turvata aivan kunnollinen suo sinne rakentamisen sijasta. Tämän hankkeen haitallinen ilmastovaikutus on suuri, kun paksun turvekerroksen hiilivarasto menetetään. Lisäksi tällä rakentamisella voi olla negatiivisia vaikutuksia turvesuonnevan tulevalle luonnonsuojelualueelle, kun tämä alueen vesitalous muuttuu. Ja arvioiden mukaan hulevesien hallinta tällä alueella on poikkeuksellisen vaikeaa. Tämän kaavanmuutosalueen luontoselvitys on 10 vuotta vanha ja sitä on päivitetty ainoastaan luontolausunnolla, joka tehtiin hyvien tapojen vastaisesti lokakuussa, jolloin luontoarvojen havaitseminen voi olla jopa mahdotonta. Tämä on Espoon ympäristönsuojelun lausunnosta. Eli voidaan todeta, että kaavaratkaisu ei perustu kovin luotettaviin ja ajantasaisiin luontoselvityksiin. Nykyinen asemakaava on vuodelta 1991, mutta se ei ole toteutunut. Alue on rakentamiseen erittäin huonosti soveltuvaa suota, jossa kustannukset karkaavat helposti. Olen käynyt keskusteluja tämän hankkeen edustajan kanssa hyvässä hengessä ja olen vakuuttunut siitä, että tämän tärkeän ekologisen yhteyden ja toisaalta luontoarvojen turvaamisen, kuten myös hankkeen onnistumisen kannalta paras ratkaisu olisi etsiä sille uusi paikka siitä huolimatta, että hallien viivästyminen on tietysti ikävää. Katson, että on olemassa riittävän painava perustelut hylkäämiselle. Ja siis esitän kaavamuutoksen hylkäämistä kokousjärjestelmään kirjatuin perustelun. Kiitos. Kiitos. Repliikki kaupunginhallituksen puheenjohtaja Vuornos. Joo, kiitos arvoisa puheenjohtaja tähän hankkeen siirtämiseen, ettei jää väärinkäsityksiä, niin sellaista vaihtoehtoa ei tosiasiassa ole.
Et mikäli rakennushankkeelle osoitettaisiin joku toinen paikka, niin silloin suunnittelu lähtisi täysin alusta ja uskoisin, että olemassa olevia suunnitelmia voitaisiin hyödyntää hyvin rajallisesti. Et tämmöiset hankkeet on aina erittäin paikkasidonnaisia ja mikäli kaava hylätään, niin hanke kyllä palaa aika lailla lähtöruutuun ja viivästyy vuosilla. Ja puhujalistaan valtuutettu Elo Tiina. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Tulin tänne kannattamaan valtuutettu Nevanlinnan tekemää hylkäysesitystä. Perustelut tulivat kattavasti käytyä läpi tässä Nevanlinnan puheenvuorossa, en käy niitä tässä toistamaan. On todella valitettavaa, että sinänsä hyvä ja tarpeellinen hanke on elinkeino- ja kilpailukykyjaoston päättämän suunnitteluvarauksen myötä sitä alettu valmistella tähän paikkaan, suunnitella tähän paikkaan, ja hanke on nyt sitten näin pitkälle mennyt, vaikka on käynyt näistä lausunnoista ilmi, että se on luontoarvojen kannalta varsin ongelmallinen, ja itsekin näen, että parasta olisi, jos tälle hankkeelle voitaisiin vielä etsiä ja löytää toinen paikka. Kiitos. Ja valtuutettu Löyttyniemi. Hyvä puheenjohtaja ja valtuutetut ja muut läsnäolijat. Kuten todettua, urheiluhalleille on kysyntää Espoossa. Ja kun näin isoa hanketta käsitellään, ei voida olla ottamatta huomioon laajemmin kaupunkikaavaa ja tennis- ja palloiluhallien tilannetta lähialueilla. Ja näille palveluille on kysyntää ja niitä on mielekästä asukkaille tarjota, kuten monesti jo todettu. Ja tämä mahdollisimman optimaalisesti ympäristön ja kaupunkiluonnon kannalta. Näistä muista hallihankkeista vielä muutama sana. Eli Tapiolan keskustassa sijaitsee Tapiolan tennispuiston halli, jota juuri valtuutettu Kataisen kanssa ollaan puolustettu. Ja se on toimiva halli, jatkuvasti käytössä, sekä ulko- ja sisäkentät, lähinnä ulkokentät tietenkin keväästä syksyyn. Nyt kaupungin ja halliyhtiön välillähän on sovittu, että vuoden 2028 loppuun mennessä hyväkuntoinen halli puretaan. Ja se on hyvä, että tässä asiassa on nyt vihdoinkin selkeys, mutta on silti todella sääli, jos halli puretaan, sillä nämä tenniskentät luo puutarhakaupungille ominaista fiilistä. Niistä tykkää alueen asukkaat, nekin, jotka eivät sitä tennistä pelaa, ja se sijaitsee hyvien yhteyksien päässä. Rakennusten purku ja uusien rakentaminen on tosi kuormittavaa toimintaa, ja siitä meidän olisi syytä pidättäytyä tässä kaupungissa. Tähän Tapiolan urheilupuistoon Esport Areenan lähelle kaavailtua mailapeluhallia ehdotettiin kaupungille 6 eri urheiluseuran toimesta. Siinä oli mukana siis squash ja sulkapallo ja tennis. Ja edelleen luontoarvojen liikenteen kannalta urheilupuisto olisi Turvesuon ristiä järkevämpi paikka ja on harmillista, että hanke ei ole edennyt. Ja ymmärrän kyllä kaikki kaupunginhallituksen puheenjohtaja Vuornoksen kommentit tästä, mutta silti se olisi toivottavaa, että tähän päästäisiin. Ja lopuksi totean, että on kuitenkin merkille pantavaa, että tämä Turvesuon ristin hallihanke on pyrkinyt huomioimaan tätä hulevesihaastetta, eli se rakennus on sijoitettu uudestaan. Ja samoin olennaista on myös se energiankäyttö, jota sitäkin on pyritty tekemään mahdollisimman vähän kuormittavaa. Ja näin vaan toteaisin, että näin pitää menetellä ihan jokaisessa meidän kaupunkiin tulevassa uudessa tai perusparannettavassa kohteessa. Kiitos, valtuutettu Järvinen. Arvoisat valtuutetut, nyt hyväksyttävänä oleva kaava liittyy liikuntakeskuksen rakentamiseen ja laajentamiseen alueella, jolla tällä hetkellä sijaitsee varikko, jätevesipumppaamo ja betoniasema. Tien toisella puolella on entinen kaatopaikka, nykyinen golfkenttä. Vastapäätä risteyksessä on Predis-kauppakeskus. Muutamien satojen metrin päässä kulkee Turun väylä. Se muuten katkaisee myöskin sen niin sanotun ekologisen yhteyden sinne pohjoiseen. Espoon kasvava ihmisten kaupunki, jossa tarvitaan ihmisten asuntoja ja palveluja. Tämä nyt kaavoitettava tontti soveltuu tähän erinomaisesti. Hyvien autoyhteyksien varrella sijaitsevat urheilu- ja virkistyspalvelut, vieläpä tällä kertaa yksityisin voimin toteutettuina, ovat tärkeä tervetullut lisää Espoon liikuntapaikkojen tarjonta. Espoossa on lähiluontoa, josta meidän on pidettävä huolta. Se on tärkeää meidän asukkaiden viihtyvyydelle ja asumiselle. Varmasti joka ikiseltä ihmisten tarpeisiin kaavoitettavalta alueelta
on löydettävissä erilaisia luontoarvoja. Mutta jos me Espoossa keskitymme kritiikittömästi vain niihin, emmekä ymmärrä priorisoida asukkaidemme, ihmisten, espoolaisten tarpeita. Kaupungillamme ei ole tulevaisuutta. Kiitos. Ja ilmeisesti repliikki valtuutettu Markkula. Niin, puheenjohtaja, haluaisin korostaa kyllä sitä, mitä Järvinen tuossa sanoi, että tämä on hyvin laaja kokonaisuus. Silloin pitää ajatella kaikkea, mitä Tapiolassa ja Laajalahdessa jo on, ja miten myös tämä golfkenttä tästä etenee, miten se ostoskeskus voi tästä saada lisäboostia, ja koko Laajalahden laaja asukasalue. Ja edelleen tässä, vaikka valtuutettu Löyttyniemi käyttikin sanaa, että on päätetty, että se puretaan Tapiolan, Tennis Tapiolan halli siitä, Tapiolan ihan ydinkeskusten, niin sellaista päätöstään ei ole tehty. Siellä on vaan se, että vuokrasopimus on siihen mainitsemaasi ajankohtaan saakka voimassa, ja meillä on mahdollisuus jatkaa sitä edelleen. Mutta tämä turvaa sen, tämä hallikokonaisuus turvaa, että näitä palveluja meillä Espoossa kysyntää vastaavasti on entistä parempi. Sitten ilmeisesti valtuutettu Kauste on yrittänyt pyytää repliikkiä. Ole hyvä. Kiitos, puheenjohtaja. Yritin tosiaan, meni ihan juntturaan tuo. Joo, ehkä halusin valtuutettu Järvisen puheenvuoron hieman kommentoida. Hän sanoi, että hyvien liikenneyhteyksien päässä. Mä asun tässä hallin lähellä, ja ne hyvät liikenneyhteydet tosiaan on, jos sulla on yksityisauto, mutta millään muulla sinne ei juurikaan helposti pääse. Ja itse nyt esitän tämmöisen Kainon mielipiteen tässä ja toivomuksen repliikin myötä, että jos ja kun tätä hallia ruvetaan rakentamaan, niin siinä lähellä on se uusi turveradan tie, ja siinä on kaiverrettuja bussipysäkit, että saataisiin jonkinnäköinen bussiyhteys raideliikenteiden varrelta, joka helpottaa sitten se hallille tuloa myös heidän osalta, jolla ei sitä omaa autoa välttämättä ole. Kiitos. Ja sitten puhujalistalle valtuutettu Uotila. Niin, arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, ensinnäkin niin kiitos valtuutettu Kauste tärkeästä huomiosta. Eli kun puhutaan liikenneyhteyksistä, niin kyllä niiden pitää pitää sisällään silloin hyvät joukkoliikenneyhteydet. En millään tavalla vähättele niitä valtuutettujen Elo ja Nevanlinna puheenvuoroissa ja tässä hylkäysehdotuksessa olevia luontoasioita. Ne on vakavia, mutta toisella puolella mitallia on kyllä tämä huutava tarve tällaisille liikuntatiloille. Täällä ainakin valtuutettu Markkula ja Jouni Särkijärvi muistavat sen vaiheen, kun VG-talosta alettiin tekemään taidemuseota. Siellä oli satoja ja satoja salibändin pelaajia, ja silloin käytiin keskustelua, että sitä muutosta ei saa tehdä ennen kuin salibändin pelaajille, silloin puhuttiin enemmän sählystä, saadaan korvaavat tilat. No, ne korvaavat tilat saatiin lähinnä Esport Centerin toimesta Tapiola urheilupuistoon. Nyt meillä on lähivuosina, riippuen tietysti siitä, miten nopeasti Kera-hanke etenee, samanlainen haaste. Ketkä teistä on käynyt Kera-halleilla katsomassa sitä säpinää, mitä siellä mailapeleillä tehdään aamusta iltaan, sadat harrastajat. Ja siinä vaiheessa, kun ne Keran hallit joudutaan Keran rakentumisen myötä ottamaan pois näiltä harrastajilta, niin me tarvitaan joka ainoa neliö liikuntatiloja, mailapelitiloja tässä kaupungissa, ja sekään ei tule riittämään. Että ei tule riittämään se, että tämän hankkeen tilalle löytyisi joku paikka, vaikkapa Tapiola urheilupuiston pohjoislaidasta tai jostain muuta, vaan lähivuosina Keran rakentumisen myötä niin tarve tulee jatkumaan, ja meillä on uusia haasteita, löytääksemme uusia vaihtoehtoisia tiloja sitten harrastajille, kun kerahallit poistuvat tilapäistä käytöstä. Repliikki, valtuutettu Lahtinen. Kiitos, puheenjohtaja. Uotila tuossa ansiokkaasti muistutti sitä, että mitä toimintoja Keran halleilla on, mailapelit mukaan lukien, mutta haluan vielä tähän lisätä jatkeeksi, että mailapelien lisäksi siellä on myös ampumarata, joista on valtava pula pääkaupunkiseudulla, ja joka olisi hyvä myöskin ottaa huomioon, kun näitä korvaavia paikkoja haetaan. Joo, aletaan mennä jo melko kauas aiheesta, että jos otetaan kerahalleista joskus toista keskustelua. Valtuutettu Partanen. Kiitoksia. Minunkin oli tarkoitus ottaa repliikkipuheenvuoro, mutta onnistuin sähläämään. Oikeastaan tuohon Järvisen kommenttiin. Mielestäni
siinä puheenvuorossa annettiin tuosta alueesta varsin yksipuolinen kuva. Täällä on aikaisemmin puhuttu, ikään kuin tässä vain lisättäisiin liikuntaharrastamisen mahdollisuutta, mutta samallahan tässä myös heikennetään liikuntaharrastamisen mahdollisuuksia, mutta vaan eri liikuntalajin, eli kävelyn ja juoksun. Siinähän menee virkistysreitti, se on osa sitä Mankkaan aika toimivaa ja mukavaa kävely- ja juoksulenkkipolkua, ja se, minkä takia se on kauhean viihtysä siellä asuville asukkaille, on se, että siinä on metsää ympärillä, ja sitä metsäaluetta on heikennetty jo aikaisemmin. Siinä, vaikka kuinka puhutaan, että kaatopaikasta tehtiin golfkenttä ja se ikään kuin paransi aluetta, niin se myös ikään kuin heikensi sitä metsän tuntua, mikä siellä lenkkipoluilla on aikaisemmin ollut. Ja tämä hanke nyt vähentää sitä metsää entisestään. Siinä mielessä ollaan niin kuin yhtä mieltä siitä, että mailapelihalleja ja harrastamisen mahdollisuuksia tarvitaan lisää, ja on totta, että kerrasta niitä on nyt poistumassa, mutta erimielisyyttä on siitä, että mille tontille sitä pitäisi lisätä. Kiitos. Ja repliikki, valtuutettu Järvinen. Kiitos. Kovin harmillista, jos valtuutettu Partanen näkee, että annoin alueesta kovin yksipuolisen kuvan. Pikemminkin yritin kuvata sitä, että kuinka juuri tälle alueelle, sen Turesuoristin ympärille, on rakentunut hyvin monenlaisia espoolaisia, erityisesti autoilevia espoolaisia palvelevia hyviä palveluita, kuten golfkenttää, tätä kauppakeskusta ja vastaavaa. Ja tämä liikuntapaikka nimenomaan autoileville espoolaisille on erittäin tervetullut lisä, ja niitä meillä on paljon. Ja Kausteelle toteaisin, että minä puhuin autoilumahdollisuuksista, autoiluyhteyksistä. Kiitos. Valtuutettu Löyttyniemi. Kiitos, puheenjohtaja. Mä oon nyt vasta 2 vuotta istunut täällä valtuustossa, mutta sen verran hidas hämäläinen, että yhtäkään repliikkipuheenvuoroa mä en ole vielä pitänyt, että pitää aina kiivetä tänne pönttöön. Ilahdutti kuulla, mitä valtuutettu Markkula sanoi, ja mun mielestä se on hyvä kuulla, että me ei niin kuin kaikkia päätöksiä betonoida lopullisesti. Tosin tennispuiston suuntaanhan on annettu hyvin vahvasti ymmärtää, että sitten se varmasti kyllä puretaan, ja siihen on varat halliyhtiön suunnalta jo varattu, mutta se olisi tosi ilahduttavaa kuulla, koska uskon, että kaikki Tapiolan asukkaat ja mäelläpeliä harrastajat tykkäisi sen hallin jatkuvuudesta, samoinkin kun se on oikein hyvässä kunnossa. Mutta mukava kuulla. Keskustelu on päättynyt. Diskussionen avslutat. Ja keskustelu aikana on tehty hylkäysesitys valtuutettu Nevanlinna, jota on kannattanut valtuutettu Tiina Elo. Ja meidän pitää siis äänestää kaupunginhallituksen pitäisikö laittaa kellot, kun täällä on salista poissa joku. Kaupunginhallituksen ehdotuksen kannalla olevat äänestävät jaa, ja valtuutettu Nevanlinnan ehdotuksen kannalla olevat äänestävät ei. Desom understöder stastydelsen förslag röstar jaa, desom understöder ledamot Nevanlinnas förslag röstar nej. Ja äänestys alkaa, omröstningen börjar. Äänestys päättyy. Ääniä on annettu yhteensä 75, 59 jaa, 14 ei, tyhjiä 2. Eli kaupunginhallituksen esitys on voittanut asiaan loppuun käsitelty. Sitten mennään asiaan numero 10, äären tie. Maarin kulma, asemankaavan muutoksen hyväksyminen.
Avataan keskustelu. Diskussioon. Saanko aina vedettyä sen puheenlista esiin? Ei pyydettyjä puheenvuoroja. Keskustelu on päättynyt ja asia esityksen mukaisesti päätetty. Sitten mennään asiaan yksityistä tietäjän kulma-asemakaavan muutokseen sekä maankäyttösopimuksen ja esisopimuksen hyväksyminen. Avataan keskustelu. Ei näy. Ilmeisesti ei ole puheenvuoropyyntöjä. Hitaasti toimii kone täällä. Keskustelu on päättynyt. Diskussionen avslutad ja kaupunginhallituksen ehdotus on hyväksytty yksimielisesti. Starstyrelsen förslag enhällig godkännas. Näin. Ja sitten otetaan päästä eteenpäin. Asia 12. Espoon kaupunkiradan toteuttamista ja rakentamissuunnittelua koskevan sopimuksen hyväksyminen. Tähän meille oli tulossa esittelypuheenvuoro lyhyesti. Olli Isotalo, ole hyvä. Ja arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, muutama sana tästä kaupunkiradasta pyydettiin sanomaan ja lyhyen esittelyn on tästä pitää. Kaupunkirata on jatkoa tälle Leppävaaraan jo ulottuvalle kaupunkiradalle. Leppävaarahan tämä kaupunkirata valmistui 2021 ja katsotaan mitä Leppävaaralle on tapahtunut sen jälkeen, kun kaupunkirata sinne saatiin, niin sehän on ollut meidän yksi vetovoimaisimmista, ehkä jopa vetovoimaisin yritysalueemme ja voimakkaasti kasvanut kaupunkikeskus. Se on oikeastaan niin kuin vienyt sitä paikkaa, kun siellä on ollut asemakaavat valmiina, ja se on voimakkaasti imennyt yrityksiä ja myös asuntorakentamista. Ja nyt koitetaan sitten tällä Leppävaaran kehittymisellä ja uusilla asemakaava- ja keskusta-ajatuksilla saada sille lisää boostia vielä. Tämä kaupunkirata, radassa on tarkoitus erottaa tämä kaukojunaliikenne omalle radalleen tästä lähiliikenteestä. Tällä hetkellä se kaukojuna tekee sen aukon siihen kapasiteettiin, eli aikataulutukseen, ja tämä rajoittaa sitä lähijunaliikenteen kasvua tällä välillä tuolta Kauklahdesta Leppävaaraan asti ulottuvalla vyöhykkeellä. Ja ajatuksena on myös se, että tämä mahdollistaa tämän rantaradan lähiliikenteen kehittämisen, ja tämä on myös edellytysinvestointi sille, että Turun suunnan junarataa, tätä Turun tunnijunaa voidaan kehittää. Jos tätä ei synny, niin tätä Turun tunnijunaa ei päästä tekemään. Vastaavan näköinen edellytyshanke Turun tunnijunalle on Turun päässä kupittaa ratapiha järjestetty. Tämä ei ole tarkoitus nyt tähän kaaviokuvaan lähteä puhumaan. Tässä katsotaan ikään kuin pohjoisessa tätä rataa, että näissä ratasuunnitelmissa se itä on tuolla vasemmalla ja länsi on oikealla, pohjoisen suunnasta katsotaan. Ja tässä koetaan vain kuvata sitä, miten nämä itse ratajärjestelyt ja laiturit tässä menee. Tässä tehdään aika paljon järjestelyitä ja sitten tänne on piirretty myös tuommoinen oranssi viiva, joka kuvaa sitä, miten tämä kevyen liikenteen rantaradan baana myöskin menee tässä tämän suhteessa tähän rataan, eli se ylittää sen parissa kohtaa. Siellä välissä on tuo Kauniainen, mistä Kauniainen hoitaa sitten itse tuon puuttuvan palasensa. Hieman tästä kaupunkiradan historiasta. Tämähän on aika pitkään valmistelussa ollut hanke. 2001 alkaen, koko 2000-luku siis valmisteltu.
ja tämä Espoon kaupunkirata, kun tässä katsotte näitä vuosilukuja, niin näitä on veivattu aika pitkään, ja kun tämä vihdoin saatiin tämä Espoon kaupunkiradan ratasuunnitelma valmiiksi tuolla 2015, niin ratasuunnitelmahan on voimassa 4 vuotta, ja sitä voidaan jatkaa sen voimassaoloa, niin meillä oikeastaan oli tilanne, että 2023, eli tänä vuonna ratasuunnitelman viimeinen voimassaolopäivä olisi koittanut, ja sen jälkeen sitä ei olisi enää voitu uudistaa, vaan sen jälkeen olisi ollut pakko lähteä tekemään ihan alusta asti uutta ratasuunnitelmaa. Tämä on ollut pitkään meillä myös MAL-neuvotteluissa agendalla, ja kun tämä vihdoin viime kerralla saatiin aikaiseksi samaan aikaan, kun tämä Turku sai sitten omassa MAL-suunnitelmassa sitä kupittaa ratapihajärjestelyt, niin tämä päästiin tämän kanssa eteenpäin. HSL:hän on koko ajan kipuillut myös tämän junaradan kapasiteetin kanssa. Sieltä loppuu niin junat, mutta myös se ratakapasiteetti. Juniahan ei kannata tilata lisää, jos ei ole ratakapasiteettia. Ja kummastakin on ollut pulaa, ja tämän hankkeen on tarkoitus turvata se, että tulevina vuosina myöskin tälle kaupunkiradalle saadaan kapasiteettia lisää junien muodossa. No, se vaatii myös sitä varikkoinvestointia, ja se tulee sitten omana hankkeenansa, ja se ei ole tässä nyt vielä kysymyksessä tämän kaupunkiradan kanssa. Sinänsä tämä kaupunkiradan liikennöinti ei vaadi vielä sitä varikkoa, vaan kaupunkirata voidaan lisätä tätä kapasiteettia tämän kaupunkiradan kanssa ilmankin sitä varikkoa, mutta sitten se varikon puutos rupeaa vaikuttamaan siihen, että meillä ei ole tarpeeksi kalustoa, jos tästä vielä sitten liikenne kasvaa. Tässä on nyt merkitty sitten kursiivilla nämä 4 viimeistä palleroa, jotka tässä näkyvät. Eli tänään ollaan tuossa 12. päivä kesäkuuta 2023 tilanteessa hyväksymässä tätä sopimuksen muutosta, missä näihin kustannusnousuihin vastataan. Ja tavoite on se, että vuonna 2023 kesällä, eli tänä kesänä, saataisiin urakkatarjouspyynnöt ulos, ja niissä saataisiin sitten urakkatarjoukset, jotta me tietäisimme, mikä se todellinen kustannuskehys tälle hankkeelle rupeaa olemaan, ja päästäisiin tämän kanssa liikkeelle. En ihan näin paljon tätä tekstiä tässä rupea kalvota lukemaan. Tämä on siis nykyisen voimassa olevan MAL-sopimuksen mukaan sovittu niin, että valtio 50, kunnat 50 ja kuntien osuus 50% tästä sopimuksesta jakaantuu Espoon ja Kauniaisten kanssa niin, että Espoo vastaa tästä kokonaisuudesta 40% ja Kauniaiden 10% osalta, ja sillä tavalla saadaan 50 täyteen. Tuossa nyt on jaettu se 80-20 systeemillä se 50%, mutta se siis menee 40 ja 10. Ja tämä neuvottelu, mitä tässä on sitten tästä itse kustannusnoususta käyty, on lähtenyt siitä, että kun kaikki osapuolet silloin MAL-sopimuksessa ilmoittivat, että yhtään ei anneta tähän lisää rahaa, ja kun kaikki ovat sen ilmoittaneet, ja sitten tuli yllättäen nämä ennakoimattomat kustannusnousut, jotka johtuvat tästä koronan ja varsinkin Venäjän hyökkäyssodan vaikutuksista, niin nyt sitten neuvottelutuloksena on päädytty tulokseen, että valtio ottaa hieman enemmän kuin se 50, joka tulee siis siitä neuvotteluajatuksesta, että kun Kauniainen ei halunnut lähteä lainkaan nostamaan lisää rahaa, niin heidän toteutettavakseen siirrettiin Kauniaisissa tämä liityntäpysäköintilaitos, ja se poistettiin tämän hankkeen kustannuksista, ja myöskin se valtion osuus, mikä siihen oli osoitettuna, siirrettiin tälle hankkeelle. Se hieman nostaa valtion kustannusta tässä kohtaa tästä prosenttijaosta. Ja vastaavasti Espoon suhteellinen osuus nousee sillä, että Kauniainen jättää tässä ensimmäisessä vaiheessa toteuttamatta sen liityntäpysäköintilaitoksensa, ja kun Kauniainen sen lopulta sitten toteuttaa ilman, että valtio tai Espoo siihen enää osallistuvat, niin sen jälkeen Kauniaistenkin osuus on tuossa 10% tästä hankkeesta. Eli lopputulemana saadaan sama tuote kuin mitä ajateltiinkin, ja samoilla prosenttiosuuksilla, joskin tietysti kustannustaso vastaa sitten sen hetken toteutunutta kustannustasoa.
No, tässä näkyy oikeastaan tämä kustannusnousu, mikä tässä nyt sitten on kahdella eri makuindeksillä tarkistettuna. Tämä skaala ei nyt ole sitten sieltä päin katsottuna, ehkä kun ei, jos ei näy tuota skaalaa kunnolla, se alkaa siis keskeltä. Tämä ei lähde nollasta, vaan tämä on niin kuin tämä tehty niin kuin vanhastaan myytiin näitä osakkeitakin, että se on katkaistu ja sitten vasta siitä kohtaa, kun rupeaa nousua tapahtumaan, niin näytetään. Eli se lähtee tuo indeksi tuosta 200 ja nyt se on noussut tuonne lähelle 330, 230 ja 330 satapinnaa tullut tuo indeksi ylöspäin, mutta se indeksi ei nyt tarkoita täysin 100 kertaa tai kaksikertaiseksi noussut tämä hinta, vaan että indeksi on laukannut tuolla tavalla. Ja siinä on kaksi eri indeksiä näytetty. No, minkä takia tässä sitten on myöskin kiire mennä tämän kanssa eteenpäin. Tavoite on, että tämä pääsee tämän 23 vuoden CEF-hakuun. Mehän saatiin tuolle suunnittelulle 50% tukea, joka sitten saadaan tuota EU:n kautta. Ja tavoitteena on hakea tälle rakentamiselle se maksimi 30% tukea niille osille, jotka siihen CEF-tukeen mahdollistavat. Ja näissä CEF-tuissa on aina myös se toteutusaikataulu, siellä pitää olla kaksi asiaa, monta asiaa, mutta kaksi asiaa, jotka aina vaikuttaa tähän meidän käsittelyyn. Toinen on tämä toteutusaikataulu, eli siellä on joku takaraja, mihin mennessä nämä pitää toteuttaa, että näitä ei voi hakea varastoon. Ja toinen on sitten se, että täällä sitovat päätökset, jotka eivät saa olla ehdollisia siihen, että saadaanko sitä tukea vai ei. Ja tässä tämä on saatava vuoden 2027 aikana. No, tässä jo kaupunginhallituksessa kysyttiin, että kun tämä meidän aikataulu on tuonne 2028 asti, niin kysymyksen vastaus on se, että vaikka tämä hanke valmistuu kokonaisuudessaan vuoteen 2028 mennessä, niin ne CEF-tuen alaiset osuudet valmistuisivat tuonne 2027 mennessä, jolloin tämä täyttäisi ne CEF-ehdot. No, siinä on jonkun verran joustovaraa, mistä voi sitten keskustella ja nekin on tässä arvioitu. Hankehan on väylän hanke, johon kaupunki osallistuu, että kaupunki ei tätä omalla rakennuttajaorganisaatiollansa pyöritä. No, me on sitten tutkittu näitä eri vaihtoehtoja, mitä tässä tunnistettiin, kun tämä kustannusnousu tuli. Yksi on tämä lisärahoituksen hakeminen, toinen oli tämän alkuperäisen sisällön karsiminen, jossa keskusteltiin, voidaanko jotain jättää välistä pois, voitaisiinko ehkä lyhentää rataa ja jättää se Espoon keskukseen tai muuta. Tai lähdettäisikö vaiheistamaan tätä sisältöä, että tehdään nyt ensi vaiheessa johonkin ja sitten myöhemmin vasta seuraava pätkä. No, se on melkein sama kuin tuo kakkosvaihe, varsinkin että päätöksenteko siirtyy kovin kauaksi. Ja sitten neljäs vaihtoehto oli tämä hankkeen aikataulumuutos, että tehdään joskus muulloin, mikä tarkoittaa, että tämä putoaa MAL-sopimuksista ja muista pois ja sitten palataan joskus, kun sattuu tulemaan taas semmoinen vaihe näiden kaikkien muiden MAL-suunnitelmien ja investointien jälkeen. No, tietysti viides vaihtoehto on, että unohtaa koko juttu eikä yrittää enää muulloinkaan tätä. No, vaihtoehto yksi valittiin ja lähdettiin siitä, että kaupungin tasapainoinen kehitys vaatii sitä, että tämä viedään Kauklahteen asti ja tähän hankitaan lisärahoitusta ja tällä tavalla saadaan lisää junakapasiteettia, edistetään rantaradan liikenteen kehittymisen vaihtoehtoja ja samalla saadaan meidän omat maankäytön hankkeet. Muun muassa Kauklahdessa on lasihytin kaava ja muita vastaavia hankkeita menossa eteenpäin. Nämä saadaan tässä liikkeelle. Ja tästä on nyt saatu myös neuvottelutulos, että tätä nyt teille tarjotaan. Tässä puheenjohtaja lyhyesti. Kiitos. Ja meillä on siellä kahvit odottamassa, mutta katsotaan, jos tämä menee näillä kolmella puheenvuorolla ja äänestyksillä. Jos ei, niin sitten keskeytetään ja mennään kahville, mutta aloitetaan vielä valtuutettu Ampuja. Kiitos puheenjohtaja. Tässä junaradassahan tulee olemaan seuraavien vuosikymmenten aikana sama asia kaavoituksen suhteen kuin metroradassa. Tämähän ei sinänsä kuulosta pahalta, että junalla pääsee vähän nopeammin vaikka Kauklahteen. Mutta se ongelma on siinä, että sitten seuraavan 20 vuoden aikana täällä keskustellaan täällä valtuustossa, kuinka pitää kaavoittaa kerroksisia kerrostaloja sinne ja tänne ja tonne siksi, että se kaupunkirata on kannattava investointi. Ja se ei välttämättä ole oikea suunta Espolle noin kasvun suhteen. Siksi esitän, että valtuusto hylkää liitteen mukaisen Väyläviraston sekä Espoo-Kauniaisten
kaupunkien välisen sopimusmuutoksen, joka koskee sopimusta Espoon kaupunkiradan sekä siihen liittyvien erilliskohteiden rakentamissuunnittelusta ja rakentamisesta. Kiitos. Kiitos, valtuutettu Elo Simon. Puheenjohtaja, minulla oli repliikkipuheenvuoro. Järvinen repliikki ensin. Joo, anteeksi. Odottakaa, valtuutettu Elo. Kannatan valtuutettu Ampujan hylkäysesitystä. Repliikissä ei voi valitettavasti anteeksi, kannattaa. Anteeksi, selvä, kiitos. Joo, näin ja puhujalistalle valtuutettu Elo. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Aikanaan vuonna 2008 muutin Espoon keskuksen Kiltakallioina samalla myös Espooseen ja aloitin opiskeluohjeessa Klaas Uusonilla Entressessä työt opiskelujen ohessa. Silloin Entress oli juuri valmistunut ja elämä hymyili monella tavalla, mutta yhden epäkohdan kyllä huomasin nopeasti Espoon keskukseen liittyen. Sehän oli nimenomaan kaupunkiradan puute. Eli autottomana opiskelijana käytin paljon julkista liikennettä, junayhteyttä ja aika nopeasti huomasin asukkaana, että tämä ei toimi sillä tavalla kuin pitäisi ja yhteydet ovat heikommat kuin olisi odottanut. No, nyt olemme tässä vaiheessa valtuustossa, että olisi kiva sanoa, että vuonna 2012, kun lähdin kuntavaaliehdokkaaksi, niin tämä oli se syy, miksi lähdin ehdokkaaksi, mutta oli niitä vähän muitakin syitä, mutta tämäkin siellä joukossa. Ja tässä oli Isotalo kävi hyvin kattavasti läpi ne syyt, miksi tämä hanke tulisi hyväksyä, siitäkin huolimatta, että nämä kustannukset kasvavat niin valtiolle kuin sitten Espoon kaupungille. Ja täytyy sanoa, että täytyy kiittää tässä sopimusneuvotteluita siitä, että tähän yhteisymmärryksellä ollaan valtion kanssa päästy, sekään ei ole mikään itsestäänselvyys. Eli lämpimästi kannatan tämän sopimuksen hyväksymistä niillä perusteilla pitkälti, mitä oli iso tässä tosiaan kävi läpi. Ja olisi mukava ajatus, että silloin 2008, kun nuorena miehenä on huomannut tämän epäkohdan, niin 20 vuotta myöhemmin tämä rata valmistuisi ja ei tarvitse ainakaan tätä epäkohtaa valtuutettuna enää siunailla, vaan saataisiin Espoon keskus ja nämä muutkin alueet, jotka tähän rataan liittyy, niin parempien yhteyksien piiriin. Lopuksi voi sanoa, että Etelä-Espoossa on vaikuttanut vahvasti länsimetro ja sen jatke ja toivottavasti nyt vahvasti sitten, kun tämä hanke valmistuu kaupunkirataan, niin yhtälä keskisen Espoon kehitykseen vaikuttaa myönteisesti tämä päätös. Kiitos. Kiitos ja keskeytetään keskustelu tässä kohtaa ja mennään puolen tunnin mittaiselle kahvitauolle. Valtuustokokous jatkuu ja mennään puhujalistaa eteenpäin. Valtuutettu Elo Tiina. Onko pöytäkirjan tarkastajat? Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuustokollegat, kaupunkiradan jatkaminen on ensiarvoisen tärkeä hanke niin liikenteen ilmastopäästöjen vähentämisen kuin asukkaiden arjen sujuvuuden parantamisen kannalta. Kaupunkirata mahdollistaa radanvarren kehittämisen kestävästi joukkoliikenteeseen perustuen. Ja uudet raiteet ne parantavat myös Turun suunnan kaukoliikenteen sekä Karjaalle asti kulkevan lähiliikenteen täsmällisyyttä ja sujuvuutta osana koko pääkaupunkiseudun joukkoliikennejärjestelmää. Tärkeää on, että kaupunkiradan jatkon myötä me saadaan vihdoin esteettömät asemat Kauklahteen asti. Se on välttämätöntä, jotta junan käyttäminen on mahdollista niin ikäihmisille kuin pienten lasten kanssa kulkeville. Joukkoliikenteen ja kaupunkitilan esteettömyys on aivan keskeinen yhdenvertaisuuskysymys ja edistää myös ihmisten hyvinvointia. Erityisen suuret odotukset täällä Espoossa kohdistuvat myös kerran uuteen kestävään kaupunginosaan, jossa satsataan vähähiiliseen rakentamiseen, kestävään liikkumiseen, uusiutuvaan energiajärjestelmään, kiertotalouteen, toimiviin palveluihin ja digitaalisiin ratkaisuihin. Kaupunkirata tämänkin mahdollistaa. Kerran alueella on tärkeä rooli Espoon hiilineutraaliustavoitteen 2030 saavuttamisessa ja uudenlaisen viihtyisän kestävän kehityksen kaupunkiympäristön rakentamisessa. Ja myös Espoon keskuksen kehittäminen saa kaupunkiradasta uutta vauhtia. Valtuuston puheenjohtaja Hopsu alkupuheenvuorossaan nosti hyvin esiin Espoon keskuksen kehittämisen haasteita, ja joihin tämä kaupunkirata osaltaan vastaa. Ratahankkeen yhteydessä toteutetaan myös asukkaiden kauan odottama laadukas pyöräväylä rantaradan varrelle, kuten Isotalon esittelystä kävi ilmi, ja tämä parantaa olennaisesti radan varressa asuvien pyöräilyolosuhteita. Pyöräbaanan toteuttaminen ratahankkeen yhteydessä on kustannustehokasta ja järkevää. Ja tämä hankehan on hyväksytty valtuustossa jo kertaalleen, ja nyt on kyse kustannusten nousun hyväksymisestä. Syyt kustannusnousuun on kaupungista riippumattomat, ja esitys lisärahoituksesta on mielestäni hyvin perusteltu.
On hyvä, että valtio ja Kauniaisten kanssa löytyi ratkaisu, jolla päästään eteenpäin, ja olennaista on, että hankkeen laadusta ei ole lähdetty karsimaan. Koska radan hyödyt on kiistattomat, niin vihreiden ryhmä kannattaa tämän sopimuksen hyväksymistä. Hankkeen edetessä tietysti kustannussäästöjä voidaan ja kannattaakin vielä etsiä, mutta se on tehtävä hankkeen laadusta tinkimättä. Kiitos. Kiitos, ja pöytäkirjan tarkastajatkin ehti puheenvuoron aikana paikalle, että tämmöinen kämmi meinasi käydä. Sitten valtuutettu Ampuja. Okei, eli tämä puheenvuoro poistetaan. Valtuutettu Karimäki. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Espoon kaupunkiradan jatkeen toteuttamista koskevan sopimuksen muutoksen taustalla on maailman kriisitilanteiden, COVID ja Ukrainan sota, aiheuttama riski hankkeen rahoituksen riittävyyteen ja sen vuoksi on aiheutunut lisärahoitustarve. Kustannusten nousu on valitettavaa, mutta kannatan sopimuksen muutoksen hyväksymistä. Siinä Espoon rahoitusosuus olisi 40,9%, enintään kuitenkin 142,8 miljoonaa euroa. On keskeistä, että valtio osallistuu tämän tärkeän hankkeen rahoitukseen. Valtion rahoitusosuus Espoon kaupunkiradan toteuttamiskustannuksista olisi 51,2%. Espoon kaupunkiradan jatke on ollut pitkään HSL:n toteutusta odottavien hankkeiden kärkijoukossa. Lähijunaliikenne vähentää ilmastopäästöjä. Lisäksi se tuo maankäytölle ja asumiselle ekologisia mahdollisuuksia. Kaavoitus edistää paikallistaloutta. Espoon kaupunkiradan jatke toisi lisäraiteen Leppävaarasta Kauklahteen. Espoon keskuksen asukkaiden junavuoroja voitaisiin tällöin tihentää. Lisäksi radan varrelle Keraan suunnitellaan asuntoja 14 000 asukkaalle. Kävelyyn ja pyöräilyyn painottuvalle alueelle tulisi myös koulu, päiväkoti ja liiketiloja. Espoon kaupunkiradan jatkeen toteutuksessa tavoitteena on joukkoliikenteen kulkumuoto-osuuden kasvattaminen Turuntien suunnalla. Lähiliikenteessä voidaan saavuttaa lähes metromainen palvelutaso lisäämällä junavuoroja ja parantamalla liityntäliikenneyhteyksiä. Hankkeen ansiosta voitaisiin lisätä ja nopeuttaa myös junien kaukoliikennettä. Espoon kaupunkiradan jatkeen toteuttaminen tulisi käynnistää mahdollisimman pian. Liikenteen päästöt ovat vastuussa noin viidesosasta Suomen kasvihuonepäästöjä. Joukkoliikenteen infrastruktuurin rakentamista ja joukkoliikenteen käytön lisäämistä on tuettava, olipa kyse sitten pääkaupunkiseudun raidehankkeista, maaseudun joukkoliikenteestä tai perusradanpidosta. Haluan lopuksi lähettää kaupunkiseudun ja HSL:n päättäjille terveiset, että lippujen hintoja tulisi alentaa, jotta saamme houkuteltua lisää matkustajia joukkoliikenteen kyytiin. Myös Espoon kaupungin halkova vyöhykeraja on joukkoliikenteen käyttäjille ongelmallinen ja toivon tähänkin muutosta. Kiitos. Valtuutettu Laakso. Kiitos puheenjohtaja. Hyvät ystävät, kävinpä pohtimaan sellaista, että mitä jos täällä olisi pöydällä esitys siitä, että puretaan tuplaraide Leppävaara-Huopalahti välillä. Miten me suhtauduttaisiin tällaiseen avaukseen? Ajatellaan vaikka, että saataisiin siitä sitten ylimääräistä investointirahaa 2-3 miljoonaa vuodessa, mutta jouduttaisiin luopumaan aika isosta määrästä verotuloja, työpaikkoja, investointeja ja Leppävaarasta. Vuorovärit Helsingin keskustaan nousisi jostain nykyisestä 5 minuutista 15. Tartuttaisiko me tähän tuskin, niin tässä valo sitten ajattelen, että tämän tuplaraiteen jatkaminen myös Leppävaarasta eteenpäin on oikein perusteltua. Investointi on toki iso, 140 miljoonaa, mutta jos nyt ajatellaan, että junaraiteella rullaillaan vaikkapa 50 vuotta, niin eipä se vuosikustannus silloin ole kuin semmoinen 3 miljoonaa, toki iso raha edelleen, ja tämä jättää huomioimatta koron ja inflaatiot, mutta jos vaikka katsotaan sitä valtuustoesityslistaa seuraavana olevaa asiaa, nimittäin Sunan kouluun, ja siellä olevia vuosittaisia rahoitus- ja käyttökuluja, mitkä on 1,5 miljoonaa, niin ei tämmöiset kuitenkaan vuositaso investointina ole kuin noin keskimäärin 2 suurehkoa koulua. Eli no, kaikki on suhteellista, mutta investointina mun mielestä hyvinkin kannattava ja järkevä, kun ajatellaan, että kuinka paljon kaupunkikehitystä ja verotuloja, työpaikkoja, mitä vaan voidaan tämän kautta saada. Sitten on hyvä muistaa, että tulevaisuuden kaupungissa on pula ennen kaikkea tilasta. Espoo kasvaa 1000 asukkailla vuodessa, ja sit tilan tarve tulee olemaan meidän keskeinen haaste tulevina vuosikymmeninä. Liikenne sähköistyy, se on totta, mutta sähköauto vie ihan saman tilan kuin polttomoottoriautokin.
Eli mitä toimivampi meidän joukkoliikenne on, niin sen parempi myös yksityisautoilijoille, jotka sitä autoa välttämättä tarvitsee, koska yhä useampi voi luottaa siihen, että juna tulee ajallaan, se tulee nopeasti, ei tarvitse katsoa kelloa, että koska seuraava vuoro sitten tulee, ja siihen voi luottaa, ja kyytiin aina mahtuu. Eli näillä perustein kannatan lämpimästi tätä esitystä. Kiitos. Kiitos. Valtuutettu Järvinen. Kannatan valtuutettu Ampujan tekemää hylkäysesitystä. Kiitos. Tämä tuli nyt kirjattua ylös. Nyt ollaan muotoon tyytyväisiä. Keskustelu on päättynyt. Diskussionen avslutat. Ja keskustelun aikana valtuutettu Ampuja on valtuutettu Järvisen kannattamana tehnyt hylkäysesityksen, jota on myös vastustettu, joten me joudumme äänestämään. Kaupunginhallituksen ehdotuksen kannalla olevat äänestävät jaa, valtuutettu Ampujan ehdotuksen kannalla olevat äänestävät ei. Desom understöder statsstyrelsen förslag röstar jaa, desom understöder ledamot Ampujas förslag röstar nej. Äänestys alkaa, omröstningen börjar. Eli joku muu puuttuu. Kattokaas vähän omiin ryhmiin, puheenjohtajat, puuttuuko teiltä joku, joka haluaisi välttämättä äänestää. Eikö Tere saa äänestää? Otetaan Tere suullisesti. Ja se helppari kävi helppaaksi. No niin, eli ilmeisesti valtuutettu Sammalahti ei mene koneesta ääni läpi, niin otetaan tälleen ääneen se. Joo. Kirjataan ylös jaa. Ja sitten saadaan, äänestys päättyy. 67 jaa-ääntä, 8 ei-ääntä, tyhjiä 0. Ja ääniä saatiin sitten 75 yhteensä. Eli kaupunginhallituksen ehdotus hyväksytään. Ja asia loppuun käsitellään. Sitten mennään asiaan 13. Sunankoulun peruskorjauksen ja laajennuksen hankesuunnitelman hyväksyminen. Avataan keskustelu. Ja keskustelu päättyy kaupunginhallituksen esityksen mukaisesti. Sitten asia 14. Valtuustokysymys hyvinvointialueen uudistuksen vuoksi kaupungeille jäävistä sopeutumattomista kustannuksista. Avataan keskustelu. Valtuutettu Poutala. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Hyvinvointialueiden aloitettua tehtävänsä 1.1.2023 jäi Espoolle sopeutumattomia kuluja 15 miljoonaa euroa.
Kyseessä ei ole mikään pikkusumma, varsinkaan kun samaan aikaan taloudellisesti kestävä Espoo-ohjelmassa leikataan monista todella tärkeistä kohteista. Tällä summalla voisimme esimerkiksi saada aikaan ison positiivisen vaikutuksen lasten ja nuorten mielenterveyteen. Vastauksessa sanotaan, että tulevien vuosien aikana osa näistä kustannuksista tulee poistumaan, kun muun muassa vuokratiloja vähennetään sopimusten päättyessä. Myös joitain muita sitoumuksia on päättymässä, vaikka näitä ei avatakaan vastauksessa mitenkään. Minkälaista mittakaavaa summista ei myöskään annettu. Olisin kaivannut hieman tarkempaa selvyyttä tähän asiaan sekä jonkinlaista selvitystä, mitä asialle tullaan tekemään, että sopeutumattomista kuluista päästään kokonaan eroon. Mielestäni hyvänä takarajana voisi olla tämä valtuustokausi, jonka jälkeen sopeutumattomia kuluja ei enää ole. Kiitos. Kiitos. Keskustelu on päättynyt ja kaupunginhallituksen ehdotus hyväksytään yksimielisesti. Asia 15. Valtuustokysymys S2 opetuksen resursseista Espoossa. Avataan keskustelu. Ilmeisesti aloitteen tekijä niin saa ensimmäisen puheenvuoron. Sanotko vielä, mikä sun nimi on? Tuisku. Joo, valtuutettu Tuisku ja 5 minuuttia aloitteen tekijälle. Kiitos vastauksesta tähän valtuustokysymykseen, Mietin tästä 5 minuutin puheenvuorosta, että mä en ole koskaan varmaan elämässäni pitänyt näin pitkää puhetta. Mä en tiedä, kestääkö tämä 5 minuuttia, mutta mä ryhdyn nyt toimeen. Eli tämä aloitevastaus, mikä sain, niin oli sen kaltainen kuin osasin arvatakin. Eli ennen kuin mä avaan tätä asiaa laajemmin, niin kerron alkuun tästä keskustelusta, mistä sain idean tähän valtuustokysymykseen. Eli mä juttelin tämmöisen espoolaisen alakouluopettajan kanssa, joka tuskaili sitä, että heidän koulussaan on paljon tällaisia S2-oppilaita, mutta ei ollenkaan S2-opettajaa. Ja mä olin siitä ihmeessäni, että eikö tämä S2-opetuksen rahoitus perustu nimenomaan siihen, että kuinka paljon näitä S2-oppilaita koulussa on. Ja jos näitä oppilaita kerrotaan koulussa huomattava määrä, niin miksei siellä sitten ole S2-opettaja. Ja sitten mä kävin tämän keskustelun jälkeen tarkastamassa asian, että kuinka paljon tässä kyseisessä koulussa oli näitä S2-oppilaita, ja heitä oli 24%, eli lähes neljännes tämän koulun oppilaista, alakoulun oppilaista, ja siellä ei silti ole ollenkaan S2-opettajaa. Ja sitten kun lisätään tähän vielä se, mikä tässä vastauksessakin on mainittu, eli että opettajat tarvitsevat täydennyskoulutusta S2-opetukseen ja tällaisen kielellisen monimuotoisuuden kohtaamiseen, niin tässä esimerkkikoulussa ei myöskään ollut järjestetty tällaista koulutusta ollenkaan, eli toisin sanoen näillä opettajilla ei ollut riittävästi osaamista toimia siellä, eikä sitten myöskään siellä koulussa ole sitä S2-opettajaa. Eli toisin sanoen tilanne ei kuulostanut kovin hyvältä. Ja mitä tällä esimerkillä haluan sanoa, niin nyt me ollaan niin pelipaikoilla sen suhteen, että tuleeko meille Espoossa ja laajemminkin Suomessa pulaa opettajista. Eli monissa yhteyksissä on jo mainittu siitä, että jolle tähän opettajan työn kuormittavuuteen puututa, niin sitten opetusalalla ollaan menossa samaan työvoimapullan tilanteeseen kuin varhaiskasvatusalalla. Ja koulutus on yksi tärkeimmistä asioista, joka on kunnan vastuulla. Ja nyt meillä on niin tilaisuus vaikuttaa siihen, että Espoossa riittää opettajia jatkossakin. Tänne halutaan tulla opettajiksi. Ja toki vaikka nyt puhun tässä opettajista, niin tietysti tämä asiahan koskee laajemmin kaikkia espoolaisia koululaisia, että millaista siellä kouluissa arki on. Ja kuten tässä kysymyksen annetussa vastauksessa on todettu, koulujen toimintakulttuurien kehittäminen tämmöiseksi kielitietoisiksi edellyttää nykyistä enemmän aikaa ja resursseja. Ja tämä tukee kaikkien oppilaiden laadukasta opetusta ja hyvinvointia. Ja on hyvä kuulla tästä vastauksesta, että ensi vuonna arvioidaan uudestaan S2-opetuksen järjestämistä ja että sen yhteydessä tehdään myös tämmöinen laajempi kysely S2-opettajille. Tätä odotellessa mä nostan muutaman asian, joista ensimmäinen liittyy tänään ja täällä paljolti sivuttuun kaupunginosien eriytymiseen. Eli tärkeä uudelleen arvioitava asia on tämä
S2-opetuksen resurssien alueellinen jakautuminen. Eli on tietysti ymmärrettävä perusperiaate, että mitä enemmän näitä S2-oppilaita on koulussa, niin sitä enemmän S2-opetukseen on resursseja. Mutta tämä systeemi kuitenkin ikään kuin tukee jo sitten näitä voimakkaasti eriytyneitä alueita, kun taas sitten ne alueet, joilla oppilaaksi ottoalue on niin kuin moninainen, niin sitten ne jää ilman resursseja. Ja esimerkiksi, tai tässä on esimerkiksi syy siihen, miksei tässä mun esimerkkikoulussani ole S2-opettajaa. Eli tämä on semmoinen alue Espoossa, missä asuu hyvin eritaustaisia ihmisiä, ja sen takia tämä alue ei varsinaisesti korostu tilastoissa. Ja toki kun me tätä kaupunkia kehitetään, niin me halutaan, että se on nimenomaan tämmöisiä heterogeenisiä alueita. Valtuutettu Tuisku, nyt olisi se pidempikin aika jo päättynyt. Voit ottaa toisen puheenvuoron sitten vielä. Voi tiivistää hyvin nopeasti. Anteeksi, mä ajattelin, että mä yleensä puhun niin nopeasti, mutta se kerkin puhuu hitaasti. Noniin. Toinen huominen asia on vielä se, ja te kuuntelitte niin hienosti. Noniin. Tästä oli, toi oli mun pääpointti, mahtavaa. Sitten vielä hei, seuraava asia. Eli sitten tämä, jossa tein toivomuksen 15.1, eli voitaisiin tätä opettajien työn kuormittavuutta vähentää sillä, että syyslukukauden alussa kouluissa olisi tällainen kulttuuritulkki, joka sitten olisi sellainen avustava henkilö ja neuvoisi näitä perheitä, joille ei ole riittävä kielitaitoa ehkä ymmärtää tai vaikka käyttää Wilmaa, niin se vähentäisi sitä kuormittavuutta. Ja loppu. Kiitos. Kiitos. Aplodeja harvemmin annetaan, mutta... Valtuutettu Nieminen. Kiitos. Kiitos myös Sofia Tuiskulle kysymyksestä ja puheenvuorosta, joka sisälsi todella paljon eri pointteja. Mä kommentoin sen verran, että on tosi tärkeää, että S2-opetusta saa riittävästi. Mä näen myös tosi olennaisena seuraavat kolme asiaa sen ohella, että valmistavaa opetusta resurssoitaisiin nykyistä paremmin sekä sen pituuden että ryhmäkokojen suhteen, eli kaikista heikoiten tai ei lainkaan suomea osaavien koulupolkujen alkua saataisiin vahvistettua. 2-vuotinen valmistava opetus pienessä ryhmässä olisi myös OAJin mukaan oppilaiden etu. Ja sitten toiseksi, että pystyttäisiin nykyistä paremmin arvioimaan, keitten kannattaa ylipäätänsä osallistua S2-opetukseen. Tämä on mainittu myös siinä valtuustokysymyksen vastauksessa. Meillähän on sellainen haaste Suomessa, että väestörekisterijärjestelmää voi laittaa vain yhden äidinkielen, mutta sitten käytännössä osalla meidän monikielisistä oppilaista suomen kieli on niin vahva, että he ei oikeasti tarvitse sitä S2-opetusta, vaan se voi pikemminkin heikentää heidän jatko-opintomahdollisuuksiaan. Tästä on ihan tuore väikkäri, olisiko parin vuoden takaa, jos todettiin, että osa S2-oppilaista hallitsee paremmin suomen kielen kuin osa kantasuomalaisista oppilaista. Ja sitten kolmanneksi, että ne oppilaat, joista me nyt tässä puhutaan, että heidän vanhempien suomen kielen taitoa ja työmarkkina-asemaa saataisiin parannettua niiden henkilöiden osalta, joilla tässä on nyt haastetta. Lapset, joiden vanhemmat ei puhu kotimaisia kieliä tai englantia ja tai jolla on toimeentulon kanssa haasteita, he on kerta kaikkiaan huonommassa asemassa. Kyse on myös samalla näiden lasten käytännön oppimisedellytyksistä ja vanhempien kyvystä seurata lasten koulunkäyntiä sekä koko siitä perheen statuksesta ja koetun huono-osaisuuden vaikutuksista lasten identiteettiin ja yhteiskuntaan kiinnittymiseen. Se on tosi monisyinen asia, että millä kaikilla keinoilla me oikeasti saadaan niiden lasten tilannetta parannettua, jotka tällä hetkellä pääsee huonommin jatko-opintoihin. Mutta kaiken kaikkiaan nämä S2-opetuksen resurssit on tosi tärkeä asia ja ne on osa tätä isoa kokonaisuutta. Me tulee myös muistaa se, että ylipäätänsä lukutaito on heikentynyt meidän yhteiskunnassa myös kantasuomalaisten oppilaiden osalta. Ja tämä polarisaatio kaikkien perheiden ja lasten osalta on aika suurta. Et meillä on nuoria, joilla menee tosi hyvin, jotka pärjää koulussa tosi hyvin sekä kantasuomalaisissa että S2-oppilaissa. Ja sitten on niitä, jotka ei pärjää. Et moneen asiaan paneutumista kyllä niin kuin oikeasti tarvitaan. Kiitos. Vielä kysyy, että kannatitteko sitä toivomusta? Joo. Anteeksi, mulla on nyt kattamatta se toivomus. Sitten repliikkejä, täällä oli valtuutettu Ref. Arvoisa puheenjohtaja, hyvistä puheenvuoroista kiitokset. Näinhän on, että varmasti resursseja tarvitaan niihin kouluihin, missä S2-opetusta tarjotaan, ja niitä itse asiassa on Espoossa aika paljon, ja koulukohtaisessa rahoituksessa niin huomioidaankin näiden maahanmuuttajataustaisten lasten osuus
Se, mitä itse toivon vahvasti, että nyt kun käydään hallitusneuvotteluita, niin nimenomaan tämä pääkaupunkiseutu huomioidaan rahoituksellisesti, kun opetuksen rahoista käydään keskustelua, koska maahanmuuttajataustaisten lasten resurssointi ei ole nyt tällä hetkellä riittävällä tasolla, ja se pitää kyllä huomioida ihan valtakunnan tasolla, kun näitä opetukseen suunnattavia rahoitusta jaetaan. Kiitos. Kiitos. Siellä kuunneltiin tarkkaavaisesti eturiviissäkin. Ja sitten repliikki valtuutettu Järvenpää. Joo, kiitos puheenjohtaja. Kiitos kysymyksestä. Tärkeä asia. Itse aika läheltäkin seuranneen, kun lähipiirissä on S2-opettaja, niin tämä on todella tärkeä asia, että näistä resursseista ja työmahdollisuuksista huolehditaan opettajille ja ennen kaikkea niille oppilaille ja lapsille. Ja tuossa tulikin Niemisen puheenvuorossa hyvin esille myöskin tämä valmentava opetus. Itse koululääkärinä aikanaan, kun yritti niin kuin olla tukemassa, että kielen oppiminen on todella tärkeää ja siinä nämä mahdollisuudet ja niiden tarjoaminen on meidän velvollisuus ja auttavat. Kiitos. Ja puheenvuorolistaa valtuutettu Partanen. Kannatan valtuutettu Tuiskun toivomusta. Kiitos. Valtuutettu Mykkänen. Joo, puheenjohtaja, hyvät valtuutettu. Ajattelin sen takia tässä lyhyesti vaan sanoa kanssa, että minusta tämä Tuiskun aloite ja toivomus myös, niin osuu kyllä erittäin tärkeään paikkaan, että varmaan jokainen, joka on nyt seurannut koulujen tilannetta, niin lähes kyllä koulusta riippumattakin, niin tämä on yhteinen haaste, että vieraskielistaustaisten integroituminen siihen ryhmään onnistuu ja sillä tavalla, että opettajalla riittää voimavaroita opettajilla ja henkilökunnalla koko oppilasporukan eteenpäin viemiseen. Ja olen itsekin miettinyt tätä samaa ajatusta, mikä tuossa toivomuksessa tulee esiin siitä, että ehkä jotenkin useamman koulun yhteenliittymien kautta niin tavalla tai toisella resursseja aikaa aikuiselta siihen, että myös vieraskielisten vanhemmista se osa, joka tällä hetkellä ei vilmaa esimerkiksi seuraa käytännössä tai muutoin kuormittaa opettajaa sillä, että ei pysy samalla tavalla kommunikoinnissa kiinni, niin saatais ajoissa niin kuin ohjattua siihen mukaan, koska muuten tämä ongelma kasautuu ja mun mielestä tämä on järkevää, että selvitetään. Kannatan itsekin tätä toivomusta, vaikka se täytyy tietysti muistaa, että resursseja sitten budjettineuvotteluissa niin ei monen asiaan ole. Ja repliikki valtuutettu Marttila. Joo, kiitos puheenjohtaja tähän, mitä edustaja Mykkänen, valtuutettu sanoi, niin on siinä käsityksessä, eikö meillä perusopetuksessa ole näitä kulttuuritulkkeja, mutta tähän, että saataisiin varhaisessa vaiheessa kiinni, niin niitä olisi äärimmäisen tärkeää olla myöskin varhaiskasvatuksessa. Ja puhujalistaa valtuutettu Jama. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Vaikka mä en ole valmistautunut tähän, mutta esitän puheeni tässä. Kun minulla on kokemusta, tulin 10-vuotiaana Suomeen ja mun mielestä tämä suomi toisena kielen pitäisi katsoa niin kuin vähän tarkemmin. Se on mun mielestä vanhentunut ja moni maahanmuuttaja. Esimerkiksi mun lapset, jotka ovat syntyneet Suomessa ja puhuvat suomea melkein täydellisesti, niin mun pitäisi joka vuosi kertoa opettajille, että hei, että niiden pitäisi mennä niin kuin suomen äidinkielenä. Ja toinen juttu on sitä, Suomessa vähän yliarvostetaan tämä kielijuttu, että miksi esimerkiksi USA:ssa joku, joka tulee Afrikasta, opiskelee englantikieltä vuodessa, mutta pärjää maailman huipuissa yliopistoissa. Mutta Suomessa ihminen, joka on syntynyt Suomessa, kasvanut aikuiseksi Suomessa, mutta sillä on vaikeuksia oppimiseen, koska hän ei puhu suomen kieltä niin kuin täydellisesti. Että kysymys ei ole kielestä, vaan kysymys on jotain muuta. Ja mun mielestä meidän pitäisi kalibroida jotakin tätä koko järjestelmää. Kiitos. Kiitos. Ja repliikki valtuutettu Kajava. Joo, itse olen tosiaan ehdottanutkin useamman kerran sitä, että pitäisi automaattisesti siirtää S2-ryhmistä suomen äidinkielenä ryhmään, jos se
suomen kielen taitotaso on riittävä, mutta sitten pitkien aikojen päästä selvisi, että se vaatii niin kuin lainsäädäntömuutosta, eli vinkkinä hallitusneuvottelijoille, että pitäisi olla tämä automaattinen siirtäminen, niin se suomen kielen taito paranisi. Kiitos. Kiitos, ja keskustelu on päättynyt. Hieman lavean keskustelun sallin, mutta käsitteli tätä S2-opetusta kuitenkin laajasti. Keskustelun kuluessa on valtuutettu Tuisku, valtuutettu Partasen kannattamana tehnyt toivomusehdotuksen, jonka numero on 15.1. Under diskussionenhan ledamot Tuisku understöd av ledamot Partanen framställt ett förslag till hemställan med nummer 15.1. Onko selostus oikea? Näin, voidaanko kaupunginhallituksen esitys hyväksyä muuten yksimielisesti? Voidaan. Voidaanko toivomus hyväksyä yksimielisesti? Voidaan, hyväksytty. Ja asia loppuun käsitelty. Asia 16. Valtuustokysymys Espoonlahden terveysaseman peruskorjauksesta. Avataan keskustelu. Valtuutettu Värmälä, aloitteen tekijä. Tai kysymyksen tekijä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, kiitokset valtuustokysymyksen allekirjoittaneille ja kysymykseen annetusta vastauksesta. Vuosi sitten toukokuussa käsittelimme valtuustossa Espoonlahden terveysaseman hankesuunnitelmaa. Sen myötä on tavoitteena saada Espoonlahden terveysasema korjattua siten, että se saadaan takaisin sosiaali- ja terveyspalvelujen käyttöön. Terveysasematoiminnassa olleet tilat ovat olleet pois käytöstä vesivahingon jälkeen, ja terveysaseman palvelut on siirretty muihin toimipisteisiin. Varsinaisena väistötilana toimii Matinkylän terveysaseman vanha tila, jonne kulkeminen on hankalaa Espoonlahdesta. Matinkylään pääsee kyllä metrolla, mutta sieltä terveysasemalle pääseminen ei ole helppoa etenkään ikäihmisille. Koska terveysaseman kunnostukseen liittyen tulee vaikutelma, että asiassa on viivytelty, tein valtuustokysymyksen asiasta. Kysymyksessä kysyttiin, miksi Espoonlahden terveysaseman peruskorjauksen aikataulu on epäselvä? Miten Espoo voi omalta osaltaan edistää asukkaiden terveysasemapalvelujen saamista lähipalveluna myös Espoonlahdessa? Miten Espoo voisi varautua järjestämään Suur-Espoonlahden alueella tilan Espoonlahden terveysaseman väistötilaksi, jotta palveluja voidaan toteuttaa Suur-Espoonlahdessa? Kysymys aikataulusta osoittautui tarpeelliseksi, koska vastauksen mukaan hankkeen selvityksiin ja tarveselvityksen laatimiseen meni hieman arvioitua pidempi aika. Miksi virkamiehet ja kaupunginhallitus eivät kertoneet vastauksessa tarkemmin, mistä tuo viivytys johtui? Hyvinvointialueen kanssa tehty työ ei selitä kaikkea, kuten vastauksesta ilmenee. Mitä sitten tulee sopivien tilojen löytämiseen, saamme valitettavasti lukea vastauksesta, että eurot menivät asukkaiden edelle. Näin selviää, kun kerrotaan, että kustannus- ja aikataulusyistä ei edistetty kunnolla vaihtoehdon etsimistä Matinkylän terveysasemalle. Pidän priorisointia Espoon tarinan vastaisena, koska olemme päättämiemme linjausten mukaan asukas- ja asiakaslähtöinen. Kaupungilla on jatkossakin tärkeä rooli sosiaali- ja terveyspalvelujen tilojen vuokraajana. Tiloja vuokrataan hyvinvointialueelle. Koska tämä Espoonlahden terveysaseman prosessi osoitti heikkoutensa tila-asioissa, kaupungin on syytä tarkistaa prosessejansa. Toivottavasti kaupunginhallitus ja sen alainen jaosto ovat halukkaita parantamaan tila-asioiden käsittelyä. Keskustelu on päättynyt. Diskussionen avslutad. Kaupunginhallituksen ehdotus hyväksytään yksimielisesti. Stadsstyrelsen förslag godkänns enhälligt. Asia on loppuun käsitelty. Seuraavaksi asia 17. Valtuustoaloite oman erillisen ja säännöllisen vuoron varaamisesta naisten ja tyttöjen uintiin Espoossa. Avataan keskustelu, diskussioon. Valtuutettu Jama Muhammed Ali.
En halunnut olla ensimmäinen, mutta tuli kosketuksi. Hyvä puheenjohtaja, hyvä valtuusto. Haluan kiittää puheenjohtajan hyvän valtuuston puheenjohtajan painotti espoolaisten nuorten asioita. Tuoreena ylioppilaana vuonna 2003 aloitin vetämään tukiopetuksia Leppävaarassa. Yli 90% olivat tyttöjä, joilla oli vaikeuksia luonnontieteissä. Moni näistä tytöistä ovat tällä hetkellä työelämässä. Lyhyessä ajassa Leppävaarassa somaliyhteisössä oli 3 jäsentä Aalto-yliopistossa, ja ne olivat ensimmäiset somalitaustaiset Aalto-yliopistossa. Vuonna 2007 Leppävaarassa huomasimme, että asiat ovat muuttuneet huonompaan suuntaan. Teimme kampanjan, missä koputtimme melkein joka ovea Espoon kaupunkissa. Kerroimme huollon aiheet ja omat ehdotukset. Asenne oli silloin Leppävaarassa, että meillä on oikeudet, mutta myös velvollisuudet. Teimme yhteistyötä yhden silloisen valtuuston kanssa ja teimme aloitteen, mutta siinä aloituksessa emme saatu yhtäkään kannatusta. Kun olen ollut pitkään tehnyt kentällä työtä nuorten keskuudessa, olen nähnyt lahjakkuuksia, jotka menivät hukkaan. Olen ollut paikalla, kun ylhäältä suunnitellut suunnitelmat eivät kohtaa kentällä tarpeita. Olin paikalla, kun projektien loppuraportit olivat ruusuisia, vaikka kentällä ongelmat ovat kasantuneet. Kokemuksella tiedän, että oikeat ratkaisut ovat yleensä helpoja, edullisia, miellyttäviä kaikille. Se ei ole keneltäkään pois. Tässä tilanteessa, missä puhumme uimavuoroista, haluan tässä korottaa, kuinka moni tyttö kautta poika itseluottamus kohoaa vuoden aikana. Ja kuinka monen passiivisen ihmisen elämä aktivoituu. Mun mielestä myös passiivisuus on tässä yksi isoimmista syistä, kun puhumme pitkäaikaistyöttömistä ja vaikeasti työllistettäviä ihmisistä. Hyvät kollegat, vaikka jännitän tässä, mutta toive tulee kentältä ja se tuo pelkästään hyvää. Ja toivon, että oikeasti kannustatte näitä ihmisiä, jotka tarvitsevat tukea. Kiitos paljon. Valtuutettu Jama Muhammed Ali, teitkö tämän toivomuksen 17.3? Joo. Selvä, jatketaan keskustelua. Sieltä se toinen puheenvuoro oli tullut vahingossa 2 pyyntöä. Poistettiin valtuutettu Gestrin. Kiitos. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät espoolaiset. Naisten ja tyttöjen uimataito on erittäin tärkeä asia turvallisuuden näkökulmasta, ja se on myös yhdenvertaisuusasia. Suomen uimaopetus- ja hengenpelastusliitto tutkii säännöllisesti 6-luokkalaisten uimataitoa, ja vuonna 2022 tehty tutkimus osoitti ensimmäistä kertaa, että tyttöjen uimataito on huonompi kuin poikien. Tarvitaan siis ehdottomasti naisten ja tyttöjen oma uintivuoro Espooseen. Aloitteen vastauksesta ei valitettavasti käy ilmi, että aiemmin Espoossa on ollut tällainen uintivuoro. Se toteutettiin Kilon yksityisellä uimahallilla ja ilmeisesti myös Olarissa ja Keski-Espoossa. Vastauksesta ei myöskään käy ilmi, miksi tämä uintivuoro on lopetettu. Kilon ja Olarin uimahallit eivät tosin sovi kovinkaan hyvin tähän tarkoitukseen, sillä ne ovat niin syviä, ettei altaassa voi olla täysin uimataidottomia aikuisia tai lapsia. Vastauksessa mainittu Keski-Espoon uimahalli soveltuisi erinomaisesti naisten uintivuorojen järjestämiseen, sillä siinä on opetusallas, jossa voi turvallisesti harjoitella uimista ja totutella veteen.
Toisaalta hallissa on kahdella seinällä ikkunoita lattiasta kattoon ja ulkopuolelta näkee helposti sisälle uimahalliin. Vastauksessa tätä ei ole mainittu, mutta toivoisin, että asiaan kiinnitettäisiin huomiota ennen uintivuoron aloittamista. Jos tässä tavoitellaan myös niitä ryhmiä, joiden perinteistä johtuen naiset eivät voi uida miesten nähden, niin ikkunat saattavat estää tämän käyttäjäryhmän osallistumisen uintiin. Jonkinlaiset verhot voisivat olla ratkaisu. Esimerkiksi Martinlaakson uimahallilla on asennettu verhot naisten uintia varten. Toivoisin myös, että harkittaisiin uimaopettajan ottamista mukaan tähän vuorolle. Näin voitaisiin opettaa turvallisesti alkeisuintia erityisesti niille tytöille, jotka eivät saa osallistua koululaisuinteihin niin sanotulla sekavuorolla. Uimataito on Suomessa kansalaistaito ja saunominen, uinti ja uimahallissa käynti kuuluvat aktiivisesti monen suomalaisen arkeen. Naisten ja tyttöjen oma uintivuoro lisää yhdenvertaisuutta ja turvallista liikkumista veden äärellä. Toivon, että tämä vuoro saadaan mahdollisimman pikaisesti käyntiin ja että tulevaisuudessa voimme huomioida omalla käyttövuorolla myös muut käyttäjäryhmät tarpeen mukaan. Kiitos. Kiitos valtuutettu Keisteri Sipilä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kuulijat. Kiitos Inka Hopsulle aloitteesta naisten ja tyttöjen omasta uintivuorosta. Sekavuoroille osallistumisen esteenä on moninaisia syitä, muun muassa turvattomuuden tunnetta, arkuutta, traumaattisia asioita, sairauksia. Tämä aloite on espoolaisilta noussut. Espoo-tarinassakin nostetaan esiin asukkaiden aktiivinen osallistuminen palveluiden kehittämiseen. Tämä on mielestäni juuri sitä. On tärkeää, että poistetaan kynnyksiä ja lisätään ja tuetaan matalan kynnyksen liikkumista monin keinoin useille kohderyhmille. Kaikki keinot, miten liikkumattomuutta voidaan tukea, tulee ottaa käyttöön ja tämä aloite tukee hienosti liikkumisen edistämistä. Useissa kunnissa on jo toiminut vastaavia naisten tai miesten omia vuoroja. Kuten vastauksessa todettiin, niin yhdenvertaisuuden nimissä tulee arvioida myös miesten ja poikien sekä muun sukupuolisten uintivuorojen tarpeellisuus. Espoon tyttöjen talo on järjestänyt yksittäisiä uimaryhmiä yksityisessä uimahallissa, ja sieltä on kerrottu, että uimaryhmät on aina heti varattu täyteen, eli kysyntää todella on. Tuoreen tiedon mukaan liikkumattomuus aiheuttaa Suomessa vuosittain yli 3 miljardin euron kustannukset. Meidän pitää herkemmällä korvalla kuulla liikkumisen esteitä ja reagoida niihin. Vesiliikunta on yksi hienoimmista liikunnan muodoista ja sopii monille ryhmille, muun muassa kipupotilaille, nivelrikkoisille, leikkausten jälkeiseen kuntoutukseen. Se tukee mielen hyvinvointia ja on yhteisöllistä. Minusta erilliset uimavuorot eivät ole keneltäkään pois. Kaikenlainen liikunnan edistäminen on hyödyllistä, ja omilla naisten vuoroilla rohkeus kasvaa ja uimahallikulttuuri tulee tutuksi, ja näiden kautta sekavuoroille voi olla myös matalampi kynnys osallistua. Olen jättänyt järjestelmään toivomuksen. Valtuusto toivoo, että kaupunki selvittää erilaisia vaihtoehtoja naisten uimavuoron toteuttamiseksi, joko nykyisten aukioloaikojen puitteissa tai aukioloaikaa pidentämällä, jotta naisten uimavuoro voitaisiin toteuttaa myös suuremmassa uimahallissa, josta löytyy lasten allas. Toivomus on tehty, että mahdollistuisi, että äidit voisivat käydä lastensa kanssa uimassa ja uimataidottomille olisi matalampaa allasta totuttelua. Kiitos. Repliikki, valtuutettu Lahtinen. Kiitos puheenjohtaja. Tässä pienen ristiriidan havaitsin, mistä haluaisin nostaa esille. Eli kun toivomuksessa puhutaan nimenomaan aukioloajan puitteissa, ja sitten kuitenkin puheessa sanottiin, että tämmöinen erityisvuoro ei ole keneltäkään pois, niin kyllähän se silloin on pois siltä puolikkaalta, joka ei kuulu siihen valittuun erityisryhmään, jos se tapahtuu normaalin aukioloaikojen puitteissa. Sitten puhujalistaan, valtuutettu Kajava. Kiitos, hyvät valtuutetut. Valtuustoaloite naisten uimavuorien järjestämiseksi ei noudata Espoo-strategiassa mainittua Espoossa yleisesti hyvin tärkeänä pidettyä ihmisryhmien tasapuolisen kohtelun vaatimusta. Toisekseen on varsin ilmeistä, että valtuustoaloitteen varsinaisena tavoitteena on uimavuorojen järjestäminen sellaisten kulttuurien naisille, joiden kulttuureissa harjoitetaan sukupuolierottelua, vaikka valtuustoaloitetta yritetäänkin tehdä hyväksyttävämmäksi sillä, että siinä mainitaan myös joidenkin kantasuomalaisten naisten tarve naisten uimavuoroille, esimerkiksi omaan kehoon liittyvien epävarmuuksien vuoksi.
Eräisiin kulttuureihin kuuluvaa sukupuolierottelua ei tule vahvistaa Suomessa. Se ei edistä naisten kotoutumista, vaan päinvastoin. Naisia toiseuttavien kulttuuristen käytänteiden edistäminen Suomessa vahvistaa näitä käytänteitä. Edelläänkään ei ole hyväksyttävää perustella kantasuomalaisten naisten tarvetta omille uimavuoroille sillä, että löytyy naisia, joilla on omaan kehoon liittyviä epävarmuuksia. Tällaisen ajattelun vahvistaminen vahvistaa mielikuvia naisista miehiä paitsi fyysisesti heikompina, myös henkisesti heikompina olentoina. Lisäksi tällainen vahvistaa mielikuvia naissukupuolesta erityisenä katseen kohteena, jonka tulisi huolehtia kehostaan miehiä enemmän ja vastaavasti hävetä kehoaan miehiä enemmän, jos keho ei ole timmissä kunnossa. Vihreät ovat ajaneet unisex-vessoja Suomessa, mutta sukupuolia segregoivien uimavuoreen vaatiminen on kyllä nyt jyrkässä ristiriidassa tämän kanssa. Liikuntalautakunnassa vihreiden esitys naisten omista uimavuoroista tyrmättiin yksimielisesti. Samassa hengessä sekä valtuustoaloitteen vastauksen hengessä esitän valtuustotoivomuksen, joka kuuluu. Valtuusto toivoo, että Espoon uimahalleissa kohdellaan uintivuorojen suhteen tasapuolisesti naisia, miehiä sekä muun sukupuolisia. Ja tässä oli tämä Jaman esitys myös, toivomusesitys body shamingista. Mielenkiintoinen käsite, mutta en voi sitä kannattaa, koska jos kehoon liittyy epävarmuuksia, toimiva ratkaisu ei ole normaalien tilanteiden välttely, vaan henkiset ja ehkä fyysisetkin harjoitteet, joilla tulee sinuiksi oman kroppansa kanssa. Jos omasta kehon häpeästään ei pääse eroon, se voi vaikeuttaa huomattavasti myös parisuhteiden muodostamista. Ja meillähän on syntyvyys romahtanutkin, niin kiitoksia. Kiitoksia. Ja valtuutettu Ruoho. Kiitos, puheenjohtaja. Ja kiitoksia valtuutettu Kajavalle puheenvuorosta. Miksi tarvitaan omat erilliset vuorot? Mä näkisin, että meidän pitää puuttua ennemminkin siihen, näihin syihin, minkä takia tarvitaan erillisiä vuoroja, kuin se, että maksetaan 50 000 euroa vuodessa. Miehet, pojat ja muun sukupuoliset, heille vielä omat vuorot. Plus 50 000 euroa, plus 50 000 euroa, plus 50 000 euroa. Kosovan albanialainen Fatparte Hetemaj on iloinen siitä, että maahanmuuttajanaisten uintivuoro Jakomäen uimahallissa on lopetettu. Suosittua vuoroa on kutsuttu musliminaisten uintivuoroksi. Sitaatti. En pidä siitä, että muualta tulevat pyytävät ja saavat eri vapauksia. Täysiarvoisessa yhteiskunnassa kaikilla pitää olla samat säännöt. Hetemaj pitäisi outona, jos hän sanoisi muslimina, ettei voi uida muiden kanssa. Se olisi syrjintää. Kiitos. Valtuutettu Kerola. Tasapuolisuuden ja yhdenvertaisuuden nimissä kannatan valtuutettu Jaman ehdotusta. Jos tämmöisille omille vuoroille on tarvetta, niin sallittakoon se. Kiitos. Valtuutettu Keronen. Kiitos. Haluaisin huomauttaa tuosta Keisteri Sipilän aloitteesta, että siinä puhutaan tai uintivuoroja pidentämällä, jolloin se menisi budjettivaikutuksiin. Ja haluaisin, että tämä otetaan tässä asiassa huomioon. Lisäksi mä tulen kannattamaan tänne Kajavan ehdotusta, kun mun mielestä on hyvä, että jos me aletaan kaupunkina segregoimaan sukupuolen mukaan, niin mennään sitä ihan kympillä sinne syvään päätyyn ja vetään niin oikeasti kaikille muun sukupuolisille ja muille sukupuolettomille omat uintivuorot. Mä kannatan ehdottomasti tätä. Kiitos. Joo, tulkitsin sitä valtuutettu Keisteri Sipilän toivomuksen muotoilua niin, että siinä on selvitetään, niin silloin esimerkiksi budjettineuvotteluihin voidaan selvittää näitä erilaisia vaihtoehtoja ja kustannuksia. Säästetäänkö tunti ja tunti lisätään, jolla on kustannusvaikutus
TMS-vaihtoehtoja on useita, että se olisi budjettineuvottelussa nämä kustannusvaikutukselliset vaihtoehdot. Toki sitä aikaisemmin voisi edetä jo muutkin, mutta tämä nyt vain selkeytyksenä, että puheenjohtaja ottaa tämän toivomuksen kyllä käsittelyyn. Ja sitten valtuutettu Järvenpää. Joo, kiitos. Haluan kiittää Kesteri Sipilää ehdotuksesta ja erityisesti kiitän kaikkia virkamiehiä ja muita, jotka lopultakin ovat saaneet Olarin uimahallin käyntiin. Se on avattu viime viikon maanantaina 5. päivä. Tänään kattelin kaupungin liikuntasivuilta, että tänään olisi auennut 5:30 uimahalli ja eri päivinä eri aikaan. 2 vuotta kesti se korjaus. Toisessa kesänä se meni umpeen ja siellä on... Se on tärkeää, tämä mistä aiheesta puhutaan nyt, on ihmisiä, jotka eivät kulttuurinsa takia halua samaan uimahalliin mennä. Ja minusta tärkeää on niiden ihmistenkin oppia uimaan, jokaisen oli mies tai nainen, ja heidän lastensa erityisesti. Suomessa on paljon vettä ja järviä ja hukkumistapauksia, me ei tarvita yhtään enempää kuin mitä mieluummin ei yhtään. Ja toisaalta sitten nimenomaan Olarin uimahalliin liittyen, niin on tärkeää, että me muistetaan myös ikäihmiset lähellä asuvat. Siellä nimenomaan on käynyt paljon, mä kävin siellä 2 vuotta lähes joka viikko vesijumpassa plus 68 kortilla. Ja ne oli kyllä ikäihmisiä lähinnä, oli miehiäkin mukana, mutta suurin osa naisia. Mutta Espoon uimahallitilanne on aika haastava nyt, jos Matin kylä taas menee remonttiin ja Espoonlahti odottaa remonttiin ja sitten on Tapiolan, milloin se joskus valmistuu, niin meillä ei ole kohta yhtä, Leppävaara taitaa kohta olla ainut uimahalli, mutta onneksi Olari valmistuu. Kannatan Kesteri Sipilän toivomusta ja myös tasapuolisuuden nimessä voin kannattaa Jaman toivomusta sitten, että voi pohtia näitä eri ryhmille uimavuoroja. Kiitos. Kiitos, valtuutettu Karimäki. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, tulin tänne kannattamaan Elli Kesteri Sipilän toivomusta, mutta sille tulikin jo Järvenpäältä hienon puheen jälkeen kannatus, eli kiitos siitä. Tämä aloite on mielestäni tärkeä, tarpeellinen, inhimillinen, yhdenvertaisuutta edistävä. Valtuuston puheenjohtaja Inka Hopsu on tämän aloitteen jättänyt ja kiitos aloitteen allekirjoittaneille. Tässä on kuultu hyviä puheenvuoroja, tärkeitä perusteluita, miksi tämä aloite on tarpeellinen. Valtuutettu Jestriin käytti hyvin asiantuntevan puheenvuoron, jossa hän korosti myös uimisen merkitystä liikuntalajina. Uiminenhan on sellainen liikuntalaji, joka sopii monelle sellaiselle ihmiselle, joka ei pysty vaikka juoksemaan tai muuten liikkumaan. Se tukee nivelten hyvinvointia. Valtuutettu Kajava puhui tasapuolisesta kohtelusta ja täytyy todeta tähän, että positiivisesta erityiskohtelusta säädetään yhdenvertaisuuslaissa. Kaikkien ihmisten samanlainen kohtelu ei aina riitä tosiasialliseen yhdenvertaisuuden saavuttamiseen. Eli toisinaan tarvitaan sitä, että heikommassa asemassa olevat ihmisryhmät otetaan huomioon positiivisella erityiskohtelulla. Uimataito on tärkeä kansalaistaito. Se voi myös pelastaa hengen. Tämä naisten ja tyttöjen oma uimavuoro niin ei ole keneltäkään pois. Meillä Espoossa kyllä riittää uimahalleja ja uimahallivuoroja. Kyllä meillä päättäjillä, valtuutetuilla pitää mielestäni olla herkkyyttä ymmärtää erilaisten ihmisten tarpeita ja palvella meidän asukkaita niin, että heillä on käytettävissään liikuntapalvelut ja terveyttä ja turvallisuutta tukevat palvelut. Kiitos. Kiitos. Repliikki ja valtuutettu Af Hellström. Kiitos puheenjohtaja ja kiitos Karimäelle erinomaisesta puheenvuorosta. Tämä on juuri näin ja mun mielestä se olisi aivan hirveätä, että jos me täällä Espoossa niin ei mahdollisteta muiden kulttuuritaustaisten lasten uimista, silloin ne olisi todella epäedullisessa asemassa ja se olisi todella epäoikeudenmukaista, joten kiitos tästä edellisestä puheenvuorosta. Valtuutettu Ali Habiba. Kiitos puheenjohtaja. Arvoisa valtuutetut ja puheenjohtaja, en meinannut ottaa puheenvuoroa, mutta nyt tulin tänne
puhumaan, koska tässä mainittiin muslimeita ja muualta tulleita, niin kuka muu tässä talossa kuin minä, niin oli pakko tulla puhumaan siitä, että ensinnäkin tässä ei ole mistään kulttuurista ja uskonnosta mitenkään kyse. Sitten hirveästi aina puhutaan, että jotenkin erilaisissa uskonnoissa niin kun alistetaan naisia, niin tämä on semmoinen käsittämätön, mikä ei vaan jostain syystä mene mun päähän. Mutta halusin myös tuoda sen näkökulman esille, että ajatelkaa, että tällä aloitteella, mikä on erittäin tärkeä aloite, mistä ei todellakaan ole kyse mistään uskonnoista ja kulttuurista, tällä aloitteella me pelastetaan ihmishenkeä. Tämä on erittäin tärkeä, uimataito on erittäin tärkeä laji, sitä pitäisi jokaisen osata. Puhutaan yhdenvertaisuudesta, puhutaan tasa-arvosta ja sama aikaa te haluatte poistaa tietyiltä ihmisiltä sen, että se mahdollisuuden ne voisi oppia uimista. Mä oon asunut Suomessa 5-vuotiaasta lähtien. Oon ihan vapaasti saanut käydä koulun kanssa, ystävien kanssa, ihan niin kuin uimassa. Mutta mulle ei ikinä ollut niin kuin hyvä oltava mennä sinne, koska me kaikki ollaan erilaisia. Meillä kaikilla on erilaisia kroppia. Se ei mitenkään liittynyt muun uskontoon. Vaikka käytän huivia silloin, kun mä menen uimaan, mä käytän ihan tavallisia uimavaatteita. Mutta silti mulla on epämukava olo. Tästä hyötyy kaikki naiset, ei pelkästään maahanmuuttajat tai musliminaiset. Please, pelastetaan ihmishenkeä, koska mä oon nähnyt monta tilannetta, että oikeasti ihmiset melkein hukkuu, koska ne ei osaa uida ja heille ei sitä mahdollisuutta. Niin tämä siis ihmishenki on arvoinen, paljon enemmän arvokampi kuin mitä budjekteja ja rahoja. Tästä ei ole mitään isoista summista kyse. Niin ajatelkaa. Unohtakaa teidän muusta maasta tulleita ja muslimit sitä ja muslimit tätä, mutta nyt on kyse oikeasti ihmisarvosta. Me kaikki ollaan ihmisiä ja meillä kaikilla on arvoja. Kiitos. Kiitos. Ja sitten koitan lukea tätä repliikkilistaa, että ilmeisesti valtuutettu Kajava ensimmäisenä. Joo, kiitos. Eli meillähän saa hiabit päälläkin mennä sinne yleiseen uimahalliin käsittääkseni, niin tosiaan ei pitäisi olla tarvetta uskonnollisista syistä erillisille uimavuoroille. Ja sitten toisaalta, niin kun, tämähän on muilta pois, jos se järjestetään niin kun yleisinä uintiaikoina, ja sitten taas se maksaa ylimääräistä, jos se järjestetään yleisten uintiaikojen ulkopuolelle. Silloin mun mielestä pitää niin kun niiden maksaa kans kustannuksensa, jos ne haluaa niin kun lisätä, nyt kun Espoo on muutenkin vaikeassa taloudellisessa tilanteessa, niin vielä kuluja, mitä tahansa tämmöisiä, ihan turhia kuluja. Kiitos. Valtuutettu Ruoho. Kiitos puheenjohtaja. Valtuutettu Habibille, että kiitoksia siitä, että ei ole kysymys mistään kulttuurisista syistä. Se on hieno asia täällä tuhansien järvien maassa, missä ihmiset pääsee opettelemaan uimista järvissä, meressä ja muualla. Ja hyvä juttu, jos todellakaan ei ole kulttuurisia syitä sitten siihen, että miksi pitää olla erilliset vuorot. Meillä on liikuntalautakunnan listalla torstaina oikaisuvaatimusasia, missä on, koskee näitä uintivuoroja, ei ole tarpeeksi. On kyse kilpauimareista ja tämmöisestä. Nämä on todellakin kortilla nämä uimavuorot, ja nyt me niinku järjestellään tässä niinku erikseen. Ja mä olen kuunnellut tarkasti jokaisen puheenvuoron. Yhdessäkään ei ole puututtu siihen, mitkä on ne todelliset juuri syyt siihen, että miksi pitää olla erilliset vuorot. Miksi Suomessa? Sitä minä haluan tietää. Valtuutettu Keisteri Sipilä. Kiitos Habibille loistavasta puheenvuorosta ja Veeran kysymykseen liittyen. Mä teen HUSilla sairaanhoitajana töitä ja mun työnkuvaan kuuluu myös matalan kynnyksen liikuntaneuvonta. Ja vesiliikunta on tosi isossa roolissa siinä ihmisille, joilla on erilaisia haasteita. Ja vaitiolovelvollisuus tietysti sitoo mua, että mä en voi niitä kaikkia syitä jakaa, mutta syitä on todella paljon. Ja mä oon nimenomaan sitä mieltä, että tämä hyödyttää tosi isoa joukkoa ihmisiä. Kiitos. Kiitos. Ja sitten muistutan, että kello 21 jälkeen repliikkejä ei enää myönnetä. Eli saattaapa olla, että tuossa oli tämän kokouksen viimeinen repliikki. Ja puhujalistaa valtuutettu Gestrin. Kiitos puheenjohtaja. Mä halusin ihan lyhyesti vaan kommentoida tässä maalaisissa uimahalleissa. Niitä kutsutaan burkiineiksi. Ne on tehty ihan uimapukukankaasta. Ne on ihan hygienisiä. Ja
aukiolojen aikana vai siis näiden aukioloaikojen sisällä vai ulkopuolella, niin se ei kyllä olennaisesti vaikuta näihin kustannuksiin, vaan se raha, mikä siinä vastauksessakin on laskettu, niin se menee uinnin valvontaan, siivoukseen ja siihen kassahenkilökuntaan. Meillä on uimataidottomia ihmisiä, meillä on uimahalli auki, vaikkakin tietylle niin kuin käyttäjäryhmälle, niin siellä pitää olla osaavaa henkilökuntaa paikalla, ettei kukaan huku. Sen lisäksi niin tämä ehdotettu Keski-Espoon uimahalli menee yleisöltä kiinni sekä lauantaisin että sunnuntaisin kello 17. Siinä on vallan hyvin aikaa vielä sen jälkeen järjestää tämmöinen uimavuoro, joko molempana päivänä tai vaan toisena, ja tämä ei ole meiltä keltään pois, koska se uimahalli menee muuten kello 17 kiinni. Ja Ali Habiballe terveiset, kiitokset siitä. Mä olen täysin samaa mieltä siitä, että jokaisen pitäisi osata uida. Kiitos. Kiitos, ja valtuutettu Wacklin. Kiitoksia, arvoisa puheenjohtaja, arvoisat kollegat. Muutama asia nousi tuossa esiin keskustelujen lomassa. Veera jo osan vastasikin, eli meillä on todella pulaa uintivuoroista. Siellä on liikuntalautakunnassa valitus, siellä haetaan 20 vuoroa suunnilleen lisää yhdelle uimaseuralle, kun ratatila ei riitä. Toiseksi, minulla on perheessä ollut 3 kilpauimarityttöä. Olen asunut 10 vuotta uimahalleilla ja nähnyt sen tilanteen, mikä siellä uimahalleilla on. Mun tyttäret kaikki opettaa lapsia uimaan tänä päivänä setuksessa. Se uimataito on äärimmäisen tärkeä, mutta siellä on ihan samalla lailla muslimeja oppilaina. Tämä ei millään tavoin estä sitä, että niille pitäisi olla omia vuoroja. Eli tämä on budjettikysymys, jos se pannaan aukioloaikojen ulkopuolelle, ja aukioloaikojen sisällä meillä ei ole varaa antaa kellekään ryhmälle tässä vaiheessa erillisiä uimavuoroja. Meillä on pulaa uimahalleista. Kiitos. Kiitos, valtuutettu Lahtinen. Kiitos, puheenjohtaja. Harkitsin tuossa jo puheenvuoron peruuttamista, mutta mä en onnistunut, koska Sami todisti tuossa aika väkevästi aika pitkälle samoja asioita, mitä itsekin olin sanomassa. Olin siinä ajatus, perusidea just siinä, että jos on tällainen ryhmä, joka ei pysty yleisiä vuoroja käyttämään syystä taikka toisesta, niin silloin se vastaus on, että perustetaan oma uimaseura ja haetaan samantasoisesti vuoroja niin kuin muutkin uimaseurat. Eikä mitään, kaupungin ei pidä lähteä kohtelemaan tällä perusteella ihmisiä eri tavalla. Kiitos, valtuutettu Partanen. Kiitoksia. Ei ollut todellakaan tarkoitus tulla puhumaan tästä aiheesta, mutta olen nyt kuunnellut tätä keskustelua näistä budjettivaikutuksista. Me ollaan tänään hyväksytty asumisen ja maankäytön periaatteet, jossa juuri vähennettiin kaupungin tuloja 4-7 miljoonaa euroa vuodessa. Nyt me puhutaan 50 000 eurosta. Eli tässä nyt ei todellakaan ole kyse niinkään niin kuin kaupungin taloustilanteesta. Tässä on kyse siitä, että halutaanko niitä vuoroja vai eikö niitä haluta. 50 000 ei tämän kaupungin taloudessa ei yksinkertaisesti paina yhtään mitään. Kiitos. Valtuutettu Jama. Kiitos, puheenjohtaja. Mua joskus ihmetyttää, että miksi kun me ei maahanmuuttajista puhutaan, niin miksi aina sanotaan, että se ei ole oikeudenmukaista. Ja minun taustaisi ihmisiä aina syytetään silleen, että miehet alistaa naisia. Tässä tapauksessa ne ihmiset, jotka haluaa näitä uinteja, ovat niin kuin naisia. Ja mä oon mies, ja mä haluan kannustaa heitä. Ja aina sama lause, että käytetään sekä tällä puolella että toisella puolella. Ja toinen kysymys on muuten, hei, jos me ollaan osa Espoa, jos meillä on tarpeita, niin mitä paha on, jos me saadaan ne tarpeet? Jos tietyllä ihmisillä on jotain tarpeita ja me ollaan osa Espoa, missä on muuten Espoon tarina? Mitä Espoon tarina tapahtui? Et yhteisö on osa Espoa ja ihmiset, ihmisiä palvellaan ja niin edelleen. Ja mun mielestä, kun puhuttiin myös tässä yhdistyksestä, niin
mä oon nähnyt, milloin se oli, mä oon nähnyt jossain avustuksissa, missä oli 10 yhdistystä. Siinä oli vain, oliko se 3 vai 4 maahanmuuttajia yhdistystä. Kaikki muut saivat avustuksia, mutta yhtäkään maahanmuuttajayhdistys ei saanut avustusta. Niin millä tavalla sitten me perjantai täällä Suomessa? Tuossa yksi kaveri sanoi, että pitäisi maksaa itse. Mä maksan veroa myös. Ihmeellistä kyllä. Kiitos valtuutettu Gestrin ja puheenvuoron pituus sitten minuutti. Kiitos. Mä yritän pitää tämän mun viimeisenä kommenttina liittyen tähän. Tämän uintivuoronhan ei ole pakko olla käyttäjälle ilmainen. Siitähän voisi periä ihan normaalin uimahallimaksun. Tämä on vaan erilainen vuoro, sitten se kattaa osan niistä kuluista. Kiitos. Kiitos puhujalistaa valtuutettu Koponen. Kiitos puheenjohtaja. Tulin lyhyesti toteamaan itse 10 vuotta Espoon kaupungilla fysioterapeuttina toimineena ja työtä tehneenä niin liikunnan kuin kuntoutuksen parissa. Totean sen, että yksi polvi tai lonkan keinonivel leikkaus maksaa noin 15 000 euroa. Ja jos me tällaisella toimintamallilla saadaan ehkäistyä se, että me voidaan välttää 3 polvileikkausta vuodessa, niin me ollaan voiton puolella, joten suosittelen, että kannatamme tätä. Valtuutettu Lindholm. Kiitos, arvoisa puheenjohtaja, hyvät kollegat. Tässä keskustelussa on mun mielestä ollut tosi paljon hyviä pointteja ja ehkä semmoisiakin näkökulmia, mitä itse en ole tullut ajatelleeksi tähän uimahalliin ja suomalaisen uimahallikulttuuriin liittyen. Ja se, että jos joku kokee turvattomuutta tai kehohäpeää uimahallissa, se on aivan hirveä asia. Mun mielestä siihen ehdottomasti täytyy puuttua. Ja niitä keinoja voi olla monenlaisia. Toisaalta mä itse olen kokenut tämän meidän uimahallikulttuurin aika ihanaksi siinä mielessä, että missään muualla ei näe sitä ihmiskehojen kirjoa, sitä ikäkirjoa, sitä kokokirjoa, sitä kaikkea, miltä ihmiskeho voi näyttää. Ja ihan jo se, että kun menee 2-vuotiaan lapsen kanssa uimahalliin, niin sieltä saattaa tulla niitä vaivautuneita tilanteita, että lapsi kiinnittää huomiota johonkin sellaiseen kehoon, mitä ei kotona näe tai varsinkaan mediassa näe. Mehän nähdään mediassa vain pääosin nuoria ja hyväkuntoisia kehoja. Että tämä on mun mielestä ollut aina semmoinen jotenkin hirveän arvokas ja hieno asia tässä meidän uimahallijutussa, mitä meillä Suomessa on. Että siellä on mummot ja pikkulapset keskenään ja välillä siellä näkee sellaisia ihmisiä, joita muutoin ei tulisi missään näkemään, vaikka ilman housuja tai jotain muuta tällaista näin. Mun mielestä tämä uimataitopointti oli hyvin tärkeä, myöskin tämä kuntoutuskustannuspointti hyvin tärkeä, mitä tässä on nostettu, mutta mä haluaisin tuoda myös esiin sen, että uimahallithan on aika ruuhkaisia, vaikka Leppävaaran uimahallissa, missä itse käyn, niin siellä tämä ainoa tämmöinen miellyttävän lämmin terapia-alas on ihan todella usein varattu uimaseurojen käyttöön. Ja jos haluaisi itse mennä sinne vaikka perheen kesken pienten 2- ja 4-vuotiaiden lasten ja puolison kanssa uimaan, niin ei siellä ihan hirveästi ole niitä slotteja, milloin sinne pääsee. Että tavallaan se kokonaisuuden huomioiminen ja mitä me halutaan tässä eniten niin kuin korostaa ja arvostaa, niin mun mielestä tämä on ollut hyvää keskustelua ja kiitos siitä. Mutta tässä muutama näkökulma. Kiitos. Kiitos. Valtuutettu Kajava, 1 minuutti. Kiitos. En olisi halunnut enää vaivata puheenvuorolla, mutta kun repliikkiä ei tähän aikaan saa. Mutta mun mielestä Teemu Lahtisen tämä innovatiivinen idea tästä uimaseuran perustamisesta on hyvä ja se noudattaa tasa-arvon periaatet, niin mä näen, että tämä ongelma on ratkaistu sillä, että ne, joille tämä on just tärkeää, tämä uiminen, niin voi perustaa uimaseuran. Kiitos. Kiitos, valtuutettu Laiho. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, tulin tänne vielä tämän keskustelun innoittamana puhumaan uimataidosta, eli erittäin tärkeä taito täällä Suomessa ja erityisen tärkeää se on saada jo lapsuudessa. Ja 22 tehdyn uimataitotutkimuksen mukaan niin meidän lasten uimataito on heikentynyt osin koronan seurauksena, mutta on erittäin huolestuttavaa, jos meillä alakoulustakin
tulee lapsia, jotka eivät osaa uida, ovat uimataidottomia. Tiedetään, että sen uimataidon saaminen aikuisiällä on sitten jo haastavampaa tai se vaatii ehkä vähän ponnisteluja ja ryhmiin hakeutumista, niin nostaisin kyllä esille tänne, että meillä, niin kuin täällä on tuotukin, meillä on näistä uimavuoroista suuri pula. Uiminen on hyvää liikuntaa monille eri ryhmille, niin ylipainoisille, lapsille, nuorille, työikäisille, vanhemmille. Mutta nämä on rajalliset nämä vuorot ja pitää tehdä myöskin kohdentamista. Ja itse nostaisin kyllä tämän lasten uimataudon erittäin tärkeän rooliin. Yhtenä ajatuksena voisi tietenkin olla aamupäivisin, kun on näitä lasten ja koulujen uimavuoroja, niin voisiko siihen jotenkin yhdistää sitten esimerkiksi tätä maahanmuuttaja tai naisten, en puhu maahanmuuttajista, vaan naisten vuoro, jos näin halutaan, mutta kyllähän nämä pitää olla, tai nämä on jo tehokkaassa käytössä nämä uimahallit, ja meidän pitää pystyä tarjoamaan niitä kuitenkin kaikilla, erityisesti katseet itselläni olisi lapsissa ja nuorissa. Kiitos, valtuutettu Gestrin, 1 minuutti. Kiitos, puheenjohtaja, vielä yksi. Mä haluaisin tässä korostaa, että kun näistä kilpauintivuoroista riidellään, niin ne koskee Espoon, Lahden ja Matinkylän uimahalleja, osittain Leppävaaran uimahalleja, jossa nämä uintiseurat Setuksen kanssa sit kilpailee siitä, että kuka muu saa niitä vuoroja, ja Espoon kaupunkihan itse nämä vuorot sitten myöntää, mutta tämä ei koske tässä esitettyä Keski-Espoon uimahallia. Sitä ei anneta seuroille uimahallin ulkopuolisten aikojen käyttöön, eli tämä ei ole oikeasti keneltäkään pois. Ne koskee muita halleja, ne riidat niistä ratavuoroista. Keski-Espoossa on tyhjää 5:00 jälkeen lauantaina ja sunnuntaina, kun ovet laitetaan kiinni. Kiitos. Kiitos. Keskustelu on päättynyt. Diskussionen avslutad. Ja keskustelun aikana on tehty 3 toivomusesitystä. Valtuutettu Jama, valtuutettu Kerolan kannattamana toivomuksen 17.3. Valtuutettu Keisteri Sipilä, valtuutettu Järvenpään kannattamana toivomuksen 17.1. Valtuutettu Kajava, valtuutettu Kerosen kannattamana toivomuksen 17.2. Redöjölle sen riitti. Näin, voidaanko kaupunginhallituksen esitys hyväksyä muuten yksimielisesti? Voidaan. Ja toivomuksia on myös vastustettu, mutta käydään kuitenkin toivomus kerrallaan. Voidaanko valtuutettu Jaman toivomus hyväksyä yksimielisesti? Ei voida. Ei voida, joten meidän on äänestettävä siitä. Valtuutettu Jama jaa, vastaan ei. On äänestysesitys. Äänestys alkaa. Omröstingen börjar. Mun laskujen mukaan vielä 1 ääni puuttuu. Ootko oikeassa kohdassa esityslistaa?
Voidaan ottaa suullisesti myös, jos ei näytä onnistuvan. Täältä on ainakin kaksi valtuutettua näemmä poistuneet. Valtuutettu Laukkanen on ilmoittanut ja valtuutettu Pakarinen. Valtuutettu Palomäki. Tyhjä. Näin. Eli äänestys päättyy. Nyt sinne ilmestyi vielä yksi ääni. Äänestys päättyy, se ehti vielä mukaan. Eli jaa-ääniä 35, ei-ääniä 22 ja tyhjiä 16, jos nyt oikein tulkitsin. Ja sitten valtuutettu Keisteri Sipilän toivomus, voidaanko hyväksyä yksimielisesti? Ei voida, eli siitäkin on äänestettävä. Valtuutettu Keisteri Sipilä jaa, vastaan ei. Äänestys alkaa. Vielä uupuisi kahta ääntä. Valtuutettu Nevallinna. Joo, otetaan suullisesti. Nevallinna näkyy kuulemma. Okay. Melkein meinas mennä. Sihteeri täällä tarkastaa. Onko Palomäellä sama tilanne kuin edellisellä kerralla? Nyt onnistuu äänestäminen selvä. Kentkeköhän, onko jollakin ongelmia? Eli Nevallinna on sittenkin ongelmallinen. Onko muita? Yksi puuttuu nimittäin sitten tämän lisäksi. Koittakaa lukea sitä nimilistaa sieltä alhaalta, jos luette, niin sieltä se pitäisi löytyä. On siellä Nevallinna. Nyt se onnistui Nevallinnan osalta. No niin, eli näillä mennään. Päätetään äänestys. Jaa-ääniä 42, ei-ääniä 19, tyhjiä 11 ja näin ollen tämä toivomus on myös tullut hyväksyttyä. Ja sitten meillä on vielä yksi toivomus, valtuutettu Kajavan toivomus 17.2. Voidaanko se hyväksyä yksimielisesti? Ei voida, sitä on myös vastustettu, eli joudumme äänestämään. Toivomus, esitys jaa, vastaan ei. Eli Kajava jaa, vastaan ei. Äänestys alkaa. Omröstninge börjar.
nyt olisi ääniä sama määrä kuin edellisissä äänestyksissä, eikä onko jollakin ongelmia äänestyksen suhteen? Ei, eli äänestys päättyy. Ei ääniä 27, tyhjiä 26 ja ääniä 20, eli tämä Kajavan toimimus ei ole tullut hyväksyttyä. Näin. Asia on loppuun käsitelty. Sitten asia numero 18, valtuustoaloite puiden istutuskampanjan järjestämisestä kouluihin ja varhaiskasvatukseen. Ja avataan keskustelu. Ja valtuutettu Karimäki. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Kansainvälisen ilmastopaneelin IPCC:n julkaisemat raportit ovat lisänneet huolta ilmaston nopeasta lämpenemisestä. Se näkyy arjessamme, kun kesien helteet ja globaalit metsäpalot ovat lisääntyneet. Jotta voimme turvata planeetan viljelyolosuhteet, jarruttaa aavikoitumista, turvata pohjoinen arktinen luonto ja 4 vuoden aikaa Suomeen, tarvitaan nopeita päästövähennyksiä ihan kaikkialla. Lisäksi IPCC korostaa ilmassa jo olevan hiilidioksidin poistamisen tärkeyttä ja hiilinielujen kasvattamista. Istuttamalla puita voimme lisätä hiilinieluja ja lisätä varjoisia paikkoja helteeltä suojautumiseksi. Se on entistä tärkeämpää pienten lasten leikkipihoilla. Puiden istutus koulujen ja päiväkotien ympäristöön tuottaa jossain määrin ilmastovaikutusta, kun hiilidioksidia sitovan puuston määrä kasvaa, mutta ennen kaikkea sillä olisi lapsille ja nuorille kasvatuksellinen merkitys, kun he pääsisivät itse istuttamaan puita. Aikuiset voivat kouluilla yhdessä lasten kanssa pohtia puiden istuttamisen merkitystä ilmastomme ja ympäristömme parhaaksi. Pidän erityisesti siitä, että aloitevastauksen mukaan puiden istutus voisi olla pysyväisluontoista toimintaa, johon koulut voisivat vapaaehtoisesti osallistua. Ja arvoisa puheenjohtaja, tässä välissä haluan vielä kiittää kaikkia aloitteen allekirjoittajia ja varsinkin valtuutettuja Löyttyniemi ja Nevanlinna, jotka ovat myös osallistuneet tähän aloitteen valmisteluun ja ovat tässä kanssani ensimmäisiä allekirjoittajia. Valtuustoaloite on samansuuntainen Espoo-strategian kanssa, jonka mukaan kaupunki toimii aktiivisesti ilmastonmuutoksen torjunnassa, luonnon monimuotoisuuden vahvistamisessa ja on hiilineutraali vuoteen 2030 mennessä. Kasvun ja oppimisen toimialalle on kirjattu 3 toimenpidettä, jotka liittyvät kestävään liikkumiseen, kestävään kulutukseen ja kiertotalousajattelun edistämiseen sekä vastuullisen kansainvälisen yhteistyön edistämiseen. Puiden istuttaminen vahvistaisi myös Espoon koulujen ympäristökasvatusta. Puolueiden välisissä budjettineuvotteluissa kaupunkitekniikan keskus sai tälle vuodelle 150 000 euron määrärahan, joka on tarkoitettu puiden, pensaiden ja muiden kasvien istuttamiseen sekä niittyjen perustamiseen. Hieno ja tärkeä päätös kaikilta puolueilta ja valtuutetuilta. Mukava, että sitä voidaan tänä vuonna sitten toteuttaa. Koulut ja varhaiskasvatuksen yksiköt voivat aloitevastauksen mukaan tilata puun taimia ja tarvittaessa istutusalueen kunnostusta ja istutusapua kaupungin puutarhalta. Yhden puun istuttamisen kustannukset vaihtelevat aloitevastauksen mukaan 150-400 euron välillä ja määrärahasta varataan vähintään 35 000 euroa tähän toimintaan. Yksittäisen puun istuttamisesta tulee ensin neuvotella tilapalvelut liikelaitoksen kanssa tai julkiselle viheralueelle istutettaessa kaupunkitekniikan viherkunnossapitoyksikön kanssa. Istutettujen puiden hyvinvoinnista huolehtimiseen on erittäin tärkeää sitoutua. Ja vielä tähän loppuun niin esitänkin hyväksyttäväksi toivomuksen. Valtuusto toivoo, että valmisteltaisiin kouluille ja varhaiskasvatukselle ohjeistus puiden istutuksen menettelyistä kaupungilla, joka palvelisi puiden istutuksesta kiinnostuneita toimijoita vapaaehtoisuuspohjalta. Kiitos.
Kiitos, valtuutettu Kauste. Kiitos, puheenjohtaja. Hyvät valtuustokollegat. Kiitos Johanna Karimäelle aloitteesta ja kiitos viranhaltijoille aloitevastauksista. Tulin kannattamaan Karimäen valtuustotoivetta, mutta halusin tulla samalla puhumaan sellaisista tähän asiaan suoraan liittyvistä asioista kuin UV-indeksi sekä puiden varjostava vaikutus rakennetussa ympäristössä. Näin haitallisiin eli kolmosluokan UV-indeksin lukemiin päästään Suomessa tyypillisesti nykyään jo huhtikuun alkupuolella, joskus jopa maaliskuun loppupuolella. Tänä vuonna 12. huhtikuuta oli vuoden ensimmäinen päivä, kun päästiin suojautumisrajaan, eli UV-indeksi lukemissa kolmosluokkaan. Säteilyturvakeskuksen teettämän kyselyn mukaan lähes 2/3 suomalaisista sanoo polttaneensa lapsena ihonsa auringossa. Säteilyturvakeskus, syöpäjärjestöt ja Ilmatieteen laitos muistuttavat, että lapset tulee suojata liialta auringolta. Syöpäjärjestöjen päiväkotien johtajille tekemässä kyselyssä kävi ilmi, että päiväkotien henkilökunta pitää UV-säteilyltä suojautumista hyvin tärkeänä. Paras tapa on tarjota lapsille varjopaikkoja, joissa auringon UV-säteily on jopa puolet vähemmän kuin suorassa auringonpaisteessa. Varjo on siis yksi merkittävimmistä suojautumiskeinoista. Ja puut ovat merkittävä suojautumiskeino. Puut tarjoavat tätä varjoa, eli myös turvaa vaarallista UV-säteilyä vastaan. Lisäksi puut vähentävät rakennetussa ympäristössä lämpösaarekeilmiöitä, eli madaltavat myös lämpötiloja. Ja näihinkin näkökulmiin peilaten toivon itse, että uusia alueita, kouluja ja päiväkoteja rakennettaessa puiden istutuksia kaava-alueelle lisättäisiin aivan merkittävästi nykyistä enemmän. Kiitoksia. Ja kannatin toivomusta. Valtuutettu Löyttyniemi. Hyvä puheenjohtaja ja valtuustokollegat ja muut läsnäolijat, niin tosiaan kannatan lämpimästi myös tätä aloitetta ja kiitos Johannalle ja muille. Esitän vaan niin kuin oikeastaan sen kysymyksen ja huoleni ääneen siitä, että asia oikeasti tapahtuu. Me ollaan valtuutettu Markkulan kanssa todettu ja samoin valtuutettu Lehtosen kanssa, että nyt meillä on tosi hyvin resursseja ja toivonkin, että ja katson viranhaltijoiden suuntaan, että me löydetään oikeasti ne tekijät, jotka pystyvät nämä toimet toteuttamaan niin, että me saadaan tämä vauhdilla käyntiin. Toivetta on varmasti meillä kaikilla, että tämä todella toteutuu. Kiitos. Kiitos. Keskustelu on päättynyt. Diskussionen avslutad. Ja keskustelun aikana on tehty yksi toivomusesitys. Valtuutettu Karimäki, valtuutettu Kausteen kannattamana. Onko selostus oikein? Voidaanko kaupunginhallituksen esitys hyväksyä muuten yksimielisesti? Hyväksytään. Voidaanko toivomusesitys hyväksyä yksimielisesti? Hyväksytään ja asia loppuun käsitelty. Seuraavaksi valtuustoaloite ruotsinkielisen kielikylpytoiminnan koulupolun turvaamiseksi, eli asia numero 19. Avataan keskustelu. Ja olitko aloitteen tekijä? Haluaako aloitteen tekijä aloittaa? Semmoinen tapa on ollut, jos näin toivotaan. Valtuutettu Jestrin. Ärade ordförande, bästa Esbobor. Kielikylpy on opetusmenetelmä, jossa tutustutaan toiseen kieleen äidinkielen omaisesti. Tässä aloitteessa käsitellään ruotsi-suomi-kielikylpyä, jota voi käydä Espoossa päiväkodista perusopetuksen loppuun saakka. Kielikylvyssä oppilaat opiskelevat osan aineista suomeksi ja osan aineista ruotsiksi. Tein tämän valtuustoaloitteen, koska Espoossa kielikylpy oppilaille ei tällä hetkellä ole yhtenäistä koulupolkua ja paikat jakautuvat alueellisesti epätasaisesti. Kaikilla espoolaisilla oppilailla ei tällä hetkellä ole yhdenvertaista mahdollisuutta osallistua kielikylpyopetukseen. Vastauksesta voimme lukea, että ruotsi-suomi kielikylpyopetusta järjestetään ainoastaan Etelä-Espoossa. Pohjois- ja Keski-Espoon sekä Leppävaaran alueella sitä ei järjestetä ollenkaan. Tietysti oppilaat voivat hakea kielikylpyopetukseen myös, jos asuvat alueilla, jossa opetusta ei järjestetä, mutta koulumatkasta voi tulla pitkä ja hankala.
Alkuperäisessä vastauksessa todettiin, että kielikylpyopetukselle ei ole tarvetta Keski- ja Pohjois-Espoon sekä Leppävaaran alueilla, koska näiden alueiden oppilaat eivät hae kielikylpyopetukseen. Nyt jokainen meistähän voi miettiä, hakisiko paikkaa lapselleen Westendistä, jos asuu vaikka Röylässä. Julkisilla kulkeminen Espoossa, varsinkin poikittain, on hankalaa ja aikaa vievää, eikä reilusti yli tunnin kestävä koulumatka lapselle motivoi hakemista kielikylpyopetukseen. Ja vanhemman sitoutuminen siihen, että vie autolla lastaan kouluun joka päivä vuosien ajan, ei sovi monenkaan arkeen, eikä kaikilla perheillä tietysti ole edes autoa. Silloin on helpompi mennä lähikouluun, jossa ei ole kielikylpyopetusta, vaikka lapsi olisi muuten halunnut kielikylpyyn. Vastausta muutettiin kaupunginhallituksen käsittelyssä ja nyt alueellisuuden kohdalla todetaan näin. Ruotsinkielisten kielikylpyluokkien tarjontaa pyritään lisäämään erityisesti Pohjois- ja Keski-Espoon alueella. Uusia kielikylpyluokkia perustetaan lautakunnan vahvistamien kriteerien perusteella. Tämä vastaus on jo paljon parempi. Jätin tämän aloitteen, jotta jokaisella espoolaisella lapsella olisi tulevaisuudessa yhdenvertainen mahdollisuus hakeutua kielikylpyopetukseen ja jotta opetusta olisi tarjolla itsenäisesti saavutettavan kohtuullisen matkan päässä. Toivon, että tämä on nyt askel siihen suuntaan. Kun kielikylpyluokkia perustetaan Pohjois- ja Keski-Espoon alueille, tarvitaan malttia. Perustetut kielikylpyluokat eivät itsestään täyty oppilailla, vaan tarvitaan markkinointia ja aikaa, jotta alueen perheet saavat tiedon kielikylvyn mahdollisuudesta omalla alueellaan. Olisi myös hyvä, jos alueella olisi kielikylpyä jo varhaiskasvatuksessa. Vastauksen ehdottama kysely vanhemmille, jossa selvitetään kielikylpyopetukseen hakeutumista ja miten alueellisuus vaikuttaa siihen, on hyvä ensimmäinen askel. Kiitos. Kiitos. Valtuutettu Lindholm. Kiitos, arvoisa puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut. Ensimmäiseksi haluan kiittää valtuutettu Jestriniä erinomaisesta puheenvuorosta. Tässä vastauksessa kiintin itse huomiota siihen, että siinä korostuu tämmöinen aika lyhytjänteinen näkökulma. Tuodaan esille sitä, että valittavien määrä päätetään vuosittain. Oppilaspaikkojen sijoittuminen ratkaistaan vuosittain. Tiloja ja resursseja tarkastellaan vuosittain ja niin edelleen. Kuitenkin, jotta lasten koulupolkuja pystyttäisiin enemmän yhtenäistämään ja turvaamaan sitä, että se olisi yhtenäisempi, niin tarvitaisiin pitkäjänteisempää näkökulmaa tähän suunnitteluun. Ja olen tehnyt tähän toivomuksen, jolle toivon kannatusta, ja se kuuluu näin. Valtuusto toivoo, että ruotsinkielistä kielikylpytoimintaa suunnitellaan pitkäjänteisesti. Pitkäjänteisessä suunnittelussa huomioidaan, mistä päiväkodeista tai esiopetusyksiköistä hakeudutaan tyypillisimmin mihinkin alakoulun kielikylpyopetukseen, ja näin pyritään luomaan ennustettavuutta ja vakautta lasten koulupolkuihin. Pitkäjänteisessä suunnittelussa pyritään perustamaan mahdollisia uusia kielikylpyryhmiä alueellisesti järkevästi niin, että esimerkiksi yhteen perusopetusyksikköön ei syötä liian moni varhaiskasvatusyksikkö. Ja tosiaan toivon tälle kannatusta. Tässä ehkä taustatuksena vielä se, että tällä hetkellä vaikka Westendin puiston alakouluun syöttää useampi päiväkoti, ja sinne onkin ollut aika paljon tunkua sinne ensimmäiselle luokalle, ja valitettavasti on käynyt niin, että kaikki ne lapset, jotka on opiskellut siellä Eskarissa tässä kielikylpytoiminnassa, niin ei ole päässyt sinne sen oman ryhmänsä mukana. Nämä on tosi ikäviä tilanteita perheille, ja myöskin se tammikuusta sinne huhti-toukokuulle jatkuva jännittäminen ja odotus, mitä niissä kielikylpyperheissä on, kun he odottaa sitä tietoa, että pääsekö oma lapsi sen oman Eskariryhmän mukana samaan kouluun, niin se voi olla tosi raastavaa. Tässä vastauksessa todetaan myös, että kaikilla kielikylpytoiminnassa olevilla lapsilla on lähtökohtaisesti mahdollisuus jatkaa tässä kyseisessä opetuksessa perusopetuksen loppuun asti, mikäli suostuu ottamaan vastaan paikan mistä tahansa näistä yksiköistä, missä sitä tarjotaan. Mutta tässä, mitä valtuutettu Jestrinkin sivusi, niin ei ole realismia, että jos asut vaikka Tapiolan alueella ja sulle tarjottaisiin yläkoulupaikkaa Espoonlahdesta, niin voi olla aika suuri kynnys ottaa se vastaan. Ja toisaalta tässä vastauksessa todetaankin, että nämä ei ole kaikkien perheiden
kulmasta kohtuullisen matkan päässä ja palveluna tosiasiallisesti saavutettavissa. Ja tämä ei ole ongelma pelkästään siinä, että tätä toimintaa ei ole siellä Pohjois- ja Keski-Espoossa Leppävaarassa, vaan tämä on myös näiden ihan olemassa olevien yksiköiden ongelma. Eli jos sä asut vaikka Laajalahdessa, sä oot Tapiolan alueella varhaiskasvatuksessa, sitten sulle tarjottaisiin ekaluokalle paikkaa Soukkaan, niin ei se ole tosiasiallisesti saavutettavaa. Ja tätä kyllä kaivattaisiin kyllä vähän semmoista pitkäjänteisempää järjestelmästä suunnittelua. Kiitos. Kiitos. Valtuutettu Ref, ei ole repliikit enää käytössä, eli ottakaa puheenvuoro, jos on tarpeen. Valtuutettu Nores. Kiitos, hyvät valtuutetut puheenjohtaja. Kuten vastauksessa todetaan, niin Espoossa, jos lapsi aloittaa ruotsin kielikylpyluokalla tullessaan kouluun, mitään varmuutta ei ole siitä, että hän pääsee jatkamaan läpi koko peruskoulun. Tämä siis taidoista riippumatta. Ennen koulua lapsi on saattanut oppia uutta kieltä päiväkodissa tai esikoulussa tai molemmissa, mutta kuudennen luokan jälkeen jatkon ratkaisee arpa. Vaikka pitäisi hyvänä ajatusta siitä, että suomalaiset ovat lottokansaa, niin eihän tämä ole millään tavalla lapselle kohtuullista. Mutta katsotaanpa lukuja. Varhaiskasvatuksessa paikkoja on 61, esiopetuksessa 94, tai alakoulussa 75 ja yläkoulussa 48. Eli 61 mennään 94 kautta 75 ja sieltä pudotaan 48. Eli paikkojen määrä vähenee todella reippaasti. Perusteluna esitetään, että alakoulusta yläkouluun siirtyessä on huomattu, että kaikki ruotsin kielikylpyopetuksessa kuudennella luokalla opiskelevat oppilaat eivät halua jatkaa kielikylpyopetuksessa seitsemännellä luokalla. No, osa saattaa jopa siirtyä ruotsinkieliselle kouluun. Tai sitten hakevat Espoossa tarjottaviin painotuksiin tai lähikouluun. Mutta varsinkin nämä muut painotukset ja lähikoulu on kuitenkin seurausta, ei syy. Voin ihan kielikylpyläisen vanhempana kertoa, että viimeistään viidennellä luokalla alkaa se keskustelu, että jatko ei ole mitenkään varma ja se saa nyt sitten nähdä, että miten nyt menee ja kuinka moni pääsee. Ja kun se tiedetään, että siihen jatkoon ei voi, se ei ole suhteessa taitoihin, eikä siihen, se on siis täysin niin kuin arpaluontoista, niin kyllä siinä helposti lapset alkaa katsomaan sivulle ja miettimään, että olisiko jotain muuta varmempaa vaihtoehtoa. Ja murrosian kynnyksellä vanhemman olisi lähtökohtaisesti hyvä pystyä tukemaan sitä lasta pitkäjänteiseen oppimiseen ja pysymään, ja toisaalta myöskin ehkä pysymään siinä luokassa. Mutta sparraappa siinä sitten, kun jatkosta ei ole mitään varmuutta. Ja kun mietitään muutenkin lasten hyvinvoinnin kannalta tai kasvatuksellista lähtökohdasta, niin ei kyllä ole muuta johtopäätöstä kuin, että vähintään läpi koko peruskoulun ja mielellään ihan tuon valtuustoaloitteen mukaisesti jokaisen lapsen, joka on aloittanut ruotsinkielisessä kielikylvyssä varhaiskasvatuksessa tai esikoulussa, pitää voida halutessaan jatkaa siinä perusopetuksen loppuun saakka. Ja kannatan lämpimästi valtuutettu Julia Lindholmin aloitetta. Kiitos, valtuutettu Ref. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, minäkin haluan kannattaa valtuutettu Lindholmin esitystä. Tässähän on ollut vähän haasteellista se, että on hyvin vaikeaa ennakoida, että kuinka moni sitten jatkaa sinne kielikylpy yläkouluun. Ja joskus meillä on jouduttu ihan vastoin lautakunnan aikaisempia linjauksia niin perustamaan sitten pienempiä ryhmiä, jotta ollaan saatu nämä kielikylpyluokat perustettua ja turvattua se jatkumo. Eli tämmöisiä haasteita tähän kielikylpyopetukseen on liittynyt. Lautakunnan tahtotila on kyllä vahvasti ollut kehittää kielikylpykoulupolkua ja se yhtenäisyyshän pitäisikin turvata luonnollisesti. Ja ehkä tässä on syytä vähän lähteä katsomaan yhteistyömahdollisuuksia myös naapurikuntien kanssa. Jossain vaiheessa meillä oli Kauniaisten kanssa tämmöistä yhteistyömallia suunnitteilla, ja voi olla, että on järkevää nyt sitten elvyttää tämmöisiä mahdollisuuksia. Mutta toki toivon itsekin, että nämä on mahdollisimman yhtenäiset nämä koulupolut, mutta kielikylpy on ollut aika haasteellinen ennakoitava. Kiitos. Valtuutettu Kauma.
Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, minäkin haluan kiittää tästä aloitteesta ja myöskin tuosta toivomuksesta. Omasta kokemuksesta tiedän, että meillä on 4 lasta ja heistä 2 on käynyt kielikylvyn ja 2 ei ole juurikin sen takia, että se kielikylpykoulu oli liian kaukana perheen arjen toimivuuden kannalta. On tosi tärkeää, että myöskin kokonaan suomenkielisistä tai vieraskielisistä kodeista lapset saa mahdollisimman laajasti sen mahdollisuuden ja sen takia tämä toivomusaloite on kannatettava. Kiitos. Keskustelu on päättynyt. Diskussion avslutad. Ja keskustelun aikana on valtuutettu Lindholm, valtuutettu Norekse ja kumppaneiden kannattamana jättänyt toivomusaloitteen 19.1. Onko selostus oikea? Näin, voidaanko vastaus muuten hyväksyä yksimielisesti? Voidaan, hyväksytty. Ja voidaanko tämä toivomusesitys 19.1 hyväksyä yksimielisesti? Hyväksytään kutsen. Ja sitten siirrytään asiaan 20, Arende Tjugu. Valtuustoaloite ARA-tuotannon vuokratukien avaamisesta. Avataan keskustelu. Voidaan myöntää puheenvuoro. Ole hyvä, valtuutettu Vehmanen, aloitteen tekijä. Pahoittelen. Sen verran myöhäinen ilta, että menee jo puheenvuoropyynnötkin väärään paikkaan. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuustokollegat, kiitän valmistelijoita vastauksesta tekemääni valtuustoaloitteeseen. Vastauksen mukaan valtion tukeman vuokra-asuntotuotantoon osoitettujen tonttien ja vastaavien markkinahintaisten tonttien välinen ero Espoon kaupungin saamassa vuokratulossa on noin 4,5 miljoonaa euroa tänä vuonna. Aloitevastaus tuo arvokasta tietoa asuntopoliittiseen päätöksentekoon Espoossa. Tuetulla asuntorakentamisella on varmasti jatkossakin oma tärkeä roolinsa, mutta tässäkin asiassa on tärkeää tiedostaa taloudelliset vaikutukset. Avoimuus on tärkeä asia päätöksenteossa. Pitäisin hyvänä, että tämä luku avattaisiin jatkossa vuosittain. Luonteva paikka tälle voisi olla talousarvioprosessi. Olenkin tehnyt järjestelmään toivomusesityksen. Valtuusto toivoo, että konsernihallinto selvittää valtion tukemaan vuokra-asuntotuotantoon osoitettujen tonttien vuokratukien tuomista osaksi kaupungin talousarviota. Toivottavasti voitte tukea tätä avoimuutta lisäävää toivomusta. Kiitos. Kiitos, valtuutettu Vanhanen. Kiitos, arvoisa puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut, kannatan Emma-Stiinan hyvää toivomusta. Valtuutettu Aaltonen. Kiitos puheenjohtaja. En kannata Vehmosen toivomusta. Syy, miksi en kannata sitä, jos me näitä ruvettaisiin kirjaamaan, niin sitten pitäisi ottaa, kuinka paljon me tuetaan yritystontteja, kuinka paljon me tuetaan omakotitaloasujien tonttia ja kaikki muut. Eli kaupunki tukee äärimmäisen montaa eri reittiä tonttivuokrissa, sekä yrityksiä että espoolaisia. Eli en kannata. Kiitos. Keskustelu on päättynyt ja keskustelun aikana on tehty 1 toivomusesitys numerolla 20.1. Valtuutettu Vehmanen on sen jättänyt ja valtuutettu Vanhanen on sitä kannattanut. Under diskussionen har ledamot Vehmanen understöd av ledamot Vanhanen framställt ett hemställan med nummer 20.1. Onko selostus oikea? Redörsen riitti. Voidaanko vastaus hyväksyä muuten yksimielisesti? Hyväksytty. Ja toivomusta on myös vastustettu, joten joudumme äänestämään. Toivomusesitys, eli Vehmanen jaa, vastaan ei. Ja äänestys alkaa. Omröstningen börjar.
yhtä ääntä näyttäisi uupuvan. Otetaan suullisesti valtuutettu Hyrkkölle tyhjä. Ja sitten äänestys päättyy. Eli jaa 39, ei 19, tyhjiä 14 ja yhteensä 72 ääntä. Ja toivomusesitys on hyväksytty ja asia loppuun käsitelty. Sitten asia numero 21, valtuustoaloite kesätyöpaikkojen tarjoamisesta nuorille vieraslajien torjuntaan. Oliko niin, että valtuustoaloitteen tekijä Kauste toivoi aloittamassa? Valtuustoaloitteen toinen tekijä Elo. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Tosiaan jätettiin valtuutettu Kausteen kanssa valtuustoaloite maaliskuussa. Ja ajatus tässä, että voidaan kahta asiaa petrata yhtä aikaa, eli torjua vieraslajien leviämistä ja tarjota erityisesti alaikäisille nuorille kesätyöpaikkoja. Kiitos tuesta kaikille, jotka allekirjoitti tämän aloitteen, ja kiitos myös viranhaltijoille nopeasta vastauksesta tähän. Vieraslajit on Espoossakin kasvava ongelma, josta asukkailta tulee melko paljonkin huolestunutta palautetta. Esimerkiksi lupiinien ja jättipalsamien levitessä jalkoihin jää kotoperäiset kasvilajit ja luonnon monimuotoisuus hupenee. Ja kaupungilta toivotaan ponnekkaampaa toimintaa vieraslajien torjuntaan. Tähän aloitteeseen annetussa vastauksessa todetaan, että tänä vuonna viherkunnossapito satsaa vieraslajien kartoitukseen, jotta torjuntaa tai leviämisen rajoittamista voidaan tehdä. Ja tavoitteena on selvittää, miten jo tehdyt torjuntatyöt on vaikuttaneet ja mihin alueisiin ja kasveihin olisi hyvä panostaa tulevina vuosina. Ja myös innovatiivisuutta tässä torjuntatyössä on. Tänä kesänä kaupunki pilotoi pelillistä sovellusta vieraslajien kartoittamiseen ja torjuntaan kohteena juurikin lupiini ja jättipalsami, jotka on helposti tunnistettavia ja turvallisia myös nuorten torjuntatoimiin siihen, että nuoret voi näitä myös torjua, eli poistaa. Vieraslajien torjunta on fyysistä ja se on aikaa vievää työtä ja siihen kannattaa ottaa kesätyötä vailla olevia nuoria mukaan. Nuoret saisivat arvokasta työkokemusta ja voisivat innostaa myös esimerkillä asukkaitakin mukaan tähän vieraslajien torjuntatyöhön. Ja tähän suuntaan toivottavasti ollaankin menossa, sillä tässä vastauksessa todetaan, että tulevina vuosina kartoitettuja lupiinialueita voidaan antaa myös nuorille henkilöille torjuttavaksi. Ja jotta näin todella myös tapahtuisi, niin olen tehnyt toivomuksen, joka löytyy järjestelmästä numerolla 21.1 ja kuuluu seuraavasti. Valtuusto toivoo, että lupiinin ja jättipalsamin torjuntaa tehostetaan vuoden 2023 kartoitusten pohjalta tarjoamalla tulevina kesinä näiden lajien torjuntatyötä nuorille, joko kaupungin omana työnä tai yhteistyössä urheiluseurojen tai asukasyhdistysten kanssa. Kiitos. Ja aloitteen toinen tekijä, valtuutettu Kauste. Kiitos puheenjohtaja, arvon valtuustokollegat. Halusin tosiaan aloitteen toisena tekijänä tulla kiittämään viranhaltijoita tästä vastauksesta ja sanoa itsekin muutaman sana aiheesta. Kannata heti alkuun sitä Tiina Elon valtuustotoivomusta, joka liittyy torjuntatoimien tehostamiseen nykyisestä. Muutama oma nostoni tässä Tiinan puheen jatkoksi. Hieman menee yliajan puolelle, mutta pyysin sitä puheenjohtajalta jo ennakkoon. Vastauksessa mainitaan turvallisuusaspektit muun muassa, eli kun puhutaan kesätyöpaikkojen osoittamista vieraslajien torjuntaan, tulee kaupungin mukaan huomioida erityisen tarkasti nämä turvallisuus- ja terveysseikat. Itse en pidä asiaa ylivoimaisen haastavana. Kesätyöntekijät ovat jo siinä iässä, että osaavat toimia terveysturvallisesti, mikäli työhön opastus ja ohjeistus on kaupungin puolelta kunnossa. Ja tähän varmasti löytyy kaupungin sisältä riittävää osaamista. Talkooväki eli espoolaiset asukkaat ympäri Espoota tekevät jo nyt mittavaa talkootyötä tässä asiassa. Ja toiveissa on, että tätäkin työtä pystyttäisiin entisestään edistämään ja tehostamaan. Muun muassa tässä vastauksessa mainitun pelisovelluksen avulla, joka on otettu tänä kesänä Espoossa käyttöön. Sovelluksen idea on siis se, että sovelluksen käyttäjä merkitsee nämä vieraslajikasvilöydöt kävelyreiteillä sekä näiden löytöpaikat siihen mobiilisovelluksen karttapalveluun. Ja se toivottavasti sitten parantaa tilanteen kartoittamista ja tämän torjunnan suunnittelemista. Kaupunki osallistuu näiden kaupunkilaisten talkootoimintaan toimittamalla talkootyöläisille varusteita ja hakemalla talkooporukoiden
täyttämiä jätesäkkejä pois. Suosittelen muuten kaikkia osallistumaan, jos läheltä ne tänne talkooporukka löytyy. Se on mukavaa tekemistä. Itse olen ollut kitkemässä jättipalsamia ja japanitattaria erinäisistä paikoista. Ja nyt kun käyn näissä aiemmissa talkoopaikoissa, niin säännöllisesti kävelyillä tai hölkillä, niin on ollut aika hienoa huomata, että niissä paikoissa, joissa on itse ollut kitkemässä kasveja, niin tilanne on korjaantunut ihan merkittävän paljon. Että oma kädenjälki on kyllä näkynyt. Mutta tarvitsemme kuitenkin huomattavasti minua ja talkooporukoita isomman kädenjäljen. Ongelma ei korjaannu tekemällä vain ne välttämättömimmät toimet ja luottamalla kaupunkilaisten aktiivisuuteen. Nämä monet vieraslajikasvit leviää hyvin nopeasti ja hyvin tehokkaasti, jos hävittämistä ei pystytä toteuttamaan järjestelmällisten suunnitelmien pohjalta, ei ongelma tule vähenemään eikä varsinkaan poistumaan. Nämä vieraslajikasvien torjunta on haastavaa toimintaa. Siinä on sitouduttava hyvinkin tämmöiseen pitkäkestoiseen torjuntatyöhön. Ja jotta toiminta olisi riittävän tehokasta, niin tähän työhön tarvittaisiin myös jonkin verran taloudellista lisäpanostusta. Arvoisat valtuutetut, me teemme aloitteen, koska haluamme suojella ja parantaa espoolaisen luonnon tilaa sekä kirittää Espoon kestävän kehityksen tavoitteiden toteutumista. Koska olemme varmasti kaikki täällä huolissamme kaupungin taloudellista tilanteesta, toivoisin Espoon tekevän entistä määrätietoisempaa työtä niiden asioiden edistämiseen, että jotka tuottaisivat hyvin maltillisilla lisäpanostuksilla huomattavan paljon vaikutusta ja lisäarvoa. Ja tämä haitallisten vieraslajien torjunta, jos mikä, niin on sellainen asia. Kiitoksia. Kiitos, valtuutettu Ruoho. Ei tarvitse käyttää puheenvuoroa. Valtuutettu Wörlander. Nuorisovaltuutettu taitaa olla kyseessä. Vielä. No. Onko tämä valmiiksi päällä? Joo, on. Okei, hyvä. No, arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, haluan kiittää Tiina Eloa ja Mika Kausta ja valtuustoaloitteesta sekä viranhaltijoita kattavasta vastauksesta valtuustoaloitteeseen. Pyysin puheenvuoron luonnollisesti sen takia, että valtuustoaloite liittyy nuoriin. On hyvä, että kaupunki pyrkii edistämään vieraslajien torjuntaa osallistamalla kaikkia kuntalaisia, myös nuoria, vieraslajikartoitukseen ja torjuntaan pelillisen pilotoinnin kautta. Viranhaltijoiden vastauksessa mainitun pilotoinnin onnistuminen ei pelkästään tarjoaisi nuorille parempaa mahdollisuutta työllistyä kaupungin viherkunnossapitotehtäviin. Valtuustoaloitteessa mainitaan, että jos pilotointi onnistuu, Crowdsourcen nimisen startup-yhtiön kehittämä pelisovellus avaisi asukasyhdistyksille väylän palkata nuoria pienimuotoiseen kesätyöhön vieraslajikasvien, tässä tapauksessa lähinnä jättipalsamin ja lupiinin torjuntaan. Toiseksi vastauksessa mainitaan, että kokeilu kannustaa myös urheiluseuroja hakemaan toiminnalleen rahoitusta osallistumalla näihin talkoisiin. Eli kokeilussa käytettävän Crowdsourcen kehittämän applikaation helppokäyttöisyys alentaa asukkaiden kynnystä osallistua joukoistettuun vieraslajikartoitukseen ja torjuntaan. Applikaation avulla vieraslajien sijainnin lisäksi saadaan tietoa myös ongelman maantieteellisestä laajuudesta, kun vieraslajialueella liikkuvan pelaajan GPS-koordinaateista piirtyy kartalle alue, jonka avulla voidaan määrittää sen tarkan pinta-alan. Vastaavia kokeiluja järjestetään tänä kesänä ainakin 14 muussa kunnassa, ja mielestäni tällä kokeilulla on potentiaalia lisätä kuntalaisten vapaaehtoista osallisuutta. Muutenkin tässä on kyse eri sektoreiden välisestä yhteistyöstä, startup-yhtiöstä, joka kehittää applikaation vieraslajien torjuntaan julkisesta ja kolmannesta sektorista, jotka kyseistä applikaatiota hyödyntävät. Applikaatiota on hyödynnettävä jatkossakin vieraslajien torjunnassa, mikäli kokeilu onnistuu. Kiitos. Kiitos. Ja sitten vielä valtuutettu Kajava. Joo, vieraslajitorjunta tietenkin kuulostaa hyvältä, mutta se ei ole helppoa. Eli täällä on, että ensinnäkin lupiini pitäisi ennen kukinnan alkua kitkeä ja sitten vielä kukinnan aikana, että se ei tekee siemeniä.
Tämä vaatii muutenkin alueellisesti, että tehdään tarkka suunnitelma isolla alueella. Että muuten se leviää uudestaan. Mun mielestä nuorilla ei pidä tehdä sellaista työtä, että niin kuin puuhastelua, että ne huomaa sitten, että ne työn tulokset valuu hukkaan, että se ei kannusta niitä tulevaisuuteen. Että mun eräs tuttu on vieraslajitorjuja ja ainakin siellä paikkakunnalla, missä hän toimii, niin on sanonut, että kun näitä tiettyjä myrkkyjä siinä ei saa enää käyttää, niin se on oikeastaan niin kuin ne tulokset ei jää pysyviksi, että tosiaan tämän pitäisi olla tosi yhtenäistä tämän, ja tosi niin kuin tarkka suunnitelma, että ettei me rahaa ja työtä hukkaa. Ja sitten just hyvä, että tässä työturvallisuudesta puhuttiin, että punkit on tosi niin kuin vakava ongelma ja borrelioosia on niitä, todella monet kantaa, niin nuoret pitää tosi hyvin sit suojata siinä myös. Kiitos. Kiitos. Keskustelu on päättynyt. Diskussionen avslutad. Ja keskustelun aikana on valtuutettu Elo, valtuutettu Kausteen kannattamana tehnyt toivomusaloitteen numero 21.1. Under diskussionen har ledamot Elo understött av ledamot Kauste framställt ett hemställande nummer 21.1. Onko selostus oikein? Redogöra sen riktigt. Voidaanko muilta osin hyväksyä kaupunginhallituksen vastaus yksimielisesti? Hyväksytään. Voidaanko toivomus hyväksyä yksimielisesti? Voidaan. Näin päätetty. Ja asia 21 loppuun käsitelty. Asia 22 kokouksessa jätetyt aloitteet ja kysymykset. Niitä onkin paljon. Saan ne tuolta näkyviin. No niin, aloite Espoon maksamien Pride-tukien lakkauttamisesta. Keronen, aloite lasten ja nuorten älypuhelinten liikakäytön haittojen ehkäisemiseksi opetuksen keinoin Kajava. Aloite luottamushenkilöiden ja viranhaltijoiden ilmoitusvelvollisuudesta hyödyntämistään eduista, valtuutettu Lahtinen, valtuustoaloite kesä. Tanssilattioiden saamiseksi Espooseen, valtuutettu Palomäki. Aloite Espoon kaupungin maksullisen Helsinki Pride-kumppanuuden peruuttamiseksi, valtuutettu Sammanlahti. Kysymys Espoon valtuustotalosta Löyttyniemi, valtuusto. Nyt täällä, tämä on varmaankin väärässä paikassa, tämä 22.8, 22.9 valtuustoaloite ojitettujen soiden palauttamisesta kosteikoiksi ja vesialueiksi, valtuutettu Särkijärvi. Tässä olivat aloitteet ja valtuuston kokous on päättynyt. Puhuvista. Saara hymyilyttää minua.